tervetuloa seuraavan Kaukonen kästi jakson pariin. Tämän jakson yhteistyökumppanina laatuvanne.fi. Mullahan tuli uudet vanteet kilpuri, esimerkiksi sieltä kaikki, kaikki uutta fro, for, for, Forza Flamberit tuli sieltä. Koodilla Kaukonen 66K isolla, niin saat miinus viisi pinnaa alennusta, joten käytä, käytä koodia, se hyödyttää sinua kuulia ja se hyödyttää minua ja se hyödyttää myös yhteistyökumppanin laatu vaan että Tämän päivän ja tämän jakson vieraana todella paljon pyydetty mies, mutta aikataulut ei ole ennen tätä osunut millään lailla. Olisi jo ykköskaudelle pitänyt ottaa, mutta kakkoskaudelle saatiin sitten hommat ja aikataulut toimimaan. Tervetuloa Mika Keskikorpi. Kiitoksia. Saat yksi niistä pyydetyimmistä vieraista suoraan sanottuna. Ei varmaan tule yllätyksenä. No kyllä se periaatteessa aina tulee, että eihän sitä jos siellä täällä tallissa värkkää ja tekee autua ja sitten vähän kuvataan YouTubeen, niin ei sitä siltikään osaa niin kuin ajatella sitten, että sitä on jollain tavalla sitten, voiko sitä sanoa, että mielenkiintoinen, en mä tiedä, meillä on se koko porukka niin paljon se videolla näkyy, että tuntuu aina, että näihin kaikkiin pitäisi koko tiimi melkein rahattua mukana, että se olisi sitten se koko juttu mukana siinä. No itse asiassa me tänään tuossa käytiin, meillä on sama maalari sanotaan nyt tähän alkuun, niin, niin Petäjistön Pasi, maalaa meillä molemmilla, niin oltiin maalaamassa mun kilpuriosia, niin, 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 me mietittiin, että pitäisi saada sellainen spin-off-sarja, niin Tepi ja Masa hoitaa. Koska <tosikin> aina kun mä kattelen, kattelen teidän videoita, niin mä kyllä naureskelen Tepille ja Vatille aika paljonkin. <tosikin> Joo, se oli, ja itse asiassa on paljon pyydetty sitä, että siellä tepiltä, Tepistä pitäisi tehdä semmo, semmoinen oma spin-off-sarja. Kyllä mä uskon, että se menisi ihan, ihan tuota, niin sillä voisi olla menekkiäkin. Kyllä, Kyllä. Ja sitten sekin on niin touhun kaveri vielä, että sitä ei monikaan usko, mutta siis mäkin sanon monesti, kun värkätään tässä, että te ei ottanut, no niin, huomenna, että nyt pidetään sitten vähän taukoa näin, ja sitten se soittaa seuraavana päivänä, tai sitten sitä seuraavana päivänä, niin eihän se missään kotona jaksanut olla, että kyllä se on mennyt johonkin muuhalle sitten värkkää, että se on kyllä käsittämätön jätkä siinä, että se vaan jaksaa tehdä. Kyllä, kyllä. Huikea mies. Hei, mitä mikä kuuluu? Kuuluu ihan hyvää, että nyt justiin tänään komia auringonpaiste, lunta on tullut pikkusen lisää ja tässä on tuota ihan hyvää kuulu. Kaksi, mun pitää sanoa heti tähän kaksi päivää sitten ei kuulu niin hyvää, että mulla oli, mä aamulla heräsin tuosta kotua ja kaht, paljon tullut lunta ja no ei mitään, että nyt pitää lähteä tekemään lumihommia tuohon pihalle ja no mä lähdin tuolla mun International Raktorilla sitten tekemään kansainvälisiä tuon lumitöitä ja tuonne tienpäähän sä tiedät, nyt kun tulit tänne meille, niin tuossa parista metriä tuonne tienpäähän ja eiköhän loppunut kuule diisseli sitten siihen tienpäin. Ja mä sen takia lähi ajaa, että kun henna oli lähes töihin, että kun kerkiä tehdä lumityöt sitten siitä, kun meillä kyllä kaupunkin käy se lumityöt tänne, mutta eiköhän loppunut tienpäähän polttoaine ja suoraan siihen postilaatikon kohdalle ja siitä ei päässyt autolla sitten kun on ohi. No semmoinen että kotimaisia suomalaisia elokuvissa monesti käy sillä, että kato, ne starttaa sitten sivusta sitä traktoria ja sitten sen jälkeen ne jää sinne renkaalle. Onneksi mulla ei käynyt niin, mutta mä kuitenkin sillä starttimoottorilla sain ajettua sen pois sitten se traktori <tot> ja pääsi sivuun ja no ei mitään. Mä kävin hakemaan vähän diisseliä ja sain ilmattua se sitten tuolla käyntiin ja tuli sitten takaisin tänne ylös. Ja sitten mä ajattelin, että ei vitsi, että kun mulla on tuo pussi ei tällä hetkellä toimi ja rintteri, millä on tuota, niin vanha so sotaratsu, millä on kuljettu sille ennen kaikki kisat, niin että mä nyt siirrän sen tuota takapihalta ja No mä aloitin siirtää sitä, mä aloitin käyntiin ja yritin ajaa eteenpäin. No eiköhän tuota, se jäi vähän kiinni siihen. No mä suttasin menee sinne, rengas lähti vantelta, mä, että ei ole todellista, mikä tämä tämmöinen päivä on. No mä jatkoin sitten siinä sahaamista ees taas, ja mä melkein pääsin siltä pois. Sitten mä huomasin, että tuo mun peräkerro on tuossa pikkusen ees, että mä pääsen hyvin koukkaan. Että mäpä siirrän tuota mun tuosta ja mulla sitten tuommoinen nykyään, nykyään paketti Nissan Primeisteri. Mä sanoin sitä Primeisteriksi, mikä Primastaari se oikeasti on, mutta sanoi sitä priimaisteriksi ja mä sillä nykkiistä, nykkiä sitä, no kun sitä lunta oli tullut, niin eihän se meidän nukka tuolla lähteellä kärryliikkeelle se tuommoinen isoja. siinä ykköstä pakkia kovasti koiti ottaa ja eiköhän moniurahihina hiina poikki, ei ole todellista tämä päivä ei. nyt enää, että mä taisin laittaa silloin jos snappia menehen kaverille kanssa, sitten ei ole todellista. Ja no ei mitään, mä kävin hakemaan tuosta kärkkää sieltä sitten uuden moniurahihina siihen ja vaihoin paikalle se ja suttasin, suttasin suttasi kärryn pois sieltä ja ei mitään sitten rinteret, no niin nyt, että mä en pääse vaihtamaan tuota takarengasta, kyllä se vanteilla tulee sieltä, kun mä tarpeeksi kaavoa hinkaa sitä eestä asia. No mulla sitten tuolla takapihalla sellainen E30, niin, niin eiköhän se kuule heittänyt, kun mä olin ajamassa sitten vierestä pois sitä, niistä sitä sprinteriä sen jälkeen sinne E30 päin, ja, sitten niin E30 sitä peilin paskaksi, ja sitten sen jälkeen rinterin kylläkin ruttui. ja mä olin siinä, että ei ole todellista, <laughs> Mä että nyt tämä on mennyt kaikki niin perseelleen, että mun on pakko, että mä en pysty nyt tähän luovuttamaan tätä, että mun pitää oikeasti nyt saada pois tai sitten mä ajoin sitä pois, niin kylkiputki repesi vielä irti. Ja tuossa saa on nyt etupihalla se auto, niin siinä vaiheessa sitten laitoi justiin taas snappia kaverille ja sanoi, että kyllä olisi vaan kannattanut jäädä kotiin nukkuu. Onneksi nyt on sen jälkeen ollut hyviä päiviä, että kun kysyit sitä, että mitä kuuluu, niin nyt kuuluu hyvää, mutta sinä päivänä ei kuulunut hyvää. Että se, oli vähän semmoinen epäonnen päivä. Joo, joo. No, kyllä sitä voi kaikkea sattua ja tapahtua päivä aikana. Kyllä sitä on, ja mä monta kertaa sitä miettinyt, että paljon, paljon tehdään tätä autohommaa ja riftingin hommaa, mutta kyllähän sitä, että sä ympärillä pyörii kaikkia muutakin, niin pitäisi melkein enemmän ruveta tätä ottaa. Harmi vaan, kun ei ollut sitä muistikorttia, sitten siinä meidän olla pinnakin jo sen verran kirjalla, niin ei siis sitä kameraa ruveta koottaa ottaa siihen käteen, no niin, hyvää päivää, ja lähteä siitä sitten selittää, niin ei, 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 tullut se mieleen siinä ekana, mutta näin jälkeen se vähän naurattaa ja miettiä, että kyllä siinä on saanut olla joku katossa kuvaamassa. Ky ky kyllä toi olisi ollut varmasti sun yksi viime aikojen katsotoimpia videoita, kun olisi isolla laittanut epäonnepäivä tai jotain ja sattuu tapahtuu miehelle koko ajan. Kyllä, kyllä. Joo, ja noita on niin kuin mukava, mukava tässä, mutta pitäisi vaan melkein ruveta kuvaa enemmänkin. että sullakin on ollut paljon, että se oli niinku hyvä mun mielestä justiin, niin kuin, että olitte Veeran kanssa ulkomailla, niin siis nuo oikeasti kiinnostaa niin varsinkin itseä, koska niin tosi paljon kaikki pyörii niin tuon driftingin ympärillä, niin sitten, että näkee, että mitä muuta kaikkia tapahtuu, niin ne on oikeasti niin jopa mielenkiintoisimpia <coughs> omasta mielestä. Kyllähän se just, me juteltiin ennen tätä, tätä nauhoitusta, niin ei niitä muiden YouTube-videoita tule paljon katsottua, että kun ei, ei se niin kuin, siitä ei saa jotenkin niin itse kiksejä enää. Tiedätkö, kun sä oot joka päivä siinä omassa driftingissä, joka päivä painat, niin sitten jos vielä kattelis pari tuntia muiden youtube videoita varmaan joku katsookin ihan varmasti, mutta ainakin itsellä tuntuu silleen, että sitten sitä alkaa tulee liikaa. No joo, kyllä se vähän näin on, että siis sillä että jos on mielenkiintoinen, niin tulee kyllä katsottua muiden, videoita, mutta sillä että jotenkin siinä vaiheessa, sitten kun pääsee tuonne sisälle, niin kyllä mä laitan sieltä jonkun sortin kissavideot sitten pyöriä ja <laughs> vaikka jotakin fail-videoita melkein, että et, et sitä on kuitenkin niin paljon pyöriä kaikki tällä hetkellä tämän driftingin ympärillä, että siis todella onnellinen olen siitä, että pyörii sen ympärillä ja se on mahtava homma, mutta totta kai sitä haluaa vähän se sitten nolla tästä päätä ja vähän miettiä muutakin ja kahtua sitten vaikka salakkareita, vaikka salakkareita, en kyllä kahtakaan. <laughs> mutta jos katsoisi. Niin, kyllä. Hei, mennään sun historiaa. Missä sä oot syntynyt ja elänyt nuoruutesi? Mähän on tuota, syntynyt tuonne Himangan että varmaan mikä on paikka, se on äkkiä riftingistä ojatalohaa sieltä, niin siellä on pienempi sivu kuin Pahkala, ja mä oon sieltä itse asiassa syntynyt, ja sitten äiti ja isä eros, kun olin, voisinko, mä ollut neljän vuoden, ja sitten mä oon äitin mukana sen jälkeen lähtenyt Kalajoille sieltä, että okay. silloin vähän enemmän sivistyksen pari, että kyllä se on ihan hyvä, että ei jäänyt sinne, sinne, mutta ei, ei ei sanoa, mutta siis joo, Kalajoille on tosiaan sen jälkeen muuttanut, ja siellä, siellä nuoruus meni sitten aika pitkälti, että mäkin, niin jos, jos tuota, niin ajatellaan, että mitä mulla on, niin mä menin 14-vuotiaana tuonne Kalajan sitten Formula Centerille töihin, ja siellä olin itse asiassa niin kauan, että vaihoin kärkkäisellä 21-vuotiaana sitten työpaikkaa. että seitsemän okay. vuotta oli siellä hommissa. Ja... Onko se, siis se on niin kuin kartingrata? Joo, se on siinä itse asiassa, että se on niin kuin safaritalo, ja tämä on niin sitä samaa, samaa, puulaakia, että alakus oli siinä paljon siinä karttinkin puolella, ja sitten mä olin kun tuli oltua siellä, niin se jossain vaiheessa vaihtui, että mä olin niin vakituinen, vaikka olin niin koulussakin amiksessa, että mä menin sitten ilta, kaikki viikonloput oli siellä. Ja okay. tämmöistä niin mönkiä safareita, vesietti, banaanikyytystä ja tämmöistä, Et se on niin ollut mulle aika hyvä semmoinen opettavainen, että esimerkiksi mulla ei ole ollut ongelma sillä puhua kautta esitellä itseäni, koska siinä oli vähän niin pakko, tiiäksä, kun tuli se ryhmä, niin sun piti niille kertoa se, että miten kaikki toimii, että ei siinä auttaa ruveta änkyttää sitten, että se on niinku ollut hyvä, hyvä opetus mulle, ja tietenkin sen jälkeen sitten menin vielä myyntityöhön tuohon kärkkäiselle, niin, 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 kaikki ne on jeesannut aika paljon mua tässä drifting-urallakin sitten. Niin, niin tuohon to, to, on pakko vielä ottaa kiinni, niin sä sanoit, että kaikki ne on jeesannut aika paljon, sulla on ollut kiitostapahtumia yhteistyökumppaneilla, niin siellä on oltu safaritaloilla ja kaikenlaista, eli vanhoja kontakteja on, on, käytetty hyödyksi ja näyttäisi siltä, että siltoja ei ole poltettu, kun on sieltä lähetty. Ei ole poltettu, että ei ole, ole tarvinnut onneksi mistään, mistä on lähtenyt niin polttaa siltoja, että kyllä sieltä on aina, aina yhteisymmärryksessä ollaan, ollaan sitten tuota niin lähetty. Ja Justiin sillä se on ollut mulla tosi niinku iso apu ja tien Tien sen justi että tuommoinen, yhdistää paljon, että meillä on ollut näitä iltamiata, sponssi-iltamia ja sitten kaikki kutsunut sinne, niin ei se ole tarvinnut mulla onneksi, kun on Pakalle tuonne särkille soittaa, niin sen jälkeen, niin se on, että joo, totta kai että onnistuu, että ajetaanko kelekalla vai tehdäänkö mitä. Tänä vuonna ei ollut sitä lunta, nyt olisi kyllä lunta, mutta silloin Minmit ei olis, ollut, että tammikuussa ei ollut lunta, niin meillä oli sisäaktiviteettia sitten No niin, no noni. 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 Hei, mitä kärkkäisellä? Sanoitko se konemyyntiä vai mi mitä sä teit siellä? Joo, eli mä menin siihen pienkonet pienkonepuolelle, eli myin ruohonleikkureita, moottorikelekkoja, mönkijöitä ja tämmöistä. Tämmöistä kaikkia sitten mulla oli siellä huollon puolella, että sinne, sinne menin, menin, silloin, olisikohan se ollut 2011, kun mä sinne sitten menin. Ja, ja eikö, en mennytkään, heti menee kaikki nämä vuodet. <coughs> oli miten oli, ei niillä vuosilla ole väliä, mutta tosiaan sinne meni ja siinä se alako mulla niinkö kelekkailu oli mulla aika kova, että, koska mulla on perheessä, ei hirviästi ei ole niinkö motorsporttia, mutta mulla iso veli ajaa kelekalla kiihdytystä, säkin olet ollut itse asiassa kuuluttamassa. Tai oh, joo, monetkin kerrat, varmaan pari, pari kolme kertaa on ollut katsomassa ja tunne, tunne veljesi. Kyllä, joo, että meitä on niinku perheessä, meitä on niinku neljä poikaa, että äiti olisi minusta vissiin tytöä halunnut, ainakin kun mä katson näitä nuori, kuvia, niin se on vähän pukenut mua tytöksi. Että... Siitä kun sun tukka on jäänyt. Ei, ei ole varmaan siitä, mutta tuota, niin en mä tiedä, onko se nyt tällä hetkellä tyytyväinen, että nyt sillä on pitkä työsti. Ei kyllä se on ollut kulma ihan tyytyväinen, että vaikka ei tullutkaan, että vaikka on neljä poikaa, niin sekin on kulma mennyt ihan hyvin. Että... Joo, joo. Mutta tosiaan niin meitä on neljä, neljä veljestä ja Meillä on tuota, mun vanhin veli on mua tasan 20 vuotta vanhempi. Eli se on niinkö syntynyt 72 ja sitten Hannu on... Niin 72. Joo, mä oon Joo. Ite. Mä oon nyt täytänyt 31 vuotta. Eli siis vanaha. Kyllä. Se kyllä. on vaan erikoista siinä, että vaikka niinkö ikää menee, että tulee paljon, miksi tuo, se mieli ei niinkö että se tuntuu vähän sitten samalta. Että se, jäi, vähän... se jäi sinne jonnekin se mieli. Kyllä, että se on niin kuin sillä että viisastunut on paljonkin, mutta silti sitä tuntuu, että samahan tyylinen sitä 24-vuotiaana tai 23-vuotiaana, niin siis sitä on niin poikanen, vai miksi sitä nyt voisi sanoa, mutta muut, muut, niin. tosiaan meitä on neljä veljestä ja Hannu on ajanut sitä kelekkakiihtystä ja sitä kautta todennäköisesti tuli tämä kelekkaharrastus mulle. Mä ajoin ennen tosi paljon kelekalla, ja itse asiassa ajoin kilipaketta. Mulla on ihan sm pronssia itselläkin kiihityksestä. Ja, ja, ja velipoika on Suomen mestari. No joo, tänäkin vuonna Eikä voitti tänäkin vuonna. nyt. Joo, joo. nyt et sillä on itse asiassa, taitaa olla ensimmäinen Suomen mestaruus, mitä sillä on, niin varmaan joku 2001 tai 2 tai jotain semmoista. Niin sillä joo. on niin, että tosi tosi paljon mitalla ja meidän hannulla. Että... Nyt olikin meillä on itse asiassa YouTubeen jotain seuraava videoon, kun mä kävin 12 sen kisoja pitkästä aikaa. Et ennen mä kulin sen mukana ja Pääsi näkee näkemään tätä tämmöistä moottoriurheilutoimintaa jo silloin. Että, ja että, se on, jos velipojasta vielä, niin eikös, onko se nyt Pohjoismaiden nopein kelkka vai Euroopan nopein vai mitenkäköhän se oli? Ainakin Pohjoismaitteen se oli. Joo, on se ja taitaa se olla vieläkin, nyt en aivan sataa varma, mutta on se ainakin ollut, että se on niinkö monta vuotta ollut ja se on itse parantanut sitä omaa aikaa, että, et, et, Kyllä se on niin ja asfaltilla ja itse asiassa mä en tiedä, onko mulla vieläkin tällä hetkellä, että silloin siinä on ihan hauska tarina, että silloin kun tämä ei ollut niin ei ollut vielä. Ja meidän sitten rakensi sen, kelekaan kelekaa sillä, että okei, että mennään asfaltille. No sitten tuommoinen kelekka, niin sehän kiihtyy tosi, tosi nopeaa kuitenkin, <laughs> ja sillä kuuluu sajaan niin tätä tätä yksikasimailia, eli Joo. ei varttimailia. No silloin mä muistan, mä olin, mä olin vielä silloin särkillä töissä, ja meidän Hannu soitti, että huomenna olisi testipäivä kalajoilla, että Lähetkö ajaahan tuolla mun kelekalla, että mä en uskalla ajaa sillä ollenkaan. Että, ei sillä ollut kukaan siis testannut, että <coughs> ihan niin, ymmärrettävää. mä, totta kai mä lähden, että ei siinä mitään. Hannu vanhempana silloin oli jo järki päässä. <coughs> niin, silloin oli sen verran järkevää, että joo, totta kai. Ja no ei mitään, mä käsin nahkapuvun päälle sitten kalajan lentokentälle ja sitten siinä, että testaa Ja no ei mitään, varttimailiahan siellä ajettiin tietenkin testipäivä. Niin, mä menin sinne ja ja ajoin sen, ja muistaakseni olikohan se 248 kilometriä tunnissa, mm. se on ainakin ollut niin kuin, nopeimpia, mitä on ollut, että nykyään se Hannu ajaa lumellakin niin yksi kasimaalille niin yli 200, mutta niin lujaa ei ole tainnut muistaakseni kertaakaan vielä mennä sitten. Niin eikös yksi kasimaalille se ajaa joku 220? Muistaanko mä ihan väärin? Joo, tai tää on, joo, niin, joo. Joo, asfaltilla, joo. Että se on, se se kiihtyvyys. Että... On, on, joo. Ja siis sieltähän se on niinku mulle tullut justiin tuo, tuo niinku, kilpailuviettikin väittäisi ainakin näin, että mikä on ollut vaikka ala, kun se nyt ei riftinkiä mieteen, että ala on kilpailee vai mitä aleita, että rakennetaanko vaan, mutta se tuli hyvin nopeasti sitten. Mut siihen voi mennä myöhemmin, mutta joo, siinä tuli vähän sen tosiaan perheestä, niin kuin, että mitä on, ja tällä hetkellä kertoa se, että <coughs> kenen kanssa, kenen kanssa asu, että nyt tuli käymään tosiaan, onko käynyt meillä aikaisemmin? Et en ole käynyt. mä ole ei. ei. Hmm. Kyllä me melkein joka vuosi ollaan nähty, kun mä oon täällä ollut maalaamassa, mutta sitten ollaan nähty joko Jonilla, Pasilla tai sitten maalaamalla. Mutta Kyllä. tässä mä en ole käynyt, joo. Joo, tosiaan mehän asutaan täällä, meillä on semmoinen YouTubesta, se moni on nähnyt, niin koira Mauri ja sitten tuota, niin puoliso, puoliso, Henna. Ja me muutettiin tähän pari vuotta sitten, me ollaan nyt tässä, että Mäkin tähän asti niin värkkäsin aina kaikkia muiden nurkisaajatalleeseen ja, ja sitten oli kaikki aina sekaisia näin, niin mä vihdoin ja viimein sain tämän oman tallin nyt itselle, mitä sitten haaveilin koko ajan. Et, et. Ja siisti tilato. No joo, on ne sillä mutta kyllä ne vain pieneksi käy, että et, no et, joo, mutta se jo. taitaa olla, että onko se sitten vaikka se olisi tuhannen neliötä, niin ei ole mitään, kää. niin se pitäisi olla sitten 5000 neliöiden teollisuushalli, niin, niin sitten se ei ainakaan kahteen vuoteen olisi täynnä. Niin joo, <coughs> ja sitten sitä tarpeesti ja sanoi, että joku kaveri, no ei tuo se vene vaan sinne nurkkaan, <coughs> että kyllä se mahtuu ja taas se on sama tilanne. Että. Näinhän se menee, näinhän se menee aina. Mutta se on ihan hyvä siitäkin sitten, että on pakko pitää paikat vähän järjestyksessä, koska tämä ei mahu, sitä romua niin paljon. joo, mm. <coughs> vielä kun vähän enemmän myymään tuota vanhaa tavaraa pois, mutta kun ei jaksa laittaa sitä sitten myyntiin aina. Niin... Se, se, on aika, aika moista, toi myyminen tuolla jossain niin Facebook-kirppareilla, niin monesti jotain tallista, kun nyt kun meillä oli tallimuutto, niin, niin mieluummin heitti niin kuin jotain tavaraa vaan roskiin, kun että käyttäisi tiiäks, ajan siihen, että sopisi jonkunkaan, että tuu vaikka hakee ilmaiseksi tää tai jotain, kun ei mä soita vaimolle, saanko mä tulla tänään ja tiiästä, tällaista, niin, niin mieluummin sitten pitää niitä aarteita itsellä. Kyllä, ja sitten just joku niin tuommoinen, että kun tulee niin varmasti kun tulee, niin sitten pitää vähän esitellä autoa ja näin, niin sitten kun sä myyt sen kympi osaan, niin sä oot kaksi ja puoli tuntia raataillut siinä ei ole mitään, <laughs> ei ole tapahtunut ja sä saat sen 15 euroa sä oot myytyä siinä. Kyllä, kyllä. Mutta mut, semmonen, semmonen tässä on meillä homma. Te olette kauan Hennan kanssa seurustellut. Eikö? Aika paha. Kahdeksan vuotta taitaa tulla. Niin, nyt. niin, se on. Joo, se, se on. Mun mielestä se vuotta. on niin kuin paljon, kyllä. Joo, eli tuota, Hennahan on, niin kuin se on nähnyt tämän mä en vielä silloin ollut, että me aloitettiin molemmat 2016 driftingiä, että mä aloitin niin matalemmalta tasolta, eli mä aloitin silloin Pro Streetista, ja sä aloitit suoraan Pro 2. Juh. Niin Henna on nähnyt nyt tämän tuota, niin se alo, alun, se alako ja sitten se on nyt nähnyt tätä, että kun ollaan päästy vähän pitemmällekin tässä. Kauan näin. se on jaksanut tässä. On, no on niin se on mut... kasvanut tässä rinnalla, niin sanotusti. Kyllä, ja tuota, niin on se varmasti, väittäisin, että se on koittanut sen hermoja varmasti aika montakin kertaa, että sitä on kuitenkin täällä tallissa viihtyy, viihtyy, aika paljon, tai en mä tiedä viihtyykö sitä, mutta kuitenkin niin se homma tulee, että meillä on samaa siitä, niin kuin silloin kun aloitettiin, niin mä oon aina sanonut, sitä, että kyllä se nyt, nyt, se kiire hellittää, että kausi alkaa, niin sitten ei tarvitse katoa remontaa, nyt talavelkata vaan rakentaa uusiksi tätä, ja sitten tulee kausi, pikkutuhoja tai jotain muuta, ja aina sitä vaan meinaa kuitenkin olla sitä värkättävää aika paljon, että mutta nykyään se ei edes usko, kun sä sanot noin sinne. No ei se meinaa oikein uskokaan. Että... Nauraa vain päin naamaa varmaan. Että... Mä oon näin jutut kuunnellut tässä niin monta kertaa, että se kohta se rauhoittuu. Että... Nei, ei, että se... ei se vieläkään rauhoittunut, niin <laughs> miksi se nyt me sillä että sitten pitää oikeastaan lähteä tällä kotua pois, että miten lähdetään, jos halutaan sitä yhteistä ja aikaa. Ja kohta niin... te lähette. Niin lähdetään. Mikä te lähette? Pariisiin lähetään nyt maanantaina. Kyllä. Mä joka kahtoo tuolta iltasanomia, kun silloin on pikkusen tuota... Ai niin joo, siellä on ihan täydet mylly. Onko teillä ihan joku vaan hotellireissu, että siellä, siellä, ei näköjään Pariisissa kannata hirveästi kaduilla kävellä. No ei, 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 ei kai sitä nyt käydä, kahtoa vähän mellakkaa, että minkä näköistä <laughs> se on. Ja... Joo, en tiedä mikä, raporttia mikä... sieltä sitten meille. Niin joo, joo. I... nyt tehdä vihdoin ja viimein semmoinen sitten katsoa ne loma-vlogi? Niin, no, niin no. Hei, siinä olisi paljon katsojia, että tekisi sellaisen rehellisen, että kerrot, että mitä täällä tapahtuu Pariisissa. Niin. Sitten kääntää vielä rahaksi ja ISL myy loput Juuri siitä. näin, <laughs> juuri. Ymmärsit aivan oikein. Juuri näin, juuri näin. Bisne, bisnestä heti siitä. Mutta joo, ei katsotaan nyt, että lähdetään käymään tosiaan reissussa. Ja meilläkin, jos se on niin sovittu tähän, että kun alkaa kuitenkin tuo kausi, niin sitten se on niin tuo kesä, kesä kun kahta, että ei koko ajan soiteta, että justiin tälläkin viikolla on nyt niin kahteen eri tapahtumaan niin kuin toukokuun, että rupii alleen toukokuun viikonloput täys, kesä, heinäkuu ja sitten niin se menee niin täyteen, että ei siinä niin jää, niin se on niin pakko ottaa tämmöinen pikku neljän päivän reissu tuo. Ja ensi viikonloppuna sun olisi pitänyt olla Saariselällä ja muakin pyys, pyydettiin sinne. <laughs> niin, joo, ja siinäkin oli, kun mua pyydettiin silloin sinne saariselälle, niin mä olin justiin kerennyt varata silloin ne lennot, ja en mä mitään voinut perua sitten. Se on ihan hauska, että se on justiin, niin kuin se on tälle vuodelle yhteistyökumppani mulla. Näin mä kuulin, sitten. kyllä, jutteli, jutteli Ring heidän kanssaan. Rinkon että siellä tulevat, sinne tulee hauskaa, hauskaa tulee, että sinne tulee aika paljon porukkaa ja isoja nimiä, että siis on niin kuin saariselällä tämmöinen jääkarttingrata, niin silloin olisi ollut sitten semmoiset niin riftingin tai on näin, ja se olisi ollut niin vähän hauskan se vaikutti kyllä hauskalta, että vähän armittaa, ettei ei päässyt, ja varsinkin kun nyt on tämmöinen kevätkeli, että näyttää, niin kuin, Suomi näyttää parastaan tähän talavelle. <tuh> Joo, sama itsellä. Itsellä olisi se viikonloppu vapaa, mutta sitten just ole perjantaina neljä asti töissä ja sitten taas maanantaina olisi pitänyt mennä suoraan 7.30 töihin, niin ei osunut edes lennot eikä mikään, niin sitten joutui, joutu toteamaan. Mä siinä kattelin, että jos, jos, olisi torstaina päässyt lähteä, niin olisi päässyt lentämällä Vaasasta aika hyvin Helsingin kautta. Niin se olisi ollut ihan helppo homma, mutta sitten työkaveri on justi jossain koulutuksessa ja sitten ei meidän niin sanottu kesähessu saa jättää sinne perjantaina edes iltapäiväksi. Niin ei se auttanut. Ja ehkä meillä tuossa on pussi- ja kilpuriprojektia tällä hetkellä <laughs> vähän sen, niin olla siellä kattelemassa. Kyllä, sitä on aika paljon hommaa. Että... Hei, mistä lähdettiin riftinkin? Öö, ja koska? 2016 tammikuussa muistaakseni, niin mulle tuli se mun e 30 farkku. Mä vaihoisin semmoisella, mä oon aloittanut tämä viritys uraani, jos voi sanoa uraaksi, niin, niin tuommoisesta dieselimersusta, ja kyllähän sillä taustalla on tietenkin Teemu Peltola, Black Smoke, joka on niin ollut siellä tuota, niin yhtenä semmoisena, ketä on katsonut sitten vähän niin ylöspäin. Ja sillä tavalla niin halunnut tehdä sitä, että hienoa hommaa, mahtavaa, että kaveri pyörittää tuommoista touhua saa ajaa kilipurilla ja on hienot omat merssit sitten, että on paitoja ja lakkeja ja kaikkea, että mahtavaa touhua. Ja sitten tuli sitä Mersua viriteltyä ja no ei se nyt aivan loppuun, loppuun tuota, niin tullut sitä ikinä tehtyä. Ja mä vaihoin sitten semmoisen E30-pemariin. Ja... Siinä oli tämmöinen 25 euroa hydraalikäsijarru siinä 30, mä että nyt mulla on valmis rifteri tästä. On niin kuin, ei tarvitse ei oikeastaan tehdä paljon mitään, että vähän se, vähän se jotain pikkujuttuja, niin mä pääsen suoraan ajan kilpaan. Ja silloin ruvettiin tekemään sitä ja me tehtiin se auto alusta loppuun äh, siinä no justi ennen kuin silloin, kun oli kisat, niin mä eilissä ja iltana ennen kisoja, me oltiin Pasi maalaamulla silloin, niin mä soitin, en muista kenelle soitin, olisinko soittanut Teppolle tai jollekin tämmöiselle, <tos> <tos> että saanko tulla kisoihin, että miten tapahtui. Ja silloin muistaakin sain jonkun kertalliset jostain että tämmöinen. Mä en ainakaan mihinkään niin ennettiin laittanut mitään eli, mutta silloin se meni niin soittamalla. Ja sitä ennen totta kai mä olin kahtanut tämän lukenut, lukenut näitä riftingin sääntökirjoja oli muuten haastavaa. Voi kauheaa se oli silloin haastavaa, ja kun silloin ei oli, ollut kontakteja. Kyllä mihinkään suuntaan, niin tiedätkö, että kenellä olisi voinut soittaa. Niin, niin. Se oli haastava, mutta joo, tosiaan rakennettiin auto ja sitten silloin lähdettiin kilpailemaan. Se, on, niin kuin, se lähti siitä autosta se päätös, että ajan kilpaa, mutta tietenkin sitten, että mä virittelin, että mulla oli semmoinen avo, Avo E30, 3,5 litra M30 turpolla. Ja siis, että jonkun verran oli kajulle sitten näitä tämmöisiä, niitä koitettiin ruuata ja menestys oli hyvää ja vähän huonompaa ja sitten oikeinkin huonoa välistä, että se oli, se oli semmoista kanssa silloin, mutta haluttiin, että tehdä jotakin enemmän ja sitten kuitenkin se, että ei tuonne tieliikenteeseen, että sä voit niinkö, siinä on joku raja kuitenkin, että ei sinä autot ruveta tekemään mitään oikein hirveitä vehkeitä ja sitten ei halua korttia ajaa hyllylle eikä mitään, niin sitten mietittiin, että tuohan on siistiä hommaa, että lähdetään ajaa ja sitten Voiko silloin olisi tiennyt, että minkä hintasta se on, mutta se tuntuu, että tämä on paha, tiiäksä, että mä kävin hakemaan silloin roskiksesta renkaita ja tämä tässä 16, ja se on vielä kolme milliä pintaa tällä vaikka kuin paljon. Ja, ja, ja sitten, sitten, se oikeastaan niin lähti, lähti niin tuo kilpailu meneen ja just niin kuin mekin tehtiin se, miten mä oon lähtenyt tuohon, että se niin kuin, siinä oli niin kuin iso, iso veli meidän Juha oli tosi kova apu silloin niin kuin tässä tehdä, teki sitä autoa ja sen tallissa itse Me tehtiin siellä kaikki muistaakseni 2000, no silloin kun uutta autoa ruvettiin, siihen asti rakennettiin välipojan tallisa, se okay. oli hyvä semmoinen. Talli oli sillä, että se oli, no oli sillä puhallin tietenkin, ja ovia ei saanut autosta auki, eli se oli muistaakseni se talli oli ihan maks kolme metriä leviä, <tos> <tos> ja vituutta siellä ei ollut, ja voi että se oli myös melkein värkkää, mutta <coughs> lähettiin justiin niinkö, tosi pienistä, että kun mullakaan ei ole, niinkö, ei ole rahoitusta ei ole mistään niin kuin, tiedä, koko tuota tai näin, että se on sillä niin sillä että ollaan niin itse tehty töitä ja sitten sieltä sitä kautta tehty ja jotakin pikku bisnettiä, että siinä on niin kuin, koitettu myyä jotakin osia ja nuorempana mä just tii, aina jotakin mopoja ja tämmöisiä tuli aina myytyä sitten ja autojakin pyöritteli siinä, niin sitten ihan sillä oikein pienellä budjetilla ja tehtiin itse tukivarret ja sitten niin se moottorikin, mikä oli mulla se M20, millä aloitettiin silloin, niin siihen mä itse sorvasin männät, ja mä muistan vieläkin, että kun niitä sorvattiin siinä, niin Mä kahtoin sitä sivusta vai. Mä menin Mauserilla mitään, noin. mä pistin ne pöydälle vierekkäin ne männät ja katsoin, että nyt ne on samaa korkuisia, että nyt on sopivasti otettu pois tuosta. Ja siis siinä ei ollut niinku oikeasti mitään järkiä siinä touhussa, mutta siis yritettiin, ja sitten tai meillä oli niinku, sillä niinku, realiteetit oli niinku tiedossa, että ei pysty niinku laittamaan, että en mä voin sillä että soittaa tai näin, että mä laitan mulle uudet männet ja näin. Että se oikeasti niinku lähdettiin kokeilemaan, ja oli joku kuorvaaton turpo ja näin, ja sitten sitä niinku, lähettiin ja silloin kysyin itse asiassa ensimmäisiä yhteistyökumppaneita, ja... muistaakseni ensimmäisenä vuonna mulla oli, öö... no meidän Juha oli pääsponsori siinä, <laughs> tietenkin tallisali ja näin, mutta Muistaakseni en, ei yhtään ei kyllä rahaa ainakaan saanut ei niin ekana vuonna, vaan muistaa hmm. sen, että kyllä se oli niin kaikki, kaikki ite ja joutui, joutui siinä kustantaa, että ei niin sponssit ei tuu, tuu kuitenkaan, ettei ne kävele sulle ovelle, ovelle sinne, että kyllä sinä paljon joutuu tekemään ja ei ollut mitään somejakaan, meillä ei oikein hirveästi ollut eikä mitään silloin, kun eikä voikaan tietenkään olla, että se on hankala sinne, oli laittaa silloin ja Jotenkin nykyään kun kahtoo, niin näyttää olevan nykyään, että ennen kuin mennään rajalle, niin some on ollut jo paljon aikaisemmin kuin niillä uusilla, uusilla kuskeilla. ketä niin, tulee. Niinhän se pitää olla. Niin, niin ku, se kannattaa ku, olla kan, kyllä. Kannattaa, kannattaa olla se some. Ja, ja sitten sit kun lähtee hakemaan niitä yhteistyökumppaneita, niin sitten on näyttää, että no, mulla on tämä some jo, koska niitä kiinnostaa niitä yhteistyökumppaneita. Että ei ole niinku, No tämänkin jakson yhteistyökumppanilla oleva laatuvanne aina välillä kertoo, kun heiltä haetaan yhte niin kun yhteistyökumppanuutta haetaan heiltä tai sponsorointia, niin, niin, niin yksikin oli sellainen viesti, että siinä luki, luki sitten loppujen lopuksi, että meillä tulee olemaan somekanavat. <lopuksi> niin niin sitten, sitten Samikin on silleen, että ne kannattaisi ehkä tehdä ei siellä tarvi olla miljoonaa, seuraajaa, eikä mitään, mutta mut et sä sanomaan, että meillä tulee olemaan, niin, kun se somekanavan pystyttäminen, niin se on aika nopea homma. Se on, se on hyvin nopea, nopea, homma, ja sitten, että se, niin kuin, no jos saa jollekin aloittelevalle antaa semmoisen pienen, pienen niin neuvon sitten, niin se kyllä kannattaa oikeasti aloittaa se some, ja sitten, että ei sinne tule niin kuin, Kannattaa yrittää laittaa sinne ja tehdä sitä omaa kon kontenttia sinne ja sitten jos sä haet niitä yhteistyökumppaneita, niin ajatellaan, että jos sulla on pelkästään yksi kuva vaikka siellä, niin ei sinne ole hirveästi yritetty edes sitä, että kyllä se on pakko niin lähteä yrittää sitä, että laittaa niitä kuvia ja koittaa päivittää ja vähän kommentoita ja tehdä kaikkea. jollain se pitää saada kuitenkin kasvaa ja sitten jos sä kysyt yhteistyökumppaneita, niin kyllä ne osaa kahtua sitten, että okei, okay, että no on kuitenkin niin yritetty, että on vielä mm. niin joku tässä niin on, on taustalla, että ei ole vaan sillä, että no se on nyt tehty se Instagrami sen takia, kun kaikilla on se. Niin, me aloitettiin aika lailla samoihin aikoihin, minä, sinä ja Heinonen. Joo. Niin kyllä, kyllä, kyllä me kaikki kolme ollaan yritetty ihan perkeleesti tässä vuosien varrella ja tehty kovaa duunia. Joku on tehnyt enemmän Instagramia, joku on tehnyt enemmän YouTubea ja joku on tällä lailla, mutta ollaan todella paljon niin kuin tehty. On. Että et niin jos joku siellä nyt on aloittamassa tätä lajia, niin... niin Ko ko kovaa duunia, ne ei tuu vuodessa eikä kahdessa ne yhteistyökumppanit. Ja just niin kuin sanoit, niin ekat vuodethan se on monesti jotain alennuksia tai, tai makkaran saamista tai ihan mitä vaan. Kyllä, joo, eli se niin kuin nykyään multakin jopa joku kysyy, että millä sä saat sponsoreita ja tämmöistä, että mulla on tarkoitus ajaa kilpaa. No ei ne, ei ne kävele tosiaan sinne, että kyllä siinä niin kannattaa olla itselle se suun, suunnitelma, että miten sitä lähtee viemään, mutta ei kyllä se pitää melkein, ei mekään saatu niitä suorilta, niitä sponsseja. Sä olit ollut itse asiassa enemmän mukana, sä olit vähän niin kuin skeneessä siellä ja sullahan oli niin markkinointi jo ennen sitä, että kun sulla oli tämä, tämä tuota, <laughs> miksi sitä voi sanoa, mikä, mikä se oli, sää... Drink-tiimi. Drink-tiimi. Joo, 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 ja sittenhän mä olin juontanut... Äh mä olin juontanut kuitenkin 2012 lähtien. Niin, niin oli joo. Ihan, joo, 2012, 13, 14, 15, niin mä olin juontanut käytännössä kolme täyttä vuotta driftingiä, niin kuin tosi paljon, paljonkin SM-kisoja ja kaikenlaista, niin, niin tietenkin itsellä oli silleesti helpompi lähteä sitten, mutta, mutta, pienistä puroista se silloinkin piti vaan rakentaa kaikki. Kyllä, joo, ja kyllä mä muistan sen, kun me tultiin, tultiin autolla sinne, ja sulla oli niin heti Joo, aika paljon olit niin laittanut siihen, että sulla oli niin kuin, tosi nopeasti semmoinen niin kuin, mun mielestä oikea tyyli, että sulla oli, niin kuin, että teit tosi paljon jo heti siitä, ja sitten sen jälkeen niin sulla oli vielä niin kuin, teippaus tämmöinen, että sä olit vienyt sen niin heti, kun sä menit sille, niin sulla oli ne omat lakit mun mielestä että tyyli, että oli Joo. niin kuin, ja tiimipajat oli heti näin, että kyllä se meillä meni niin kuin, melkein ensimmäisellä kaudella, niin olisiko viimeisessäkin sä ollut tiimipajat, semmoista ei ollut kaikilla aivan erinäköiset vaatteet, että No joo, mullahan tulee, tulee toki se myös siitä, että kun Yli Knuuttila pari vuotta pyörittiin ja jeesasi siinä, niin, niin siellä, siellä oppinut sitä tiimityöskentelyä ja tietenkin sitten myöskin omalta osaltani kehitin sitä Tompan touhua sitten. Niin kuin, tai niin kuin ulospäin näkyvyyttä ja tällaista jeesailin, niin, niin kyllä ne on sitten niin kuin auttanut ittee sitten siinä varsinkin drifting-ura-alussa. Aina mä oon halunnut, että kaikki näyttää isolta ja komelta, mutta perkele, sulla on isompi teltta. Mulla... Mutta mut, mut justiin tänä verran kanssa naureskeltiin, että kyllä mä muistan silloin Ruotsissa, kun alkoi vähän sataa vettä ja te kasasitte sitä. Ja mä olin sen neljä kertaa kasin pop, popapi jo laittanut ja me se alla, kun te kasasitte sitä. Ja mikä se on? 12 kertaa. Eikä sitä ole 13 kertaa kasin <laughs> On se kome, mutta on, sinä siinä homma. On siinä oma homma kasata. Joo, se oli hyvä, kun silloin hommasi sen teltan, vähän hypi, taas, mutta hommasi sen teltan, niin se tuota, pojat, että ei me ei tuota laiteta, ei ikinä, koska ei mitään järkiä, että me teille tulee tuommoinen teltta, että siis niin kuin, on vaan älytön homma kasata se, ja sitten mä katson, vähän myin sen tietenkin siinä myyntimiehenä, että ei se takko tunti kolmeen mieheen, että se ei ole paha homma, että sitten kun on enemmän porukkaa, niin sitten vielä nopeampaa, kun mä tahkorikulta ostin sen, ja se muistaakseni taisi sanoa sitten, olisiko se viiteen miehen puolitoista. Mutta mä katson vähän nokia, että on sen verran nopeampia kavereita, kyllä he tuntiin kolmeen, kolmeen miehen menee, mutta ei siinä nykyään ei mene niin paljon, ja kyllä pojakkin on tykännyt siitä, että meilläkin on se lattia sinne, ja sitten mm. se on pussin, niinkö, pussin kylkiä pitkin, ei valu ikinä vesi, eli Just koska siellä on se kisko, mikä on sillä niin se on kyllä ihan huippujuttia varsinkin tuolla, että Suomen kisoissa se on huomattavasti eri, koska ollaan oltu niin kuin, että päiväseltään, niin kyllä se niinku päiväseltään se tuntuu, että on, ei sitten niin helposti en kyllä lähde sitä niinku kasaan. Mutta tuolla, että just nykyään Demekissä, niin siellä ollaan monta päivää, että nyt ajatellaan Yli vaikka... torstaista sunnuntaihin. Niin, niin. just nyt teki, että me mennään itse asiassa nyt Hoirlannin kisakin, niin meillä on torstaista sunnuntaihin ja mm. sunnuntaina ruvetaan purkaa vasta illalla, että se on, niinku, ei se siinä tuntimäärässä enää näy ei. niin paljon, että vaikka sä sitä puolitoista tuntia kasaat siinä. Joo, olihan mullakin, mulla oli eka teltta, niin, niin oli, mä en tiedä muistaakseni, mutta mä olin ostanut Engblumin Sebastianilta, niin mulla oli semmoinen putkiteltta, se oli, sehän oli vielä isompi kuin se nykyinen se neljä kertaa kasi, mutta se oli sellainen putkista ja kulmat ja kaikki ja sitten katto päälle ja. Se oli kans kova kova homma. Yksi vuosi sitä kasatti. Siis oliko se kato tämmöinen, mitä on näissä että mitä sä saat vuokrata tämmöisiin johonkin pihatapahtumiin. niin oliko se siis sen tyylinen? No vähän vähän vähä sen tyylinen. Joo, siinä oli niinku harja kattoja kaikkia. Mutta siinä ei ole niitä ala alaputkia ei ole, mutta joo, se oli varmasti joku sellainen. Se oli, se oli kova homma. Kyllä, se, sitä kasata. Kyllä se sitten oppii aika nopeasti, että miten se pitää kasata, mutta Oo, joo, mutta on se just... Never niitä, again että. ainakaan sellaista. Sitten se oli sinne porterin työnnetty. Niitä putkia oli ihan jokunen kappale ja porteri. Niin, se, se, oli aika täynnä aina. Se on ollut aina tuo, että, niin kuin, että moni sanoi, että no, miksi teillä ei ole jotakin mut, niin juttua vaikka mukana autossa tai tuolla kuljetuskalustossa, niin voi, että sitä tavaraa on paljon noisen nykyään, niin kuin mekin lähdetään, niin se on aivan käsittämätön, niin kuin, mikä meillä on että paljonko sitä sitä nykyään kulkee niin paljon, ja varsinkin sen jälkeen kun tuli tämä vaatemyyntihomma ja sitten mm. tämä, että ruvettiin fanikamaa myymään, niin se vie ihan hulluna tilaa. Okei, jos sä laittaa ne sillä tavalla, että tiedätkö, sä lapioitti ne vain yhdelle sängylle, niin sitten ei veisi niin paljon tilaa, mutta kun niitä haluaa vähän niinkö, helpottaa itseään sillä kisapaikalla, että niitä laittaa semmoisiin laatikoihin tai näin, niin, niin vie hulluna kyllä tilaa. Ja haluaisi ottaa paljon kaikkia muitakin juttuja mukaan sitä tuonne kisoihin, mutta tila, tila on aina ongelma. Ja varmasti voin kuvitella sen, että kun säkin oot sillä porterilla kulkenut, meillä oli pitkä rinteri, me nukuttiin siellä, siellä, silloin, niin, niin se tuota, ei sitä tilaa ole liikaa ollut, että kyllä siinä on ollut kaas, niitä sun telttaputkies kaas, niin varmaan jonkunlainen säätäminen, että saanut sinne kyyti. On, on se kyllä, kyllä sitä niin kuin ihmettelee, kuinka, kuinka, sitä on silloin edes pärjännyt, niin sen tavaramäärän kanssa, mutta sellaista se on ollut. Niistä on pitänyt on. lähteä ja sen teltan sai sadalla eurolla, niin se piti ottaa. Kyllä, okei, okay, ymmärrettä. joo, tosiaan vähän, vähän poukko oli tuosta, että miten, miten riftingin homma on lähtenyt. Ja... No, ihan se on lähtenyt silloin 2016 aloitin ja Pro Street ajoi silloin ekan vuonna. Ja mä ajoin silloin, meillä oli muistaakseni, koska meillä oli jopa neljä kilpailua vai kolme kilpailua, en muista kummi oli, mutta joka kisa on lajitteluvoitto ja kaaviovoitto. Eli mä ajoin Pro Streetin silloin ekana vuonna. Kyllä. Ja 17 sitten tuota, vaihettiin, meille tuli sitten tuli jo vähän parempi moottori, tuli takohiluilla, M20, mä ostin se itse asiassa tuosta Ojatalon Tonilta sen moottori, ja sitten se tehtiin vähän uusiksi. Siellä oli, mä muistan, niin dekkipintaa, Mäntä oli niinkö 6 milliä dekkipinnan alapuolella, <laughs> niin me jouduttiin sitten sitä höylähästä lohkosta pois aika paljon, ja siihen ei en enää saada mitään remmejä, tuota, niin katsoin, että on jakoremmi näin, niin <laughs> kiristä ja no, mutta saatiin, kun tuli semmoinen moottori ja silloin meillä meni paljon keinoja, meni rikkiin. Ja sitten 2017 Pro 2 ja ö, kausi alako hyvin, mä voitin heti eka kisan Turuussa. Siinä oli ihan hauska tilanne sillä, että no, Levan Lauri aloitti kato samaa aikaa silloin, kun mekin aloitettiin. Juu. Niin, niin meillä oli Laurin kanssa oli kova vääntö, muistaa sen. Ja ensimmäinen kisa oli Turu Artukainen ja mulla meni keinut poikki sitten ja alako niin, että mun piti mennä finaaliin Lauria vastaan. Sitten mä ajattelin, että no mulla on viisipyttinen moottori ja sitten, että no ajetaan silti, että ei siinä nyt mitään, että ajetaan vaan se, että vielä mennään ja ajetaan. Ja lähetti ajaa sitten no se repiisi se mun auto ja vaikka mitä tietenkin vielä pytylä just tietysti ja melkein jakso suta tässä ja siihen aikaan muuten mulla oli muistaakseni niin kitkapyörät 225, koska ne oli kaikista halavimpia ylivuotisia kitkoja, ostiin uusia renkaita silloin, mä en muista paljonko mä oon, 25 euroa kappale niistä. Joo. Niin, niin ajoin tosiaan sitten eellä, ja mä ihmettelin, kun mä pääsin siihen näin, että Lauri rullailee takana, että mikä homma, niin mä sen ensimmäisen Pro 2 kilpailun voitin vielä pytyllä, koska Laurilla jos vaihelaatikko siihen, eli mä en luovuttanut, ai, vaikka siis alakus Lauria ja huippu hyvin ja Lauri loppuviimeen vei mestaruja sinä vuonna. Niin, niin, Mä menin ajaa vielä pytyllä ja voitiin se ensimmäisen kilpailun silloin. Mitäkä sit on aikoinaan niin noilla autoilla oikeasti ajoin. Mäkin muistan se S13, niin vaikka se prötäs joskus, niin sillä vaan ajo. Nykyään kun katois yksi pyty, niin sitten olisi silleen, että ei ehkä aja, kun tietää, että se voi räjähtää se koko pata, ja sitten se on kymppisileenä heti. Että... No se on ollut, sitä sit, vaan jo. Niin, sitä ajoja, ja sitten se oli vähän niin kuin sullakin vaikka se m piti eihän sekö siellä oli periaatteessa, ne mikä oli erikoista, niin männät veivit. Niin, kyllä, Etteihän joo. sinne, että nykyaikana, että rakennetaan nämä moottorit, siihen käytetään niin paljon enemmän sitä aikaa ja kaikkia sitten. Näin. Kaikki on kehittynyt niin paljon. Eihän silloin ollut niin, niin paljon näitä peräävetaari- ja kaikkia tämmöisiä ongelmia, mutta kaikki on niin kehittynyt niin paljon eteenpäin, että nykyään mm. sä et edes tuommoisella pro-autolla, jos sulla tipahtaa sitä yhtäkkiä vaikka 200 heppaa, että et sä pysty ajaa sillä. Ei, ei, se on kyllä totta. Olen muuten koettanut senkin. <hysi> <hysi> silloin äh, Potniaringin finaalit, no nyt ennen kuin lähdin Demekkiä ajaa silloin, niin mä ajoin Krisseä vasta. Mä yritin vasta ajan. ei se, ei, ei pystynyt, ei ollut tehoa. Ja sitten avattiin se moottori, niin siellä oli venttiilikierros, niin siellä ei ollut tehoa silloin. <hysi> joo. Mutta joo, 2017 Pro 2. -sen, äh, hobia Hopia, sarjasijoitus siitä, ja silloinkin meillä on ollut tämä niinku alusta asti tämä koko riftingin homma sillä, että me aloitettiin se siitä, että me tykättiin rakentaa ja tiedätkö, vähän kavereiden kanssa pitää hauskaa ja sitten mm, haluttiin kehittyä. Eli meillä oli alusta asti semmoinen, että tehdään tätä niin kauan kuin tämä on hauskaa, me onnistutaan kerään budjetti tai saadaan mahdollistettua se ja niin kauan, että me kehitytään. Ja mä sanoin aina, että jos mulla käy sillä tavalla, että kolme vuo kolmen vuotta mä ajan jossakin vaiheessa vaikka näin, että mä en kehity tiedä, ollenkaan, että se ei niin mene eteenpäin, niin sitten mä lopetan. <laughs> se oli ehkä pojille, en tiedä, olisinko lopettanut, sitä ei tiedä, tuota, niin sitä, mutta tosiaan ajettiin silloin sitä Pro 2 sitten, niin me mietittiin, että lähdetäänkö SM. -ään. Ja no, mehän päätettiin sitten, että lähdetään SM. -ään. No, se oli tietenkin semmoinen looginen, että Pro 2 sen opia oli kuitenkin sitä ennen, ja sitten olisi ollut tämä Komiin Pro-sarja, mutta se, taas en, se ei ole SM, se on oma mm. Pro-sarja, niin sitten mentiin niin SM. Ja... Ensimmäisenä vuonna ajettiin silloin 2018 SM, niin mä olin sarja. Muistankohan väärin, jos sanoin, että kutone, Joo, kyllä se oli näin. kutone. Eli 2018 Joo. mä olin SM kutone sarjassa ja en muista sijoituksia, miten muuten meni. Ja silloinhan meille tuli ensimmäinen M50, ajettiin vielä E30, että mulla joka vuosi mulla on tähän tehty auto uusiksi, sitten oli tosiaan se M50, se moottori ja, tai auto, ja 2019 ajettiin uudestaan, tässä mä tietenkin, sitten tuli tämä uusi auto. Mua naurattaa jo valmiiksi. <laughs> Musta, tulee joku heitto kohta johonkin <coughs> Ei mutta kerran joo. Niin, oho. <tos> jaha, niin tuota. <tos> tosiaan niin 2018 ajoin ensimmäisen kuuenneksi, 2019 niin oltiin sarjan elosia sitten. Tuli, sulla tuli silloin tämä auto. Joo, uusi auto tuli. Ja, <tos> silloin... <tos> ja se ratkesi, että se oli tässä nelonen. <coughs> Olisinko Ol mä ollut pala? eikö siis... Mä olin kolmonen. Niin, kato Seine se ratke silloin. Niin, oli joo. Jo laulukuorossa ja mä ajoin sitten pöytälaaksoon vastaan pronssifinaalissa, joka mun piti voittaa. Muuten sä olisit ollut SM3. Niin, olikin. Nyt mä sen muistan. Ja tiedätkö että se oli vielä niin tyhmä. Jo YouTube-ihmiset näkee, kun mä täällä Puukala töki. <laughs> Muistuttelee tuommoisia, että ei, mä Ei, ei, siitä on niin paljon aikaa. Se mä on vielä ollut vähän hiljaisempaa. <laughs> mä muistan vieläkin muuten sen tilanteen, että mulla on siis... Mikä sulla meni rikki? Kytki. Kartaani tai joku muu. Ja mulla jäi kartaani pultit muistaakseni siihen lähtöviivalle. Joo. Niitä juu. kerättiin, että se oli niin kuin mulla lähöisä, niin se prakas sitten alusta siinä. Siinä ja tuota, tai siis voimaa siirtää. Joo, niinhän se olikin. No, oltiin neljänsiä kuitenkin. Kyllä, kyllä. Ja sitten 2021 kauelle, niin jatkettiin hyvää, hyvää nousua ja me ajettiin 21 20 vuonna. 20 vuonna. Niin 20 vuonna, no. joo. Jo. 20 vuonna. Niin, niin. Me johettiin SM-sarjaa viimeiseen kilpailuun mm. asti. Eli mulla oli niinkö oli niinkö siinä Suomen mestaruus oli, oli niinkö, että hyvällä mallilla. Et siinä oli, Laurilla oli silloin kaksi itse, kaikki kunnia Laurille vielä pian häntä parempana kuskina kuin minä olen. Että siis Lauri on älyttömän niinkö hyvä, mä kyllä tuun vielä päihittää se ei siinä mitään nyt kun päällä. <tuh> mut siis, sinne. Li. niin, mut siis niin että viimeiseen kisaan asti niin mä olin SM1, eli Suomen piti olla, että tulisi meille. Ja mä muistan vieläkin, mä ajoin Falkkia vastaan, sinä vuonna taisi olla finaalit, oli Pesämäellä. Oli, joo, kyllä. Ja, ja, sitten mulla oli tuota, ajoin Falkkia vastaan ja kaikki oli ihan hyvin ja Aika leviällä niin niillä meni falkkia mä sitten hyökkäsin sieltä perään ja tiputin mun toista ratasta, kun palkki tiputti eilen, niin sillä kanssa pikkusen tippui, eli se on tämä pysäkin jälkeen, niin mä en tiedä miten siinä vaihdettiin niin nopeasti puolta, niin mä tiputin oikean takarenkaan ulos sieltä. Ja tuossa Pemaarissa, joka tietää, niin tuo kääntyy nuo toe-armit, niin aurausvarat aika helposti, niin se taittoi sitä pikkusen. Ja mulla oli jarrulet kuin sitten sillä ennen, että se tuota, niin otti iskarin kiinni, jos se taittoi vähäsenkin. Mm niin mullahan meni takajarot sieltä sitten ja mä seurasin sitä nykäisin nykäsin Ei vitsi, täällä ei tapahdu yhtään niin, mitään. Ja se meni mulla sitten siinä ja Lauri, ei se ollut se, joka on vain muutama piste ero, mitä se oli, mutta silloin Lauri ei Suomen siinä, että se niin jäi meillä Suomen mestaruus saamatta. Se oli lähellä, mutta hopeeta. Joo, hopeeta tuli kova. sitten, että meillä kova. oli niin hyvä, hyvä nousus, ne oli siihen asti. Ja... Sitten tuli tämä 21 vuosi ja talvella Ensimmäinen kerta kun ei tehty autoa ihan nollista uusiksi. Eli me keskityttiin silloin ja tehtiin bussia. Mm, joo. Ja, ja sitten tämä 21 vuosi meillä oli niin se oli tekniikkamurheiden takia erittäin erittäin huono. Eli se tuota, kaikki, kaikki tuota niin mitä meillä oli niin koko ajan meni jotakin rikki. Ja meillä oli, oli, silloin jo polttoaine ja oli voimaa siirron ongelmia ja oli kaikkia. Et silloin oli tosi, tosi, kovasti ongelmia ja se oli justiin tätä aikaa, kun ruvettiin sitten pelaamaan enemmän tämän pion kaas. Eli nostettiin pituja pitua ja koko ajan mm, Tuo laji on joo. kehittynyt sillä, että just silloin kun mä aloitin SM, niin silloinhan jo kaikki pöytälaksa jo ja sitten joku muu jo mutta siis muuten katurin katurinkaalle, silloin mm, Mättäväki ajoi, ajo tuota, niin sillä oli Matadorin Matadori, luki Joo, kyllä, kyllä, vuonna, joo. Silloin mäkin ajoin itse asiassa muuten Matadorin 255, sillä oli kokoinen kokoinen munkkirengas. Kyllä. Nykyään kävi pistää tuon 285 <laughs> siihen ei se ollutkaan <laughs> niin munkkirengas. Mutta siis joo, tosiaan kaikki on kehittynyt paljon, ja sitten tuli tuo pito ja tehot nousi ja näin, niin sitten ei, ei ollut autossa, ei ollut luotettavuutta. Mm. Et siinä oli meillä tosi paljon, ja meillä oli niinkö, taisteltiin semmoisten asioiden kanssa, että tuli ihmeellisiä pätkäsyjä paljon moottorissa. Ja sitten tuota, meillä ei ollut johtosarja ei ollut kunnollinen, että siellä niinku hyppivälistä, tiedätkö, joku relee, sytkärelee meni takaisin, sitten kun se lyö tuommoinen moottori, niin, niin siellä tuli kannen tiiviste pihalle. Siinä oli sitä kaikkea semmoista värkkäämistä, ja muistaakseni oltiinko me silloin, me tipahettiin, eli meillä oli SM oli kutonen, nelonen, kakkonen, ja nyt sitten 21 vuonna, en edes muista, monesko olin, mutta sanotaanko näin, että 6 kahdeksas, neljä, Joo. ei neljäs ei ollut kyllä, jotakin sinne luokkaa. Mm. <coughs> ei, kato, ei halua muistaa noita tuollaisia ei, asioita ei, niin ne paljon. On niin. <köhön> <köhön> ne, ne. Sittenhän tuota, lajissa, kun haluttiin kehittyä, me tiedettiin, että meillä on ajotaito, vaikka silloin, jos joku oli aloittanut seuraahan, niin ei ehkä tiennyt sitä, koska aina oli vehkeä paskana. <coughs> niin, kyllä, kyllä. Ja tuota, meillä oli niin alusta asti, niin sanoin aikaisemmin tuossa, että tiimin kanssa ollaan niin haluttu tuota, kehittyä ja mennä eteenpäin. Ja mä muistan vieläkin, mä kysyin silloin, kun ajettiin Sä Jutilan, Timo. Et mennään eteenpäin. Kyllä, Jut, mennään eteenpäin. aina, tai jos sä haastat, että ollaan, ollaan, juhlittu, ollaan pelattu ja menty eteenpäin, niin sulla on ollut sama. Kyllä, eteenpäin on se. menty aina. Kyllä, vielä ei ole lentokoneistunut tultu naamalle alas, <laughs> Odotetaan Demekki mestaruus, niin mä tuun sitten vastaan Helsingin Vantaalle. Niin Kyllä, ehdottomasti. Voit sieltä. Kyllä, ehdottomasti. Eikä, mä sanon Tomille, sehän tulee mitään hakemaan lentoa, eikä helikopterilla. Helikopterilla. No sitten laskeutuu suoraan tänne Ylivieskaan. Niin. Mä tuottaa sut vastaan. Se on hyvä. <laughs> Niin, niin tosiaan. Niin sitten kysyin pojilta, että niin alusta kun on tehty, niin on niin ollut haaveena se, että tätä pystyy niin harrastamaan hyvin ja on mukavaa ja näin. Ja totta kai se vähän muuttuu. Tuohon on pakko ottaa, ottaa kiinni, tuohon, kun sä sanoit, että, että harrastetaan tätä niin kauan, kun tämä on mukavaa. <laughs> niin, tota, sä tiedät itsekin, että tämä ei aina välillä ole ihan mukavaa. Ei, tämä ei todellakaan ole. Koko aikaa eikä edes välttämättä suurimmaltakaan osalta mukavaa. Se, joku, joku mulle sanoi johonkin bussin rakennusvideon tai jotain, että sit pitää lopettaa harrastaminen, kun ei ole mukavaa. Niin Kyllä tämä olisi lopetettu jo aikoja sitten. Et, et, yritetään kyllä myöskin näyttää aina, kun tämä ei ole mukavaa, mutta, mutta yrittäkää katsoa niitä videoita ja tajuta, että tämä ei ole aina niin mukavaa. Kyllä, ja sitten se on niinkö, se menee tuo rakentaminen ja kaikki näin, niin siinä on, niinkö, siinä on, se on ne pienet jutut, mikä tulee, ja sitten ne, tiedätkö, että vaikka siinä on niinkö, tullut lapiollinen paskaa, niin sitten semmoinen teelusikallinen hyvää, niin se sitten kyllä korvaa se, että kyllä, se on, yllä, niin kuin, se on sitten näin. niin, kuin, niin mukavaa, mukavaa, sitten kun kaikki menee kunnolle ja ollaan kisoissa, ja sitten varsinkin jos homma toimii ja vaikka pärjätäänkin, niin se kyllä on niinkö, sitten se palaa kihteeseen, ja se on mm. oikeastaan se, mikä koko talavella pyörii päässä, se, tiedätkö että sä haaveilet, ja kohta ja näin. Mä niin. tiedän, kyllä, kyllä. Niin, niin, siinä oli, mutta tosiaan sitä, sitä sitten mä kysyin pojilta, että mitä sanottaa, että ö, koitetaanko, että jos mä rupiaisin kerään budjettia, ja tuota, mä laittaisin hakemuksen demekkiin että meillä on hyvä some, joka on, Tosi tärkeää nykyään, DMEC on organisaatio, joka haluaa tehdä rahaa, siellä on Red joka jotka haluaa näkyvyyttä. Mä tiesin, että meillä on ne kortit ihan, ihan niin kuin ok, ja sitten kuitenkin niin kuin meillä on yksittäisiä kisamenestyksiä ja on kuitenkin SM-mitallia ja kaikkia niin, näin. Kakkonen ja nelonen kuitenkin on kovia. Kovia mm. sijoituksia. Näin. Niin, niin. että mitä sanottaa, että jos mä haen, että mä lähin lähestyä sitä sillä että mä kysyin pojilta, että ootteko te messissä, onko meillä mahdollisuutta, ja Me... itse asiassa keskusteltiin siitä, että koska siis joku voi ajatella, tai vaikka varmasti niin sultakinhan kysyy tästä, mm. koska DMEC, DMekki? miksei DMekki? Mm. niin siis niin tuo pelkästään niin SM-sarjan läpivieminen, niin sekin vaatii niin aivan älyttömän määrän rahaa, aikaa, järjestelyä ja kaikkia muuta. Niin ja varsinkin niin. sitten vielä, vielä näiden päälle just se tiimi. Että se, että mä, mä sanoisin nyt te poille, että nyt lähdetään ajaa driftmastersia, niin, niin siellä olisi varmaan, että. Joo, no katsotaan. Että, kyllä, mä nyt sen verran uskon ja luotan poikien, että kyllä me lähettäisiin. Mutta kyllä se niin pitäisi eka kysyä, neuvotella, työnantajat, kaikki pitäisi niin miettiä, että onko se millään lailla edes realistinen, että vaikka sä saat se vaikka satkun kerättyä jostain sponssirahaa, että se voisi ajaa se. Mutta on ihan pari pientä muuttuja vielä senkin jälkeen. On se niin, että tuossa näkee sitä, että se on no sä oot nyt käynyt ajamassa ulkomailla ja jäänyt tuota, niin SM-ääkin, niin se mm. sm vaatii sen kuitenkin. Siellä on, siellä on treenipäiviä, siellä on kaikkia muuta, että sitä on niin neljässä tai viidessä SM-kisassakin on niin aivan älyttömästi jo kiinni ja siinä on mm. ja kaikkia muuta. Mutta otapa sitten tuommoinen, että kun sitä, että sä lähdet ajaa Eurooppaan, niin nyt vaikka ensimmäinen kisa on Irlannissa, niin se ei ole sillä että mä lähden lauantai mun ajahan puoli kuuden aikaa aamulla paikalla. kisapaikalla. Ei. Vaan nyt pitää lähettää, mä lähetän esimerkiksi niin rahtina sen tuonne, niin se menee laivalla etukäteen sinne, niin kuin kahta viikkoa aikaisemmin lähtee jo tätä Suomesta pois. Se on niin aivan älytyä, se niin kaikki sumpliminen. Mm. Mutta voin, voin puhua niistä myöhemmin, mutta jatketaan Kyllä. tästä samasta. Eli kysyin pojilta ja pojat sanoivat, että Joo, kyllä. Ja että ei mitään, että koetetaan järjestää. Ja oli siinä tietenkin sillä lailla, että me alakussa heti niin mietittiin, otettiin, mä tiesin, että minkälainen kalenteri on ollut, niin me mietittiin sillä lailla, että mä oon joka kisan, ja sitten, että tehdään sillä lailla, että joka kisaan pitää saada kaksi mekaanikkua. Niin me oikeasti lähdettiin Se on ihan hyvä, että sä oot joka paikalla. Onneksi. <laughs> <laughs> niin, niin. Mietittiin sillä lailla, että jokainen niin miettii, että okei, okay, tuonne mä voisin päästä ja pistettiin paperille ylös, mm. että okei, okay, että jos mä oon nuo kaksi saa pois, niin mä pystyn nuo neljä käymään tai sitten, että mä käyn joka toisen tai sitten oli joku, että no ehkä jopa kaikki, mutta alusta asti meillä oli sillä että kaikki ei tuukkia, pääsee niin kuin joka kisoi. Joo. Ja me, mä pistin hakemukseen sisään ja Lirum Larmi kirjoitin sinne ja sitten tuota, meillä oli taas tämä, mikä mulla on ollut, tämä yhteistyökumppaneiden kanssa tämä iltama sitten, että siellä pietty särkillä hauskaa ja tehty, tehty ja tuota, niin tehty jotakin, niin mä sain sillä viikolla tiistaina, se oli lauantaina, oli se, niin mulle tuli ilmoitus, että sieltä on valittu DMEKki. Joo, enää että... Raha. <laughs> niin, niin no se ei puuttunut koko ajan, mutta... sitten mä en kato kertonut sitä kellekään, että mä kotona kerroin Hennalle, että tämmöinen on ja mä meidän pitää tämä ja sitten mä muistan, kun mä puhetta että sitten siinä särkillä ja sitten rupesi mullakin ääni tärisee, siis niinkö, että mahtava, niinkö itsellä oli se fiilis siinä, ja siellä mä pääsin julkaiseen yhteistyökumppaneille hmm. ja sitten niinkö tiimille sitä, että meidät on valittu ja tähän meinataan. Ja Sitten ollaan kova juottaminen, että <laughs> okay, <laughs> <nyt> tarvitaan rahaa. <laughs> Sa saunaa ja juoda näin. Se on pakko sanoa, että munkin yhteistyökumppaneista varmaan puolet on jollain lailla saunan la lauteilta haettu. Niin kyllä se vaan, kyllä se vaan menee niin kyllä se menee näin, mutta se oli tosiaan niin, sitten päästiin, saatiin hyväksyntä demekkiin ja sitten se alkoi tämä hirviä, hirviä, show siinä, että miten saada kaikki järjestyä ja, mm. että oma hommansa siinä. Niin hei, noin muut osakilpailut on suht helppoja, ja niissä pitää tietenkin mennä laivalla, mutta mut sitten se on niinku ajamista toki, jos jonnekin tosi paljonkin, mutta tuo Irlantihan tosi haastava. Kerro tässä välissä vaikka siitä, vaikka puhutaankin Demekistä myöhemmin lisää. Mutta. Öö, Eli se, vaikka niin mennään siihen, että kun ensimmäinen vuosi oli, nythän kaikki on helpompaa, kun se on tehnyt kerran sen koko systeemi. Niin miten mäkin silloin, kun saatiin se hyväksyntä ja pojille sanoi siitä, niin ruvettiin sitten, että no miten tämä viiän niin maali, että miten siis, että mennäänkö me kisapaikalle, vaan miten tapahtuu, miten tuonne päästään näin. No sitten selvittely siitä, että miten, että jos mä ajan, niin ei mitään muuta kuin ruutupaperi esille, ja siihen ruvettiin laskeesta, että mitä on niin kuin järkevi mennä. Että sulla mm. on niin kuin Irlanti, jos sä meet, niin sullahan vaihtoehtoja siinä on se, että sä joko ajat sinne ja sä ajat joko Ruotsin kautta ja sitten sulla tulee siinä kuitenkin, sulla tulee sitten Tukholmaan, pitää mennä laivalla ja sitten sun pitää kuitenkin taas mennä sitten, kun sä oot Tanskassa, niin sitten mennä sitten laivalla tai Juutin sillä ylittää näin. Ja sitten tulee kuitenkin, että sun pitää mennä Englantiinkin laivalla ja sitten Irlantiin laivalla, tosi paljon laivoja. Sitten on vaihtoehto se, että sä meet vaikka tuonne Saksaan laivalla tai sitten sä meet Tallinnan. vähän. Tota, vähän. Ei, toi oli paljon. Noin, yes. Niin, niin. Se, että sä tuota, meet sitten niinkö tuosta Via Balticaa, eli Tallinnaa ja siitä ajelet näin. Tai sitten on niinkö yksi mahdollisuus oli se, että mä rupesin silloin levittää Itse asiassa Dennis Hagblom sanoi silloin siellä, että hän on joskus lähettänyt Englantiin, kun on mennyt niin rahtina koko systeemi. Eli ilman ja pussi lähetetään sinne, niin mä vein sen, tai sitä rupesin selvittää sitten, että okei, että se voisi olla järkeviä, itse asiassa oli kaikista halavin vaihtoehto, sitä siinä ruutupaperin ja se <coughs> laskeskeli, niin tehtiin semmoinen päätös, että laitetaan sillä meneen. Ja... No kerrotaanko paljonko se on? Haluatko öö, kertoa Joo, voin mä kertoa. Se oli itse asiassa ensimmäisenä vuonna, se oli Alvinolla, taisi olla 1800 suunta se, <coughs> se laiva. Ja sitten jos ajatellaan, että nyt mennään vaikka niinkö, tuosta Tallinnaan, niin sullahan yksi matka maksaa, no olisiko kuutisessa sataa, neljä sataa? Noi, Niin, ed niin edes pääsee, jos mietitään edestakas, niin se oli ehkä, kun me käytiin Latviassa ajassa, niin se oli ehkä joku alennuksilla niin 800-900 euroa. No niin, sanotaan näin. Joo, eli no, silloin se on menopalu niin siinä. Hmm. Mutta toi oli niin yhteen oli sen verran. Mutta hmm. jos lähdetään laskemaan se sillä, lailla, että sulla menee Tallinnan laivoihin pelkästään tuo verran, sitten sun pitää päästä Ranskasta Englantiin, niin sulla on toinen laiva siinä. Ja sitten sulla on siinä reilu 2000 kilometriä ajuakin välissä. Niin se tuli helposti halavimmaksi se vaihtoehto. Oliko se joku 2500 kilometriä? Mä ehkä katoin sen jo. Joo, se on muistaakseni jotain 2500 kilometriä suunta. Niin, niin. Tosiaan tehtiin sillä lailla rajanairi. Eli tämä ensimmäistä kertaa lensi rajanairilla, niin en ole Joskus käyn omena hotellissa, niin siinä tuntui, että tuo tuppervarki oli. Niin nyt se oli lentokone, lentokone joka tuntui tuppervarkipolta. Tällä kertaa onneksi ei ollut semmoinen tomaatin polttava punainen, punainen se, mutta tosiaan niin ne on niin halpoja lennot, niin kuin vaikka Lontooseen. Mm, ja sitten tähän niin kaikki vaikuttaa, että helposti näin, mutta sitten tuli tämä Brexit homma, oli justiin tullut. Ja no kukaan ei tiennyt, että saanko mä mennä sinne sitten. Ja sitä ruvettiin että miten se että miten se oikein tapahtuu. Ja ja. Sitten mä löysin semmoisen vaihtoehdon kuin Ata Karnet, joka oli sitten semmoinen, että mitä käyttää kaikki tämmöiset muusikot ja keikkailevat bändit, tämmöinen, mikä on EU-ulkopuolella, koska nythän se ongelma, mikä meillä tuli siitä, että me mennään se Englannin läpi, on se, että meillä on uusia renkaita 50 kappaletta mukana, ja sitten meillä on paljon vaatetta, ja koska me tullaan sitten EU-ulkopuolelle, niin haattelee sen, että se onko se nyt joku senkies sopimus vai mikä siellä on sitten tämmöinen. Joo. Niin, niin että mun pitää maksaa tai ne pitää kaikki kirjata sinne ja mun pitää maksaa niistä niinku niille, onko se nyt alvi vai tulli vai mikä niille pitäisi maksaa siitä, mutta kun mä oon vaan läpi ja jo menolla, eikä Jaa. mä meinaa jättää Englantiin mitään, niin sitten mä se Atakarnet oli semmoinen lappunen siinä, mikä viti hommata ja tässä tullaan just siihen, että mikä on niinku se haastavuus tuo Eurooppaan, että vaikka se on vaan niinku niitä matkoja, että ne on pitkiä, mutta tulee kaikkia tämmöisiä, mitä ei osaa ajatella, eli siinä tulee näitä tiemaksuja, mikä pitää se levittää etukäteen, sitten just tämä, että mille, miten sä saat mennä vaikka joku Englannin läpi tai näitä, niin, niin niitä, niitä, joutuu, joutuu paljon se levittää just tuossa Eurooppa-hommassa, mutta mut, mut, siitä, eihän siinä ole, kun sinne vaan ja lennettiin ja sen jälkeen ajettiin itse asiassa siitä Englannin läpi sinne Irantiin ja sitten kun tultiin Irlannista, niin sieltä ajettiin taas Englannin läpi ja me tultiin, mentiin sitten Ranskaan ja sitä Itävaltaa viime vuonna. Ja niin sitten joo. lennettiin Itävallasta pois, saati me saatiin yhdistettyä siinä niin se kaksi, kaksi, pisintä kisamatkaa. Että tänä vuonna onneksi ei ole sitä Itävallan kilpailua. Paikkana mahtava, hieno, haluan kyllä mennä lomalle Itävaltaan, mutta tuota, se nyt vaihto tämä Suomi tuli sen tilalle. Mutta niin siinä tulee kaikkia justiin tämmöisiä, ja sitten pitää katsoa siellä, kun ajat menee, niin sun pitää ostaa, että jos puhelin riittää puhelinapilla, että saat mennä siellä, ja jos on sitten, että Pitää ostaa joku laite ja sitten on jotakin, että ei saisi ajaa sunnuntaina jossakin Saksassa ja vitsi näitä on kaikkia tämmöisiä. Niin niin, kaikki niin selvittely niin menee tosi paljon tuossa. pelkästään Ruotsissahan pitää niin isolla autolla maksaa tiemaksut, mm. niin kuin jos sitä katsoo. Mä, mä kun lähdin sinne Ruotsiin, mä ajattelin, että kysyn ammattimieheltä, kysyn Rintaselta, että pitääkö Ruotsissa niin kuin maksaa joku maksu en mä ole koskaan maksanut mitään, sitten mä aloin googlaamaan, no kyllä se sillekin piti joku 40 kyllä maksaa, mutta Juha on mennyt ihan vaan luotolla, ettei sitä pysäytetä. Kyllä se taisi mennä muistaakseni nämä palttiamaakin läpi, kun siellähän on tämä, onko se joku kympin verran maksaa, että joka maa pitää maksaa sielläkin. Niin Juha ei vaan pysähdy missään, niin se voi ajaa läpi. Niin joo, joo. Terkut Juhalle. Joo, ei kyllä se ollut. Niin, mäkin ajattelin muuten muistaa silloin, että Vähän itse on ehkä tarkempi noin se niin Juhalta kysy, en minä tiedä, mikä sillä pitää. Meillä ollaan vaan ajettu, ei sillä kukaan mitään kysynyt. Ja sit... Se on vain just se, kun kerran kysytään ja sitten se on joskus yöllä joku kysyy jossain pimeällä, pimeällä tota, motariosuudella, niin siinä, siinä sitten joutuu maksamaan jonkun verran, mutta käteisellä joutua. pärjää. No suurimmaksi osaksi taitaa vielä nuisamaisen pärjätäkin aika hyvin, että... Mutta joo, ei tosiaan tuo DMEC-homma, mikä meillä tuli, niin sehän on ollut, niin se oli meille semmoinen iso loikkaus ja sitten päästään siihen, että yhteistyökumppani, niin sehän vaati tosi paljon enemmän niiltäkin sitten ja onneksi saatiin tehtyä ja saatiin niitä mukaan. että niin No sä voit kertoa se, jääkö sulla ylimääräistä rahaa tuosta, kun sponsseilta saat rahaa ja saat Suomessa, niin ei varmaan tai hirviösti jää sillä. Ei, että... kyllä, ne, kyllä, ne, kaikki käytetään siihen ajamiseen, että niin paljon ajetaan, että, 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 että raha. Kyllä. Kyllähän sitä jäisi, jos ajaisi vaan sitten vaikka ne neljä SM. Mut niin, sitten pitää ja ei aja... kehittäisi mitään. Niin, sitten pitää ajaa treenipäivää ja sitten tekee mieli ajaa vähän käydä d ajamassa tai ajaa joku radalle komin tai FPD tai mitä niitä nyt sitten on vuosien mittaan ollut. Niin, niin. Kyllä ne kaikki saada savuna ilmaan hakattua tai Kyllä. sudittua. Niin, mutta siis justi se, niin onneksi meillä on, niinku, tai mullakin on niinku alusta asti oikeastaan ollut yhteistyö niinku yhteistyökumppanit, on pysynyt tosi samaana. Eli mulla ei ole tapahtunut sellaisia niinku isoja, isoja, muutoksia sitten mihinkään suuntaan ja ne on kaikki yhteistyökumppanit, jotka mulla niin on, vähän vähän niin kasvanut sinä mukana sitten. Ja sitten varsinkin nykyään on helppo sillä, että kun näitä yhteistyötä tehdään ja jatketaan, niin sitten on niin pystynyt jo vähän sen niin sillä, että mekin nykyään mitataan justiin vähän samalla tyylillä, kun sulla esimerkiksi nyt tämä laatuvanne ja sieltä saa sitä alennusta. Mm. Niin, niin pystytään niin mittaamaan sitä. Tosi moni yhteistyökumppani nykyään niillä on ihan eri fiilis, niin kun lähteä siihen mukaan, että ne näkee niin oikeasti se vaikka se ei todellakaan kerro kaikkea, eli siinähän nyt ei ole tätä, vaikka jos on imakomarkkinointia tai näin, mm -hmm. niin et sä sitä suoraan näe niin kuin, niin kuin lukuina pöydällä, mutta että saa vähän sen niin sitä, niin se on helpottanut meilläkin nykyään sitten saada niitä yhteistyökumppaneita. Ja haluan kuulijoillekin kertoa, että aina kun te käytätte, niin jos vaikka nyt Ville sanoo tuossa tässä näitä kaikkia koodeja, niin kannattaa käyttää niitä, ne oikeasti vaikuttaa tosi paljon siihen, Eli jos, jos on niin se tarve, niin käyttää sitä, koska siis ö, se on se meidän valtti sitten nyt, kun ruvetaan keskustelemaan niistä yhteistyöstä ja tämmöisistä ja kerätään sitä rahaa, niin jos me ollaan pystytty tarjoamaan sitä koodia ja te olette saaneet sitä apua ja käyttänyt sitä, niin se jälkeen se kyllä auttaa meitä tosi paljon siinä, että saadaan kyllä, saadaan kyllä takaisin se, että kiitoksia kun käytätte ja käyttäkää tulevaisuudessakin. Hei, toi pitäisi laittaa, mun pitäisi laittaa mun verkkosivuille ne kaikki koodit. Onko sun verkkosivuilla niitä kaikkia koodeja? Ei varmaan ole. Ei joo, ja itse asiassa se on vaihtunut nyt, mullakin ei ole niin pitkäaikaisia että koodeja, ei ole tällä niin hetkellä. On, että, niin joo, sulle ei ole niin kauden aikana. Mutta. Että, että niitä aina tulee välistä ja sitten laitetaan, mutta tuo on, niin kuin, tuo on mun mielestä hyvä, että niin kuin, yritykset on niin kuin, nykyään paljon enemmän, niin alakusema ei niin, kuin, niin paljon, ne ei niin kuin, osannut ottaa sitä markkinointia siitä, niin kuin, tai sitä hyötyä, niin tämmöiset asiat, mitä on nyt tämmöinen niin kuin, justiin pikkualennus tai jotakin, Jotakin pikku porkkanaa, mikä mm. saa vielä, vielä. että Ei ole pelkästään se, että sen nimen kautta tulee tietoa tai näin, että se niin antaa pikku enemmän vielä itseltä, että antaa se ekstra alennukselle. Eli sehän tuo viispinnan suoraan niiden katteesta pois. Kyllä, siinä, just, näin, että, just näin. Mutta sillä pystyy sitten mittaamaan ja siinä saa kaikki, kaikki periaatteessa pärjää kuitenkin siinä. Joo, joo niitä, kan, niitä, kannattaa aina käyttää. Mäkin kysyin sulta, mä en muista mitä mä kärkkäiseltä tilasin, niin mutta piti heti kysyä, että sulla oli joskus koodi, että, että, että oliko joku ilmaiset toimitukset, mutta just silloin ei tai olla, mä en muista mitä, jonkun vessan vessa mä tilasin, hei vanhaa bussiin, niin joo, sellaisen kertakäyttökäymällä, tai ei se nyt kertakäyttökäymällä, mutta sellainen kemiallinen käymällä. Niin. Kyllä, ja ja, mä... Ja muistakaa, muistakaa myös se että, että, että jos te otte sitten jonkun isomman yhteistyökumppanin kanssa, jos te ostatte minkä mä nyt sitten sano sulta esimerkiksi jonkun, onko sulla, sulla on ollut ne kattomiehet sulla on ollut yhteistyökumppanina Blackerit. Niin, niin, niin jos te niiltä kattoa kysytte tarjousta, vaikka sähköpostilla tai jotain, niin niin mielellä kirjoitatte siihen että moi, että näin Mikan somessa niin, niin, sekin myös niin kuin tuo, että ei, niillä ei välttämättä ole, että koodilla mikä, mikä, se on, mikä se sun numero oli? 46. mikä 46, niin saat alennusta, niin ei välttämättä no olisi kattohommissa, mutta jos jotenkin olette heidän yhtey, niin yhteyksissä, niin kannattaa silloin mainita asiasta. Kyllä. Että on, on nähnyt Mikalla tai mulla jonkun yhteistyökumppanin, niin se aina auttaa. Kyllä. Joo. Mikä, me, meillä oli tuolla aika kaukana oli toi yhteistyöiden tarkoitus mutta, ja tärkeys, niin, mutta me voidaan käydä se tässäkin vaiheessa niin, niin, loppuun. Eli yhteistyökumppaneita tarvii olla, ilman niitä ei pärjätä. Kyllä se näin on. Ja mä voisin heittää vähän tähän niin kuin sulle, että vaikka sä oot kova haastattelija ja näin, niin mä voin kysyä sulta, niin haluatko sä niin kertoa sillä lyhykäisyydessään tuosta niin yhteistyöstä ja mikä sen... Niin kuin mitä se on nykyään tai mihin se on muuttunut ja mihin se tuntuu, että se menee tällä hetkellä ja miten niin kuin, tärkeä se on tässä koko hommassa? Heitit vaikea kysymys. varmaan tämän pallon just sen takia, että se on, se on niin laaja. Se, eli kun yhteistyöhtäkin on, niin kuin säkin tiedät, että toi haluaa sponsoroida sen takia, että se haluaa logonäkyvyyttä. Toi haluaa sponsoroida sen takia, että sen poika haluaa, että sponsoroida. Toi haluaa sponsoroida sen takia, että voi sanoa, että sponsoroi kaukosta, ettei tarvi sitten kun ne sport, vaasa-sportista soittaa, niin voi sanoa, että mä jo sponsoroin mottoriurheilua. Eli sehän on niin laaja laaja se, mikä, mikä on aina intressi. Mutta se, se pitäisi ainakin muistaa, mikä on ihan ykkönen, että kun alkaa niihin yhteistyöneuvotteluihin, niin se, että et pohditaan yhdessä, että mitä se yritys haluaa, mitä se yritys voisi sulle tarjota tai mulle tarjota, ja mitä minä voin tarjota sille y yritykselle. Eli sullakin on varmasti niin erilaisia diilejä. Joo, on nimenomaan. Ja sitten, että se on. Niin kuin jos totta puhutaan tuosta yhteistyön niin vaikka mä on sanotaanko, että mä oon lähettänyt siis erittäin hyvin laadittuja sähköposteja kaikenlaisia, <hysy> ei siinä on, niin, ja sanotaanko, että jos sä lähetät 75 sähköpostia, niin kahdelta tulee vastaus, ei kiitos. Just näin, näin se, se, on ihan prosentuaalisesti. Mä, mä sain keittiön nyt pitkästä aikaa yhteistyö, niin kuin sähköpostin kautta. Okei, eli, se on niinkin, se, se on jo hyvä. hyvä. Joo, juu, se, se niinku oli sieltä yllättävän moni vastasi. Jos mä laitoin kymmenen sähköpostia, niin, niin ehkä neljä jopa vastasi. Ja yksi oli kiinnostunut. Et, et, mut siis, te, mutta sulla ei, oli kato heti tuote mitä sä kysyit. Kyllä siinä. just näin siinä oli idea. Eri. Se, se oli se oli idea, eli sekin kannattaa muistaa että kun lähdette niitä yhteistöitä kysymään niin, niin jos teillä on jo idea valmiiksi, että millä se firma voisi tukea, vaikka kysytte renkaita, vanteita, pakoputkivärkkejä tai mitä vaan, niin tuokaa se heti siinä julki. Se voi olla sellainen, että se sytyttää sitten sen firma, ettei se ole vaan niin, että tehtäisikö jotain yhteistyötä tyyppisesti. Vai jos se on ihan selvää, että sä tarvitsee sen TV, niin sano se siinä vaan sitten suoraan, että, että tämä olisi niin kuin, mitä, mitä tarvetta olisi. Silloin se firma lähtisi, koska firmathan lähtee paljon helpommin yhteistyöhön, jos ne voi antaa jotain muuta kuin rahaa. Kyllä, se on nähty aina, aina että se halutaan, vaikka se niillekin maksaisi se tuote, niin se on silti helpommin niille, että otat tuote ennen, rahaa. Se raha on jotenkin niin vaikea. Oh. Ja et... valitettavasti sitä vaan tarvii kuitenkin, että se on huono maksaa niillä keittiökaapeilla, kun oh. Finlinesilta tilat matkaa tuonne Tallinnaan, niin se, se vain yksinkertaisesti tulee ihan eurollinen lasku. Että... Kyllä, kyllä. Ehkä, no sanotaan näin, että jos te olette aloittamassa lajia, niin silloinhan se kaikki mitä saa. Niin kuin mä oon monta kertaa sanonut esimerkkinä Pihlavan Timo sanoi joskus, että se, se on hyvä, että saa sen pesukone, koska se auttaa jo siinä hommassa. Silloin kun sä oot aloittamassa lajia, on se laji mikä tahansa. Niin jos sulla on pesukone rikki ja sä saat sen pesukone niin, niin, niin joltain sponsorina, niin sun ei tarvitse laittaa sitä omaa rahaa siihen pesukoneeseen. Näinhän Kyllä. se toimii niin kuin. Ei se, ei se, siis eihän se toimi enää meillä nykypäivänä, mulla ja sulla oikeastaan näin tällä lailla ollenkaan. Mutta kyllä silloin aikoinaan se niinku, hyödyttää sellainen, kuin ne omat rahat on niinku, se pelkästään se, millä ajetaan. Kyllä, kyllä. Joo, on se niinku ihan, ihan niinku tosiasia ja nuo on kaikki niinku jeesannut ja samalla se on itselläkin ollut silloin, kun aloitti sitä. Ja mä haluaisin sitten niinku sanoa sen niin aloitteleville, jos on semmoisia täällä, jotka suunnittelee, että rupeaa ajan kilpailemaan ja näin, että siis se on, se on haastava saada se yhteistyökumppani itselle, ja se varsinkin uusi, mutta muistakaa sitten, kun te kysytte niitä, niin ne haluaa jotakin vastineeksi, eli se ei lopu siihen, että sä käytät sen kaiken efortin siihen, että sä saat sen yhteistyökumppani ja sä lupaa, että kerrot sille näin. Käyttäkää Tosi paljon aikaa siihen, että miten te sitten oikeasti teette sitä markkinointia, koska myös yritykset, jotka seuraa sinua, niin jos ne näkee sen sillä että tämä on ollut, joku on ollut yhteistyökumppanina sitten tuolle ja se on mun mielestä niin tuonut sitä firmaa positiivisesti esille, hyvin esille, kaikkia muuta, niin se on itse asiassa jopa niin kuin väittäisin niin kuin jossakin vaiheessa tärkeämpi myyntivalttiko se, että sulla on nyt 1700 seuraajaa eikä 1400 seuraajaa. Mm. Kyllä. Niin, niin. Se niin kuin, tuntuu monesti, että monelta unohtuu se, että se, niin kuin, se ei ole nimenomaan vain sitä sponsoroinnin hakemista, että se on niin kuin, sitä yhteistyötä. Niin käyttäkää sitten sitä aikaa. Et se on sama, niin, kuin, justiin, niin kuin, me ollaan ehkä tajuttu se jo, niin just niin, kuin sanoit tuossa, että tarjotaan se valmis niin resepti siihen tai että sulla on joku näin, niin sä kerrot sille, että me tehdään videolla tämmöinen juttu, me tehdään tuolla tämmöinen juttu, se näkyy tässä, se näkyy tässä, se näkyy tässä, mm. ja sitten, että se maksaa sulle tämän verran mutta tosi moni vaan niin kysyy, mä tiedän se, ja itsekin on siis kysynyt sillä että laita rahaa, <coughs> ei, nyt, ei nyt, aivan näin, mutta siis vähän niin siihen tyyliin, niin se kannattaa kyllä niin kaikkien niin sillä että miksi se yritys laittaa sulle, ja sulla pitää olla niin selvä se niin paketti siinä, ja jos sä jolta isolta yritykseltä kysyt, niin ei sitä kiinnosta ruveta keksiä sitä yhteistyötä teille valmiiksi sitten, että se on, mm. niin sulla kannattaa olla se silloin itselle jo siinä valmiina se suunnitelma. Ja, ja fir, firmoille ja yhteistyökumppaneille sellainen vinkki, että jos siellä nyt on kuulijoista jonkin monta, ketä on yhteistyössä jonkun, on se sitten Vilma Murto tai mikä Keskikorpi, laji, mikä tahansa, niin heittäkää myös itse niitä rohkeasti niitä ideoita. Kyllä. Että kun se yhteistyö on alkanut, jos teillä on joku makkarakestit, mikä tulee teidän yrityksen yhteistyökumppaneita, eli jos sulla on autokorjaamo ja sinne tulee jotain, että sun autokorjaamolla käy vaikka tietyn firman autot ja sä kestitset ne, niin pyydä se sun yhteistyökumppani, se urheilija vaikka sitten sinne, koska sitten se kaikki, kaikki nivoutuu yhteen ja se on sitten taas, että jos mikä Keskikorpi pyydetään sinne paikalle, niin sillä ne, voi vitsi kun on vaikea selittää, mutta sillä myös ne, sen autokorjaamon yhteistyökumppani kiinnostuu tulemaan sinne paikalle. ihan mm. siellä on Mika Keskikorpi ja Mika Keskikorve drifting-auto. Niin, niin justi tällaisia kannattaa enemmän käyttää hyödyksiä, ideoida ja pyytää. Ja monesti ne on niinku ihan pieniäkin pyyntöjä. Joo, ja sitten mäkin olen niinku sitä koittanut sanoa nykyisillekin yhteistyökumppaneille, joka ovat aikaisemmin, että käyttäkää hyödyksiä. Että meillä on, meillä on diilit sovittuna ja kaikkia muuta, mutta käyttäkää hyödyksiä. Eli jos haluatte niin ka vaikka se nyt vähän tuntuu erikoiselta näin sanon, mutta että jakakaa esimerkiksi meidän joku kuva tai olokaa niin, mm, siinä samaa. Niin, ihan samalla, kyllä. Niin, eli siis niin, siinä on kuitenkin molemmat on niin totta kai ylipäät, että ollaan yhteistyössä ja näin ja halutaan tuoda sitä esille, niin se kannattaa se yrityksenkin tuoda. Ja sen jälkeen esimerkiksi me vaikka niin, että sulla, että on paljon seuraajia, niin tiedätkö että sulla on laittanut se ikkuna, huolto, koivisto, <laughs> kyllä, niin, kyllä. niin tiedätkö, että se jakaa semmoisen kuvaamisen on tyyli niiden linkki tai joku, näin, ja siinä näkyy niiden niinku logo, ja sitten ne täkää sinut siihen. Totta kai Instagramissa painat sen sun totta kai, Ja sitten se totta näkyy totta kai. 18 000 tai 19 000 tai monta, kun siellä kyllä. nyt onkaan. Niinku, niin kuin paljon se näkyy, niin siinä saa niinku, sponsorit saa paljon enemmän silläkin niinku, näkyvyyttä, että meilläkin on niinku, tosi paljon niitä hommia, ja varsinkin niinku, jos mullakin saattuu olemaan päivä, että natikkaasta sitä loppuu polttoaineen ja kaikkea näin, niin ei aina tule mietittyä justiin sillä hetkellä sitä, niin kannattaa niitä <tuh> laittaa, niin sitä saa sitä hyötyä enemmän mm. meiltä. Että kyllä me on, niinku, halutaan varmasti niin tuoda yrityksiä mahdollisimman paljon esille siinä. Kiitos. Se on se varmaan tärkein. Niin. <laughs> et niin kun, et kun sä oot saanut yhteistyökumppani, niin muistat kiittää. Moni on mulle sanonut, että pelkästään se taulu on niin perkeleen tärkeä. Vaikka se tuntuu, että se on se Ikeasta ostettu, mitä ne maksaa ne kehykset nykyään kaikkihan niitä ostaa niitä samoja. neljä euroa. Neljä euroa ja sitten sä ostat siihen sen kuva eurolla, se on viiden euron taulu. Okei, okay, sorbet sormet ruvella niitä pitää tehdä jossain välissä syksyllä ja sitten niitä on vielä talvellakin autossa. Pakko, pakko sanoa itsekin, että välillä on unohtuu. Kauimmaiset mä lähetän, tietenkin kun ei, ei kerkeä, ei näe. Mutta sitten yleensä ne lähimmät sitten jää. No okei, okay, se monesti on syy siinä, että myöskään hän yrittäjä ei kerke nähdä mua. Niin, niin, muistakaa kiittää. Kyllä. Ja se, se, kiitostaulu, jos me lähdetään ihan vaan sellaisesta pienestä, niin se on tosi tärkeä niille firmoille. On, on, totta kai. Ja siis se kiitoshan on ihan joka asiassa, niin kuin mäkin mekaanikkoja tai kaikki, jotka auttaa, niin aina kaikkia mm. niin kuin, kiittää, että se on hyvin pieni asia. Ja no sehän on päiväisille vielä käytöstapoja, mitä äiti on kotona opettanut. no just näin munkin mielestä, <suh> kyllä, kyllä. Joo, se, se se auttaa paljon se pelkkä kiittäminen. Ei tarvi... No, taas tässä niin kuin mennään just siihen, että et sä kelkailutat sun yhteistyökumppaneita tai teette mitä sitten tahansa. Ja mä oon syöttänyt ja juottanut niitä ja kutsunut kisoihin. Ja oot säkin tehnyt niitä varmastikin. Mut ei, taas pitää muistaa se, että jos joku kuuntelee siellä ja, ja on niin kuin aloitteleva laji ja harrastava on se laji taas mikä tahansa, niin ei se tarvi olla näin isoa tietenkään, se niin kiittäminen. Ei tietenkään, nyt se levasi, Tai siis meilläkin. ei se voiskaan olla, ei koska voi bud olla. budjetit on ihan erit siellä. Niin, niin, mutta kiittäkää, se pelkkä kiitos ja se taulukin riittää, ja jotain pientä, moikkaatte, ja yksi, minkä mä kuulin justiin tuossa, en nyt voi sanoa, että mikä oli yhteys, koska sitten vähän mustamaalaisin toista kaveriani, mutta sanotaan näin, että, että yksi ihminen, joka on yhteistyökumppanina tässä lajissa ja yksi kuljettaja, mikä ajaa tässä lajissa, sanotaan näin, niin sitten sitä ei voi yhdistä, niin sanoi tämä yhteistyökumppani, että pelkästään se, että kisapäivänä olisi kuljettajalla aikaa pysähtyä ja vaihtaa kaksi minuuttia sanoja sen yhteistyökumppanin kanssa. Itsellähän se on niin kuin ihan sellainen, että totta kai siihen pitää olla aikaa, että huomioi se, että ah, sä tulit nyt katsomaan kisaa, kisat, moi moi. Ja, Voi, ainahan on kiire. Aina on kiire juosta sinne tänne tonne, että sä et ehkä sillä ekalla minuutilla kerkeen jäädä sen kanssa juttelemaan. Mutta sano moi ja sano, että mun pitää käydä tuolla, että jutellaan tämän jälkeen. Aina kisapäivänä on aikaa yhteistyökumppaneihin jutella. Kyllä, ehdottomasti, ja sitten pitää oikeasti muistaa se, että ilman niitä sä et olisi siellä. Kyllä, kyllä. Just tai näin. sitten sä olisit katsoman puolella kahtamassa siellä. Niin, niin, just näin, just näin. Että huomioikaa ne, jos te olette saanut ne yhteistyökumppanit, niin huomioikaa ne, ne, silloin. Jos joku Spotify viesti, että miksi nauratti, niin mikä laittaa täällä valoverkkiä koko ajan päälle. Se on tuossa niin se meinaa vähän apsoa Joo, Onko meillä yhteistyöstä muuta? Ne on tärkeitä ja muistakaa huolehtia niistä, kun olette saaneet. Kyllä, ja just se, että ikinä ei voi liikaa kiittää, ja varmasti niin, me molemmat halutaan kiittää meidän omia yhteistyökumppaneita. Kiitetään että... tässä ne, Kiitoksia, kiitoksia kaikille. <coughs> kyllä, ja, kyllä, kyllä. Heti ja uusia rupesi... otetaan vastaan. Kyllä, ja tuota niin heti pisti mullakin, että kaikista kauvimaista mä oon nimenomaan lähettänyt ne, ja itse asiassa mulla pyörii tälläkin hetkellä tuolla pakettiautolla, pakettiautossa muutama, ja nykyään kun mä melkein näen, niin mun pitää sitten kysyä sitä jo melkein, että onhan mä muistanut antaa se kiitosta, ollutko sekin jo sillä tavalla, että ne lähimmät on siinä hankala, että ei sitten muista justi antaa, ja kun mäkin on tehnyt, että mä oon antanut sillä mun illassa niitä, että ottakaapa tuosta mm. matkaa. No sitten jos siinä on käyty jossakin illan vietosa ja sitten ne lähtee, niin kyllähän ne on aina ne ollut niin samaan kanssa silloin vielä, kun lähtee kaikki sieltä mökiltä pois. Kyllä, mulla oli Vaasassa sellainen, mulla on yhdellä suoralla siis neljä yhteistyökumppania. Niin, niin mä olin hoitanut kaiken maailman asiat varmaan kuukausi sitten, mutta ne neljä oli vieläkin hoitamatta, jotka on niin kuin siinä, että mä voisin vaan ajaa ne. Niin, niin se on välillä sitten on itsekin saamaton, mutta jotenkin sitä myöskin sitten tuudittautuu siihen, että kun koko kauden on tehnyt hyvin asiat ja on ollut vuosia, niin sitten sit sä sen firman kanssa tiedät, että, et jos ei nyt ole heti vienyt taulua, niin ei se nyt ole siitäkin. Ja pakko sanoa pääyhteistyökumppani Sparalin kanssa, niin meidän aikataulujen sovittaminen, niin se on jo niin vaikea asia, että, että mä saan sen toimitusjohtaja istuu mukaan pöydässä kaksi tuntia ja kiittää sitä ja sen jälkeen miettiä seuraavaa vuotta. Että tänä vuonna löydettiin juuri ja juuri aikataulu, kun se sanoi, että se on nyt kotona laihialla, että tuu tänne, niin sit piti lähteä. <laughs> sitten oli sellainen... Joo, siinä ei mi kysellä. <laughs> sit olin, minä ajan sinne. <laughs> anto, anto muuten vaihtoehdon, että hän voi tulla vaasa minun takia. Okay. Mutta ajattelin sitten olla ja sinne laihialle ja käydä katsomassa hänen uutta rakennusprojektia. Kyllä. Mutta joo, hoitakaa paremmin kuin minä ja Mika. Hei, hei. <laughs> mä ajattelin, että ensi vuonna mä tekisin sellaisen, että mä lähden yksi perjantai-aamu. Mä ajaisin koko Suomen läpi ja vien ne taulut. Saisahan siitä hyvä YouTube-video. Saisahan. Painaisi sunnuntai ja, ja sitten kävis vääntämässä kättä ja sunnuntai-iltaa ajaisi. Se Onneksi mullakaan ei ole kauimmainen No ehkä ny, nyt kun Jyrki muuttaa Kokkolaan, niin ei tarvi ajaa sit ihan, ihan tota ylös asti, mutta... Mulla on Helsinki ja Saariselle. Niin, no, sulla on joo, mulla on Hels, Helsinki ja, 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 Varkaus, ja sit se, sit se ei me siitä jo hirveän korkealle. Että. Sulla on toi Saariselkä vähän ikävä. Mutta. Se, se Mutta sä menet sinne ajamaan sitten sitä ice sitten sit keväällä, niin no, sitten. Niin joo. Kyllä. Se sinne. Mutta se yhteistyökumppaneista, ne kyllä. on tärkeitä. Ne on tärkeitä. Ja muistakaa, muistakaa niitä, niitä vaaleja. Me sanotaan nyt näin, että me voitaisiin yhteistyö kumppaneista ja hakemisesta ja kaikesta. Pystyttäisiin tekemään vaikka kahden tunnin jakso, mutta pitää yrittää vähän pähkinän kuores käydä tämä läpi. No joo, kyllä. Ja sitten vaan niin se, että just niin kuin käytin äsken tuossa, ja sitä paljon meiltä kysytään, ja mun mielestä siihen ei ole kuitenkaan oikea eikä väärää, että... Kaikki tekee niin kuin haluaa, mutta jonkinnäköisiä neuvoja ollaan nyt tässä annettu. Niin. Kyllä, kyllä. Just näin, just näin. No se, että vielä pitää sanoa, että käyttäkää ekana ne kaikki tutut. Kyllä. <laughs> ne, ne, niinku se, se, on, se on se viimeisin, että et käyttäkää ne kaikki teidän vanhat suhteet. On se sitten, sä oot ajanut rekkaa ja sä käyt siinä K-Market Suvilahdessa aina. Niin käytä se, että sä tunnet sen kauppia ja pyydä siltä viikonlopun ruuat. Kyllä. Just näin. Hei, kun sä aloitit ajaa uran, niin, niin oliko, oliko, sellaisia epäilijöitä, että pystyt sä ajamaan ja... No M itse asiassa, oli? joo, siis hyvä, hyvä kysymys ja semmoinen niin, että... Koska meikäläisellä oli niitä ja paljon. On niitä vieläkin, mutta, mutta, siitä tuli mieleen, että oliko sulla niitä? Joo, itse asiassa niin totta kai niitä on ollut. Mähän on semmoinen, että mä pystyn ottaa aika paljon kritiikkiä vastaan ja tietenkin joskus se tuntuu tuota niin ja joskus se ruokki, että mä haluan tehdä vielä kovempaa tätä hommaa ja näin niin, mutta on, on ollut niin kuin, nimenomaan niitä kuitenkin silloin alakus, että varsinkin niin tämä on niin tämä rahahomma, missä, mikä on, niin kuin, se on meillä koko ajan, se on oikeastaan joka päivä se on meillä esillä, kaikki mitä me tehdään siitä, niin ainakin mulla se on tuo raha on tosi niin kuin, tiukilla, ja sitten, että joutuu budjetoitteen tosi paljon. Niin sitähän tuli alakuussa, että sä ajat sun tuota, niin veljen rahat ja sä ajat kaikkien rahat ja yli sillä, että sä ajat varmasti jollakin hirveällä luottokorteilla tai jotakin tämmöistä. Sitä tuli aika paljon silloin alakuussa varsinkin. Joo. Ja sitten sitä, että mitä sä saat tuossa, että miksi sä teet tuota. Ja sitten tuli tämä tiekko, kun aloitettiin meidän YouTube-homma niin sitten siitäkin tiedätkö, että, no, että mi mitä järkiä tuossa nyt tuo ihtiä esille ja kaikkia muuta. on sitä, niin kuin, sitä on aina ja siis se on ollut mahtavaa se sitten siinä, että nyt kun on niin kuin, päässyt eteeneen tässä, niin, niin sillä lailla vähän sen näyttää suoraan persettä niille, että tiedätkö, että se näköjään toimi, se, toimi se homma, että ollaan saatu pyöritettyä tämä tähän malliin. Mutta se on niinkö, kaikki, jos kuuntelee täällä näin, niin kyllä joka ikisen kommentin mä luen YouTubesta, joka ikisen Instagramista. Ja näin, että onhan niitä sitten semmosia, jotka haukkuu tai tämmöisiä, mutta ei, ei, ei kärsi päästään liian paljon haaleet. Sulla, <coughs> Mä muistelen, että joskus sä oot jopa ottanut sitä vähän aiheeksi. Sulle taisi tulla jossain vaiheessa aika paljon YouTube on tullut. Niinkö, muistaakseni oli justi siitä, että sä et ruua siellä tai jotakin tämmöistä näin. Joo, niin. joo, tosi paljon. Nykyään vähän vähemmän on tullut, mutta jossain välissä se oli jollain oikea työ, että ilmoittaa siitä aina ja ihmetellä, että, että kuinka voi ajaa kilpaa, vaikka ei itse ruvaa yhtään. Kyllä, ja se on vähän sama niin kuin just se, että, sä, että, onhan se helppoa, että sä nyt sponssien rahoilla ajat tai näin. On, on, no, no, kyllä. Mutta ei, se ei ole, kyllä missään, se ei missään, nimessä, se ei ole helppoa mikään, ja että kyllä me, me koitetaan niin kuin just sinä, sinä, minä ja moni muu kuski tuolla, niin ihan oikeasti tehdään tätä niin täysillä, jää sydämestä ja annetaan kaikki tälle, niin kyllähän se vähän siinä vaiheessa aina tuntuu sitten, että kun joku sanoo, että tuon paskaa tuohon, pitäisikö sun tehdä jotakin järkevää, niin sitten tiedätkö, se on vähän niin kuin sillä, että heitettäisiin lasilla päähän, että se, miksi, se... miksi teet tuota, että ei se niin mukavalta, tai tietenkään tunnu, ja on, mutta toisaalta taas se ruokkiikin sitten. Niin, siis ennen, ennen ne meni jotenkin vähän syvemmälle. Mutta nykyään niinku vituttaa vaan enemmän, kun joku heittää tuollaisia niinku juttuja. Ne ei jotenkin, ne ei satuta sillä lailla, mutta se niinku, enemmän se on se, että eikö toi vittu, nyt on pakko vaan kirjoilla, sori, niin, niin eikö toi vittu tajua, että paljonko tässä tehdään taustalla työtä sen muunkin ohella, että se auto, ruuv auto ruuvata. Että niin mua oikein, oikein niinku, nyt mä sanoin, että harmittava. Mitä kolmatta kirosanaa sanot tää? Että et, ei ymmärretä sitä kokonaisuutta. Kyllä, ja justi se, että me soitellaan tai että me ollaan hyviä ystäviä. Se on mahtavaa tässä piirissä. Mm. Vihinkin hommassa, että pystyy olemaan. Mäkin soittelen monen kanssa ja puhutaan niin sitä ei tosiaan niin kuin moni tiedä sitä, että paljonko täällä takana oikeasti on, että vaikka se näyttää, tulee välistä, että tehkää enemmän videoita, tehkää tätä, niin voi vitsi, sitä, on sitä hommaa niin paljon koko ajan. ja sitten just niin kuin nyt vaikka tänä vuonna on nähnyt mulla paljon sen, että mun on pitänyt tilata osia, on perämurikkaa, on jotakin muuta osaa, niin siis toimitusvaikeuksia ja tämmöistä niiden selvittelyä ja kaikkia muuta, ja sitten tiedätkö, sulla on lippistilaus, vaatetilaus, verkkokauppa, sitten se pitäisi jollekin viedä eteenpäin sitä. Niin kyllä meilläkin on monesti sillä, että mä paljon värkkään kyllä yhtä aikaa, mutta joskus on mullekin sillä että pojat värkkää ja mä en, mm. että niin tulee vaan niitä, pakko että tehdä. pakko tehdä muuta, mutta tämä kyllä ottaa tosi paljon aikaa, ja ei sitä tuolla YouTubesta, niin ei sitä kaikki näe sitä. Se on vaan todella, todella pieni promille osa siitä, mitä oikeasti tehdään, niin näkyy tuonne YouTubeen. Joo, sen takia mä oon itse halunnut tehdä juuri niitä välillä näitä My Day videoita tai sitten Facebookissa, Instagramissa kertoa, että mitä myöskin siellä taustalla tehdään, että sun pitäisi tehdä sellainen video myöskin, <laughs> niin, me siihen ei tarvitse laittaa, että loppu niin. <laughs> mutta, mutta kaikesta, mikä, mikä liittyy siihen, mitä taustalla tehdään, koska se, se on et kun pojat ruuvaa meillä esimerkiksi tallilla, niin, niin no sä sen tiedät, että sit siellä pyöritetään just ne verkkokauppatilaukset, sitten tilataan uutta, suunnitellaan uutta, hoidetaan yhteistyökumppaneita, hoidetaan jotain, ideoidaan YouTubea tai tehdään somea tai maksetaan veroja tai ihan, ihan törkeästi siellä tapahtuu koko ajan taustalla. Ja sitten vielä sekin, että me ollaan kuitenkin ihan, meillä on perhe kautta pari ja näin, niin kyllä sillekin pitää sitä aikaa koittaa antaa, että Koko aikaa ei voi olla vaan pois, vaikka välistä se tuntuu, että on <laughs> ja, hyvin ja, ja, pois. Joku, joku mulle sanoikin, että no niin, siellä sä vaan oot Kanarian ja pojat ruuvaa mä, sanoin, että mä en oo poikia kieltänyt lähtemästä Kanariansaarille saarille. Että saa lähteä, jos haluaa. Mutta se oli hyvä esimerkki. Joo, näin, on lähetään, lähetään sit poikien kanssa joskus yhdessä Kanariasaarille. saarille. Mutta, mutta joo, joo niitä, niitä on kaikenlaisia. Mistä, mistä me, Mika, päästiin tähän äskeiseen keskusteluun? Hei, mistä me päästiin? En mä muista enää. Me oikein me, katsota, Meillä on tämmöinen lista. Me niin epäilijöistä, ei, joo, siitä päästiin. Niin, mi, siitä, että... sano, sanotaan näin, että Mikan, tämä on silleen hyvä, että me eilen soiteltiin ja pohdittiin kanssa, että mitä tässä käydään läpi. Että kun ei me haluta tai mä en halua tässä kästissä käydä läpi vuosi vuodelta, että miten ajot on mennyt. Käytiinhän me niin kuin läpi niin, kuin pääpiirteitä. Pääkir... niin pääpiirteitä. mutta että mitä 2018 Kemoralla kävi. No ei silloin varmaan ajettu Kemoralla, mutta kuitenkin, kuitenkin niin, niin me tehtiin tällainen paperi vähän niin kuin yhdessä, ja on mä rungon kirjoittanut tuolla Pasin pajalla. Niin, niin, niin. Oh, ja sitten että sekin on meillä niin haluta niin mitä itse just ajattelee tästä, ja toivottavasti pääsen joskus uudestaankin tähän vieraaksi, mutta Kyllä. Niin, just, kun meiltä kysytään niin paljon, niin kuin sulta kysytään ja multa kysytään, niin tois niitä asioita sitten, mm. että tässä video varsinkin mäkin, niin mä haluan pitää se sillä, että siinä on niinku, se on kaikille semmoinen, että pystyy katsomaan se, että siellä ei ole liian semmoista niin inside-juttua mm. tai näin, niin, niin tämä on periaatteessa semmoista hyvää, hyvää niinku siinä tuossa sitten näitä tämmösiin kysymyksiin vastauksia, niin tässä on. Ja meillähän on mun mielestä ollut täällä hyvin, mutta tässä kun rupeaa miettiä, että mitä mulla on tässä nyt keretty keskustella, niin kyllähän se on ollut melko sieltä täältä, sitä sattuu, mitä no, sattuu. On, no, mutta... joo, ei, ei tässä niinku, tässä ei olla menty minkään, minkään ainakaan tämän suunnitelman mukaan, mikä mulla on tässä ruutupaperilla. Niin on, mutta toivottavasti tuota, niin siellä on kuitenkin jaksettu, jaksettu kuunnella. meillä on vielä monta hyvää aiheita, että Meillä on tässä paljonkin. Hei, tiimin merkitys. Tiimin merkitys, eli sehän siis se on älyttömän tärkeä. Mä oon jopa itse nähnyt, mä muistan... En sano, en sano nimiä, mutta siis tuolla kisapaikoilla sillä, että sinne oikeasti osa tulee yksin tai sitten, että on niin vain isää mukana tai näin, niin se on tosi haastava. Siinä on niin monta näitä juttuja. Ihan lähdetään vaikka siitä Ja pelkästään. pakko heille nostaa hattua, että Kyllä. Joku myös harrastaa sillä lailla, että... et, et, mutta siis siinä ei varmasti sä et pysty kehittyä sillä niin, niin paljon, se, niin se, tiimi on se, joka puskee sua eteenpäin, se auttaa sua, ja se on niin siinä mukana. Että meillä on niin esimerkiksi meillä on huippu, huipputiimi, meillä on justiin ei Teijo, Matti, Ville, Viljami ja nyt on niinku Jokke on sitten niinku kuvaamassa. Ja... Mm. nyt, Sanoinko mä kaikki? En mä sano vielä kaikki. Panu, niin Panu tietenkin. jo niin, Panu on ollut nyt vähemmän, sillä tuli tuota muksusyntö, niin se ei ole. Se on nyt ollut, ei ollut tuolla ulkomailla, kyllä se nyt oli itse asiassa, eilen ne oli tässä käymässä taas, mutta niin, niin, öö, meillä on niinku huipputiimi ja me tehdään sitä sillä, että joku, että no kyllä tiimi pitää tehdä, mutta meilläkin on, niin kuin sä sanoit justiin tuonne, että sinne Kanarialle saa lähteä, niin me tehdään sillä, että ei siinä ketään pakoteta mihinkään. Mm. Ja sitten, että me tehdään sitä vähän niin kuin sillä fiiliksellä, en mä voi olettaa, että jos mulla on tiimi tai apulaisia, kun moni kysyy, että, sun pitäisi, että millä mä saan niitä siihen. Niin kyllähän se menee sillä, että sun pitää saada ystävät siihen rinnalle. Mm. Ja ne on ystäviä ne meidän tiimiläiset, koska siis, surprise! palakkaa ei saa meidän tiimiläiset. <tos> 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 ei meilläkään. <tos> <tos> että tuota, ei tässä nyt, että ei niin, rahaa ei ole sillä, että mitä pystyy käyttämään, niin ei pysty. Totta kai mä haluaisin, jos mä voisin, niin mä maksaisin joka ikiselle Jannulle, joo, joka on mukana tällä hetkellä. Tervehdys niin kuukausien... vaan Mika sponsoreille, että et yksi ottaa yhden miehen maksettavaksi ja yksi ottaa yhden. Eikö se olisi kova? <coughs> joo, se on ihan Eikä hyvä. Eikä se, jos, jos se on kärkkäinen, niin sehän on niin iso firma. Joo, joo ei, ei se kato pistää <coughs> vaikka tuo, niin, kato, eri kato toimipisteillä. Tiido, <coughs> kyllä, kyllä. Mutta <coughs> mut siis joo, niin tiimin tärkeys on älytön, koska siis sitä tehdään yhdessä ja tätä ei pysty yksin kukaan tekemään niin se on niin aivan älyttömän, älyttömän, hyvä, ja sitten se on niin kuitenkin ystävien kanssa, että on se niin ei osaa itse ajatella sitä aina, että kuin iso se apu on, tai näin, että ne on oikeasti mukana, että ei et, et sitä yksin vaan pystyisi tekemään, että et säkään niin saisi, kyllähän se loppus koko homma jos ei olisi tiimiä. Joo, ehdottomasti, ehdottomasti. Ja muistakaa sitten, että mä, mä haluan heti kiittää kaikkia tiimiläisiä, ja se on mulle itse asiassa hyvä, niin Jopa sillä laillakin voi käydä, että mulla on äh, Ville, on esimerkiksi siinä on Tevi-systeemi, siinä on Tero ja Ville, mistä tulee Tevi. Ah, niin, okay. niin, tuota, niin, hoidettiin varmaan hyvin sitten on yhteistyöt tuota, niin, Putkivirman kanssa, kun Ville lähti mukaan ja se on tuota, ollut nyt mekaanikkona sitten vielä. Että meillä se menee sillä että mekaanikot maksaa itseään sitä harrastusta. Kyllä, että, kyllä. Että, että tiimi on... Me... Niin, Sä... Niin, sano vaan. Niin, niin on, on ollut aika hauska, ja sitten on tietenkin Viljami on sitten mun KK-modulle, KK niin se on helppo. Mutta se on ö, yksi asia, mikä mahdollistaa sitten tämä ulkomailla olevistakin, että ne pystyy tekemään tietokoneella paljon hommia ja näin, niin pystyy mm. sitten lähteä mukaan sitten. On... Sama justi meilläkin, toi, toi Koivistosta nyt ei ole tullut oikein mekaanikkoa, mutta, mutta oli, oli tosiaan yhteistyökumppanina ja vieläkin, ja sitten kun tuli tämä bussiprojekti, niin niin, niin, se oikein kysy, kun oli bussiprojektia aloitettu, että koska hän pääsee tekemään. Että, et, et ja, ja, ja. hieno, hieno, koska Koivisto on mukava mieskin vielä, ja niin kuin sanoisin häntä myös ystäväksi, niin on niin ollut saa, saada se toho homma. Ei siitä välttämättä rengasvaihtajaksi kyllä, kyllä on meidän kilpatiimiin, mutta, mutta, bussiprojektissa tosi iso apu, ja sitten kun on, on tuollainen hyvä äijä, niin mikä se painaessa siellä niin kuin ihan vaikka mullakin on ollut kaiken maailman apureita siinä bussihommassa, mutta kyllä Koivisto on ollut sellainen tiimiläinen siinä niin sanotusti, että ei voi laskea, että olisi ostettu ulkopuolinen palvelu, vaan on ollut yksi meistä. Kyllä. Varmaan hänkin on kokenut sen niin, toivottavasti. Joo, kyllä se on. Ja just tuossa nuo on aina isoja tuommoisetkin, että vaikka joku käy jonkun, jotakin asiaa vaan jeesaha, niin on kaikki on tietenkin aina... Hmm. Aina aina avua eteenpäin, mutta joo, tiivi on tärkeä, siitä pitää pitää huolta, ja tosiaan ei se, niin kuin meilläkin, niin YouTube, niin ei se olisi, ei mikään tästä hommasta ei olisi mitään, jos ei olisi sitä, että kyllä se on niin kuin kaikille, kaikille tuota, niin iso kiitos, ja sitten siinä on vielä muuten sekin, että esimerkiksi vaikka tepikin, niin se kyllä potkii maa persille, mä, missä oot, että mä justiin söin, että mennään ruuaa, onneksi se tulee ruuaa. Kyllä, kyllä. Ja kaikki yhtä lailla ja kiitetään varmasti myöskin, mikä monesti unohtuu myös itse, itselläni, niin kiitos ne mekaanikkojen perheet. Kyllä, heti kun aloit puhua tuosta, niin muista sen jälkeen. Joo, kyllä, kyllä. Se on, se on tosi, tosi tota, iso asia, että siellä joillain on lapsia ja joilla on vaimoja, ja että, että sieltä tulee se, niin kuin, myöskin se ymmärrys tätä, tätä hommaa kohtaan. Ei ne välttämättä kyllä ihan aina ymmärrä, mutta teilläkin on esimerkiksi ollut jonku, jonkun, jonkun tyttöystävä ollut myymässä paitoja. Onko Villen tyttöystävä vai kenen? Joku, Eikö joku se on serkku, Hanna? Ai, mä, no en mä tiedä kenen, kenen naisia. se jonkun tyttöystävä olla. Itse asiassa ei ole tällä hetkellä varmasti, mutta siis tuota, on siis ollut mukana, että kyllähän siellä on niin kaikki, kaikkien tuota, ne niin on ollut ja näin, että kyllä se niin kuin on semmoista yhdessä, alue, että kyllä me halutaankin pitää se sillä, että ei sillä sanota, että, että sinä nyt tänne saat tulla, että samalla lailla on, että vaikka Terhi sitten Villeen puolissa, se oli viime vuonna, kun tultiin tuolta Irlannista pois, niin sillä oli pussissa mukana ja sitten pääsi vähän siitä ajan Irlannista Itävaltaan ja on niin kuin kaikkia tämmöisiä. Että mm, joo, kyllä, on kyllä, kyllä. Saatu. Mutta joo, tiimi on tärkeä. Se on, se on tärkeä. No mitä tota, mennään tuohon, mulla täällä, että kuinka paljon tämä vaatii Tämä koko laji ja aikaa ja sitten stressi, fyysinen ja henkinen jaksaminen? Öö, no, öö, erittäin paljon ja tästä mun mielestä voisi olla niinku siihen, että sä oot todella monta kertaa tuonut esille sitä, että sä haluaisit niinku tehdä tätä työksesi ja mm. siinähän on niinku taustalla se ja sä oot aina sanonutkin sen, niinku sen syyn siihen suoraan, että, että sä pystyisit tekemään enemmän tätä ja sitten, että sä pystyisit niin saamaan vietyä sitä justi eteenpäin. Ja sitten se, mikä tässä on niin kuin ollut mulla varsinkin itsellä niin kuin hankala, ja mä oon sen niin kuin huomannut, että viime kesä oli mulla semmoinen herätys oikeastaan, että öö, ajettiin sitä d -Mekkiä. No, totta kai sitten niin, sä olemaan töistä pois. No, kun sieltä töistäkään, kun sä et vaan tiedä, niinkö voi olla näin pois sieltä. Sitten sä teet katso sen jälkeen niin vähän että sä et saa pankkiin tunteja. Ja sitten kun sä yrität sen viikon reissun, koot pois, niin sä teet ylitöitä, että sä saat viikon verran tuota vapaata. Sitten sä samalla rakennat iltosin autua. Sitten sä samalla teet niitä yhteistyöjuttuja, teet niitä verkkokauppaa kaikkia on mahdollista. Niin tämä on niinku itsellä varsinkin ollut niinku henkisesti niinku aika raskasta. On niinku alkanut olemaan oikeastaan, no SM-jälkeen se oikeastaan, siihen asti se meni sillä niinku aika, aika nätisti tuntuu, mutta mm. nyt on niinku varsinkin niin kuin tuntui, ja sulla että ei sitä, ei sitä tässäkään, niin ei sitä nauti läheskään kaikista niistä jutuista, ja tämä on ollut niinku siis raskasta, ja välistä on niinku, tosi monestikin miettiä sitä, että mikä järki tässä on, että on sullakin varmasti sä mietit, että voisiko tätä tehdä jotenkin helpommin tai näin, mutta aina siltä tulee sitten tietenkin takaa se, että ei, että kyllä tämä pitää painaa, mutta siis on niinkö enimmäkseen nimenomaan ö, henkisesti tämä on mun mielestä raskasta, ja se tekee sitten raskasta on sen takia, kun tässä on tuo raha, mikä on semmoinen niin tosi paha, niin se tekee sitten niin henkisesti raskasta, ja sitten onhan se fyysisesti, kun tulee niitä kuuden tunnin yöunia, ja sitten ollaan taas sen jälkeen tehdään ja iltaa asti ja näin, niin, niin ö, on raskasta, ja itse asiassa tästähän pääsee nyt siihen, että mäkään en ole edes kertonut tätä oikein niin omalla YouTube-kanavalla, mutta mä oon nyt kaksi ja puoli viikkoa ollut töistä, töistä pois. Eli mulla on niin kuin nyt syksyä asti on vapaata töistä, että mä ihan jäin palkattomalle. Mä otin sinusta mallia, kun sä jäit, ne oli tuossa noin. Mä olin kuukauden, sä oot vähän kauemmin. Mä vähän Terveiset mutta... töihin, ajattelin olla kesällä varmaan kanssa poissa jonkun yhden kuukauden, mutta kyllä, joo. Mutta niin esimerkiksi nyt oli se, että kun meillä oli jutteli yhteistyökumppaneille ja sitten totta kai nekin nyt tietää sen, että sitä hommaa on paljon ja me tehdään tätä niinkö normaali päivätyön ohella, niin kuin kaikki muukin tekee. Mm. Niin, öö, nyt mä on niin ajatellut sen, että koska esimerkiksi viime kausi, niin sitä rahaa ei ole sillä, että mulla meni niin kuin, mä myin mun käyttöauto esimerkiksi, ja on myynyt pois, mä ajoin ne rahaa kaikki sinne. Mutta sulla on primadonna pihassa. Niin joo joo. <laughs> se on tuota, niin tuo auto, voisi sanoa kuin kolmeisen pakettiauto. <tototot> <totot> Aika halvalla olet saanut. <totot> no oikein okay, maksu ehkä vähän enemmän. <totot> <tot> <tot> Mutta joka tapauksessa niin just niin tämä rahahomma, että mulla on niin joka kausi, mulla menee joka ikinen penni, mitä mä saan yhteistyökumppaneilta, niin menee tähän hommaan. Mm. Ja mä oon joka vuosi vaikka jossakin vaiheessa, niin voin sanoa sen, että olisi jopa voinut jäädäkin rahaa, mutta mä oon joka vuosi vienyt sitä eteenpäin. Eli on tullut sitä telttaa, ollaan laitettu pussijuutteita, ollaan astu varaa osia tai jotain muuta. Niin, pakko sanoa tähän väliin, että sama juttu itellä. Kyllähän mä pystyisin laskemaan mun nykyiset yhteistyökumppanin rahat sillä lailla, että mä saisin jäämäänkin sieltä jotain tuhansia euroja. Mm. Mutta kyllä se on aina käytetty just siihen kehittämiseen, mistä sanoit nyt ja sanoit ennemminkin. Että kehitetään sitten jotakin telttaa tai jotain tai treenataan. Se on se yksi treenipäivä on jo puoli tonni. Kyllä. Että jättää sen välistä, niin kyllä sinne tilille jää rahaa, mutta halu kehittyä itse kuskina ja halu viedä myöskin niinku touhua isommaksi ja näyttävämmäksi, niin, niin ei sitä silloin jää. Ei sitä jää, että kyllä se on niinku ollut. Ja nyt niinku justiin mä mietin talavella sitä, että minkälaisen ratkaisun voisi tehdä sitä. Tämä ei todellakaan, siis tämä ei voi toimia kaikille. Eikä ei varmasti, näin. Ei. Että me ollaan saatu kasvatettua SOME niin aika hyvin lukemiin. Ja siis niin kuin, se on omalla, omalla meidän tyylle. Meillä on millään tavalla, mun mielestä, ei olla mitenkään erikoisia eikä mikään, mutta me ollaan vaan painettu sitä menee koko ajan. Ja sitten niin kuin, mä mietin sitä, että millä mä voisin saada sen niin kuin, välisumman, mitä mä olen joutunut laittaa sitä omaa rahaa siihen. Eli nyt jos ajatellaan, että mun piti miettiä viime kauan jälkeen semmoista tilannetta, että mulla oli niin paljon omaa rahaa, että nyt kauelle 2023, niin mulla ei ole sitä rahaa. Mä en pysty ajan tätä kautta, ellei mä teen jotain muutosta. Mm. No mä rupesin miettimään sitä viime kesää, että mä tein koko ajan älyttömästi ylitöitä töissä. Tiedätkö, mä tein niiden yhteistyökumppaneiden kanssa ja kaikki, ja sitten piti olla kotona ja kaikki. Mulla loppu aika yksinkertaisesti kesken. Ja mä en palakka töistä sitä, sitä valitettavasti pysty sitä Hieroista sitä, tai hoitaan sitä, niin sitä välirahaa, mikä mun on sitä saa. Ja, mm. Niin mä tein, laitoin ihteeni niin sanotusti vielä vähän syvemmälle kuseen, ja tuota, sitten meinasin, että mä kokeilen keskittyä enemmän näihin yhteistyöiden tekemiseen. Eli se on niin helpompi mun mielestä saajassa se siitä se väliraha sillä, että mä oikeasti keskityn tuohon someen tosi paljon ja näihin yhteistyöjuttuihin ja koitan sieltä kerätä sen välirahan, ja koitan myös sitten itse asiassa saa ihtele sen verran rahaa, että mä pystyn sen lainanlyhennyksen maksaa. Mm. Eli ei ole, että ei kukaan ei varmasti pääse rikastu ja sama tilanne on, että kaikki käytetään sitten mitä on niin kehittämiseen ja näin, mutta itsellä on nyt se tilanne, että on tosiaan reilu puoli vuotta nyt pois töistä ja koitetaan saada tämä kehitettyä sillä että tätä pystyisi niin kuin tekemään, että olisi aina se, että pystyisi koko vuoden pois. Mutta siis niin Haapamäen Henkkahan muistaakseni, milloin se jäi muuten pois? Se oli sulla. Se oli mulla tossa on vieraana, joo. No se oli, oli ollut kuitenkin vuodenpäivä tai ainakin sa, oli ollut ja sanotaan sitten. Sanotaan näin, että puolitoista vuotta ehkä on ollut tähän mennessä, joo. Ja sitten tuota, niin, se oli silläkin toiminut varmasti sillä, että se pystyy tekemään sitä. Niin sitten mä mietin, että no miksi, miksi minä en pystyisi tekemään sitä, että kuitenkin halus haastaa ihtiä, niin Nyt on tämmöinen tilanne ja mä koitan saada sen rahamäärän. Hoidettua sitten näillä someyhteistöillä ja tämmöisillä. Mm. Ja todellakaan se ei ole ainakaan niin kuin, sov, niin kuin vielä enemmän tämä niin kuin, on nyt ainakin vain näin alkuisen niin stressaavaa sen takia, että se pitää oikeasti, että se ei tuu se, että niin yksikään yhteistyö vielä tässäkään vaiheessa ei tuu sillä, että mulle soitetaan, että tuossa olisi kolme tonnia, että otako. Mm. Ei. Et ei. Se, se vaatii paljon, paljon ja tehdään niin nykyään näitä yhteistyötä. on. semmoinen mulla on tosiaan tilanne ja mä koitan nyt katsoa tämä, että mulla on ihan työsopimus vielä tuulimyllyjen parissa jatkuu tuota hommat. Sitä oli muuten mulle joku laittu kysymyksenkin, että mitä teen työkseni, niin olen ollut nyt kuusi, 2016 aloitin niin, niin, tuulimyllyjä huollon. Mm. Se, on, se on minun työ. Sehän unohtuu, mutta kyllä. Joo. <tii> ne, ne, ne. Käytimme kärkkäiseen asti. Su niin oli se. Me... <tii> pompattiin pois niin, Mutta me aj ajateltiin mikä että kyllähän kaikki on sen verran mika seurannut, että tietää, että Mikalla on korkean paikan kammo ja hän tuulimyllyjä huoltaa. Kyllä, joo. <tii> se, sehän meni sillä lailla oikeastikin. Kyllä, mutta... kyllä. Just näin se oli. Se, vaikka se kuulosti vitsiltä, niin se ei, siellä, ollut vitsi. se, se ei ollut vitsi. On siellä korkean paikan kammo mutta tosiaan niin, joo, mitä me, meillä oli tuohon sekin. No keneksi. driftingistä ammatti sulla on niin, suunnitelmissa. Ja... se, se oli nimenomaan se, että öö, mä koitan nyt sitä niin kuin tehdä tämä puoli vuotta tässä ja mä keskityn siihen kaikkeen, mitä tämä on. Että se ei todellakaan ole helppua, ja voi olla, että tässä tuota, niin heinäkuussa mennään takaisin töihin ja sanotaan, että pääsiskin tänne, että ei, ei tämä ottanut, mutta <hysy> mä oon miettinyt se sillä lailla, että jos mä en nyt sitä kokeile, niin mua joskus sitten harmittaa, että kyllä. mun mielestä nyt mulla on niinku hyvä tilaisuus siihen sillä tavalla, että me ollaan päästy nyt sinne d ja meillä on nyt se iso juttu on meneillään, ja nyt mä tarviin itse sitä rahaa ja kaikkia muuta, nyt mä niin kokeilen sen. Kyllä. Ja, ja, ja. Nyt ja kyllä. se mahtava, tiedätkö, joku, mit, hei, sanopa mulle muuten, mitä kirjoitetaan sitten, kun jossakin vaiheessa kysyt, mikä sun ammatti on, mikä mä oon, mikä nythän nyt on huoltoteknikko vai mikä tuli Niin, niin en, ko, koska en mä niin kuin, eihän se ole drifting-kuski. Jos, niin, niin, jos Kalle jos Kalle on rallikuljettaja. Niin silloin ihan joku sanoi että me ollaan drifting kuljettaja Tai siis ollaan me drifting kuljettaja nyt jo, mutta ei se ammatti ole. Kyllähän se on joku sama kuin Niko Saarisella, eli joku sosiaalisen median huora. Sanoinko mä sen noin päästi? No, mut, mut niinhän me ollaan. Niin, kyllä. Kyllä, ky ky kyllähän tää on ihan oikeasti vaan sellaista. Joo, just niin, niin On sanoit. se juuri. Siis tää on niinku, että jos, jos me tuossa puhuttiin yhteistöistä ja kaikesta, niin se on juuri sitä itseään. Kyllä. Mutta joo, no sä voit... ammattilainen. Niin, media-alan ammattilainen. Niin, media sitten joku ajattelee, että toi kaveri kävi media kun ei silloin ollut mitään muuta tekemistä ysiluokan jälkeen. <laughs> mutta joku sellainen. Niin jo, mutta joo. Seka, sekatyömies Oy. Kyllä, justiin semmoinen. Joo, kyllähän se auttaa sitten sua niinku keskittymään siihen kilpailuunkin ja kaikkeen. Joo. Että et kun sä... Sä, sä, et ole nyt siellä päivätöissä, vaan sä keskityt, että sä pystyt miettimään tässä, että no niin, noi pitää olla mukana, tuolla lailla toimenee, tuolla toi vaikka siellä on se stressi tietenkin koko ajan taustalla siitä palkasta, mutta sä pystyt keskittymään siihen kilpailemiseenkin ihan eri lailla. Joo, ja tästä mä halusinkin, se on varmaan tulossa myöhemmin siellä, mutta käydään nyt läpi se, eli tämä demek mikä on, niin kuin, jos nyt ei ole, siitä paljon puhutaan, niin sehän on niin Euroopan mestaruussarja niin driftingille ja voisi... Kyllä maailman kovin sarja, eikö se nyt niin ole? No näinhän sitä ja... kaikki ihan meitäkin kovemmat kaverit heiluttaa. Niin, niin, niin. <laughs> Faktahan on se, että tällä hetkellä mä en ole pystynyt, jo niin jos ajatellaan vaikka mi viime vuotta, niin ei, ei pysty haastaa kärkikuskeja. Mm. Eli siellähän on ne ensimmäiset, sanotaanko vaikka 10-15 kuskia, niin kyllä ne on enemmän vähemmän ammattilaisia siinä hommassa. Eli ei siellä paineta tiekö niin koko aikaa sitä työtä menee sitten niin kuin, ja keskitytään paljon enemmän siihen, niin kuin nyt siihen niin kuin autoiluun siinä. Eli ei ne niin sitä osa on tietenkin ja osa ei. Mutta niin nyt mulla on niin se kun tuo kävi kahtoon, tuo ensimmäinen kisa, monikin oli varmasti, ja on niin sitä, että no miksi se meni sinne, eihän se edes pärjännyt sinne. Ja mä katso, siellä on kova taso, ja siellä pitää olla, <hysy> siis sinne, sinne ei auta lähteä sillä lailla. Jos sä haluat voittaa, tai olla siellä lakintapallilla, niin tilanne on se, että sun pitää antaa 110 prosenttia siihen hommaan, ja sun on, niinku, että sä pystyt olemaan niinku perustöissä siinä, että sä pystyt täysin keskittyä. Tietenkin on jonkunlaisia poikkeustapauksia, mutta esimerkiksi mulla niin mä väitän sen, että jos mä saan nukuttua hyvin, mä syön järkevästi ja mä saan sen mun pääkopan ja kaiken tieksään niin tämän kaluston, yhteistyö kaikki, että mä saan ne, niin tietää, että mulla on kaikki niin kuin, hyvässä linjassa ja kaikki on, niin kuin, miksi sitä on Feng Shui eikä mikään tiedätkö, semmoinen, joku, että se on niin kuin kaikki kyllä on. hyvä Feng Shui. Niin, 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 Se on ihan eri. Ja nyt esimerkiksi siihen, mitä mä oon niin päättänyt, niin mä oon reenannut tätä simulaattoria aika paljon ja ajanut justiin näitä d kisoja Me ollaan käyty autua, mä oon tosi paljon nyt miettinyt ja ollaan lähdetty enemmän niin siihen, että mitä pitää säätää. Mä oon itse asiassa syksyllä aloitin koiran kanssa vähän juokseen ja sitten nyt on kulkenut salilla ja siis koittanut saada niin kuin, vähän niin fyysisenkin puoleen hyvähän kuntoon ja sitten mä oon nyt muuttanut sitten niin mun nukkumisen sillä, että mä nukun sen kahdeksan tuntia ja koitan nukkua yössä, kun mulla oli ennen ennen yksi asia oli niin se siinä, että kun teki niin vielä, että perus, perustöissä, niin mä en mennä maltaa ikinä mennä nukkuun. Siis ajatellaan semmoinen tilanne, että mulla on, mä oli 11 aikaa illalla valmis menee sänkyyn, nukkuun. Mutta kun se oli sitten niin se viimeinen hetki siinä ennen, ennen kuin mun piti herätä sinne töihin ja sitten mulla on työt ja sitten alkaa taas se tosi raskas päivä. Se oli niin aina semmoinen niin se viimeinen puoli tuntia sitten, kun koko niin vuorokaudesta oli vähän niin hengähtämistä. ei mennyt malttaa laittaa nukkuun. Niin nyt on sitten esimerkiksi sillä että et, et, niin mä oon mennyt paljon helpommin, mä nykyään maltan mennä nukkua, kun mä saan aamulla ruveta tekemään sitä omaa juttua. Niin se on ollut niin, tosi mahtavaa nyt. Ja nyt mulla on ollut niin, huomannut heti, niin kaikki, kun on nukkunut hyvin, niin pystynyt keskittymään noihin asioihin. Ja ei ole niin paljon stressiäkään, vaikka pitäisi olla stressiä, ja pussikin on rikki tällä hetkellä ja kaikkia tämmöistä mm, juttuja. Mutta siis, niin, että mä oon koettanut saada henkistä ja fyysistä puolta kuntoon ja sitten myös tätä koko autojuttua ja kaikkia näitä kuntoon tässä, että pärjättä sillä DMEKissä. Koska mun öö, haave on ollut, että mä teen tätä työkseen ja sitten toinen haave on se, että mä haluan myös pärjätä tässä. Ja jos mä haluan pärjätä, niin mun pitää kyllä antaa sille niin ihan kaikki. Työkseen mä en vielä voi sanoa, että mä tätä teen, koska siis mä en ole vielä, vielä ei ole niin sillä sillä mallilla, että mä pystyisin niin tekemään, ja mulla on vielä kesäkin on tosi auki, että kyllä tässä niin kaikki on mahdollista, viime kausi just näytti se, että tämäkin on vielä sillä että kaikkia ei voi budjetoida, esimerkiksi viime vuosi, niin mulla meni niin yksittäisiä kilpailuja, niin mulla saattoi mennä niin osia rikki sillä että mulla meni niin 7000 euroa tiedäkö, niin yhdessä kisassa ekstraa, mm. joka on siis niin kuin vuosipudjetissa, niin kuin puhutaan, niin kuin, että se on todella, todella merkittävä osa, mm. niin se, että mulla meni vaikka vetaarit rikkissä, no sä et vai voi vetarit maksaa, ne maksaa 2150, muistaakseni. Ne Kyllä, joo, sen verran. Niin, niin. katkasin ne, mulla meni vetarit, mä johdin tilaa semmoset, sitten mulla meni vaihelaatikko, sitten mulla meni muutama moottori, ja tämmöisen siis tosi isoja takapakkeja, Iso, niin, niin. niin se pitäisi saada se kaikki sillä sovittua itsellä, että sitä olisi sitä fyrkkaa, kun sitä tarvii, ja nyt mä en sen takia, mä sanoin sen tähän, että mä en tiedä sen takia, että pystynkö mä tekemään tätä työksi ja onko mä vielä sinne että saanko mä, että jos mulla tulee tosi tosi huono tuuri, niin mulla voi mennä niin paljon sitä rahaa tuohon autoon, mm. että sitä ei vaan niin pysty mm. sitten että kyllä joutuu mennä takaisin töihin, että joutuu vaan sitten vielä kärsii, kärsii sitä ja sitten ottaa sitä tuloksesta pois. Että kaikki se on niin kuin nuo jutut, niin kuin heijastuu monesti sinne niin kuin tulokseen, että ajatellaan sullakin vaikka viime kesänä, sulla oli tosi niin kuin raskasta, ja sulla oli paljon kaikkia juttuja, ja sitten, tiedätkö, jos sulla tuli tuo panda-brändäys ja tämmöiset mm. jutut, niin se, siis oothan sä puhunut itsekin sitten, mutta se varmasti näkyy niin kuin rajalle paljon. Näkyy, näkyy se, kyllä. Ihan, se on vaan fakta. Kyllä. Koko, koko ajan stressaa, niin kuin, kun sä brändäät brändäät uudestaan koko homman, niin sitten sitä miettii siinä kisapäivän aikanakin, että no onhan siinä nyt te kaikki ja katot, että kun tietää, että nyt menee paita ja nyt menee sitä ja tätä, niin pelkästään se kisapäivänä niin kun sä, sä, katot niin kuin näin, 180 astetta joka suuntaan, kun pitäisi katsoa käytännössä näin ja ajaa kilpaa. Kyllä. Että et se justi ja toinen, toinen, kun justi puhuttiin sitä tiimistä, niin, niin sitten mä mietin koko ajan, että no onhan pojat syönyt ja kaikkea. Niin nyt mä sanoin syksyllä, että vittu, te olette aikuisia miehiä, että jos ette te osaa syödä, niin sitten te olette syömättä, mutta ette ette ala kiukuttelemaan. <totilut> että et justi tällaisesta niin kuin olla, ollaan puhuttu paljon, että, että nyt SM-sarjassa esimerkiksi ja FPD-kisoissa on aika lailla sama aikataulu. Että se ruoka, minkä Veera tai joku poike tyttöystävistä tekee, niin se on tossa. Ja sitten se on niin kuin siinä silloin munkaan ei tarvi miettiä. Ja onhan meillä aina leipää ja meillä on kaikkea kaapissa ja pojat osaa käydä itse hakemassa Turussakin ne kevätkäärylle, kun heille tuli nälkä tai he hiukoivat niitä tai muuta. Mutta itsellä on se, että sä katot niiden perään jopa, jo jota sun ei pitäisi kilpakuskina tehdä. Mm. Mutta, mutta, minkäs teet, kun ei ajeta ammattilaistalleissa, että vois vaan ajaa. Ei, joo ja se on meilläkin, tai siis niin sulla varsinkin kanssa tuossa, että siis Sä teet sitä niin kuin sä tekisit sitä päivätyöksiä ammatikseksi koko ajan ja saattaisi sille kaikki, mutta sä teet silti vielä sen peisikin <coughs> työvuoroa siinä. Kyllä. Niin kyllä. se käy varmasti sekä päälle, että sä et pysty niin kehittymään niin paljon mitä sä haluaisit ennen, ennen kuin sä saat laittaa 100 prosenttia tuohon hommaan. Niin kyllähän mulla pelkästään se, se niin kun, kun multa kysytään koko ajan, että miksi sä simu, että se ajaa simu ja se ajaa simu ja se ajaa simu. Niin mä en ole vieläkään keksinyt sitä aikaa mistään vaan se että mä käyn kahdeksan tuntia päivässä siellä töissä, sen jälkeen teen neljä, viisi tuntia jotakin, käyn tallilla, teen YouTube-videon tai, tai, soitan yhteistyökumppaneita tai teen jotain. Niin sitten jostain välissä pitäisi niin löytää viikossa jotain tunteja ajaa, simulaattoria. Niin ei ole löytynyt, mutta mä oon sanonut, että ensi talveksi perkille me kaivetaan se aika sitten. Et syksyllä sinä mä sanoin itteni irti päivätöistä. <laughs> niin, jo, sitten pian aikaa löytyy. <laughs> sitten alkaa löy sitten, mä ajan kahdeksan tuntia. Niin, jo. sitten sä ajat koko kesänkin se simulaattorilla, kun p ei rahaa ostaa rattaa. Niin. se <laughs> on sama mulla pelejä kuin koko ajan. <laughs> <laughs> Onneksi on nyt tilattu ne rattaat. Ja... <laughs> niin, kyllä, kyllä. <laughs> joo, joo, ja tuosta niinku keskittymisestä, niin kuin säkin sanoit, että, että et tuolla niinku Driftmasters-tasolla se taso on niin kova ja se on niin laaja, niin kuin sellaisella suorituksella, kun mäkin vedin Ruotsissa, että omasta mielestä siinä ei isoja virheitä ollut, niin sija 32 ja pisteet 70 jotakin. Suomessahan se veto olisi ollut siis 90 pistettä. Mm. Siellä vaan se, että jos miettii, että no nyt se keskikorpi sai 69 pistettä. Niin, Mitä se tuolla räpikä yhteen? Niin, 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 se, se on niin eri. Ja se myöskin, että Driftmastersissa se rata tehdään aivan erilaiseksi. Esimerkiksi se Ruotsi niin sehän olisi ollut paljon loogisempi ajaa se eka ulko ja sit ulos ja tietääks näin. Niin kuin ruotsalaiset oli sitä ajanut, kun mentiin sinne, niin siellä oli ne ajolinjat, kun ne mm. oli treenailu jotain. Niin se oli aivan päinvastainen se ajolinja. Se oli aivan niin kuin pff, vedät ihan eri lailla. Niin, niin, kyllä ne niin kuin, se on haastava kokonaisuus myöskin, niin kuin pelkästään ne radatkin siellä. On, on nimenomaan. Ja sitten että siinäkin oli niin kuin se, että se on aivan erilaista kaikki tuo. ja Tuo Ruotsi oli hyvä esimerkki, niin kuin, että siinäkin piti ajaa niin eri tyylillä, Sun piti periaatteessa niin kuin, mennä tosiaikaisten kaasulle ja tehdä semmoinen, että se ei niin kuin, halunnut niin kuin, luontevasti mennä ei, sitä. Ei, ei. Niin siellä pitää oikeasti niin kuin, miettiä se ja reenata sitä ja kaikkia, että se pitää olla 110 prosenttia siinä se keskittyminen siihen hommaan. Niin ja se justiinsa, että et, no mä oon saanut siitä paljon paskaa niskaa, kun mä oon sanonut, että Suomessa voi vaan vähän ajaa sinne päin ja pystyy ajaa 80. Mm. Mutta ihan oikeasti siellä Ruotsissa joudut joka vetoon jumalauta lähtemään ihan niin kuin niinku keskittymään ja nyt mun on pakko parantaa. Tota mun on pakko parantaa, koska, koska muuten ne pisteet olisi ollut 40-50. Mm. Se, niinku, se, se vaatimustasohan siellä on ihan hirveä. Oh, on. Joo ja nyt se on niin sitten, että sä pysyt vielä siellä, niin kuin nyt se, mikä mulla oli, että jos mä en pystyisi keskittymään tähän niin paljon, niin tiedätkö mä en olisi kaksi neljä kauheilla Se Voi olla tälläkin hetkelläkään, ei, ei, jos osaa sanoa. Jos menee oikein huonosti, niin viime vuonna oli 63 kappaletta koko kauheksi sarjaa ilmoittautuneita kuskeja, tai ei puhuta ilmoittautuneista, pääsen, sinne ei olekaan päässyt siihen. Kyllä, just näin. Ja nyt tiputettiin kuskimäärä 50 kuljettajaan. Eli viime vuonna, joka oli 63 kuskia, niistä sai heti 13 potkut. Sitten tietenkin sinne vaihdetaan niitä kuljettajia sillä, että sinne pääsee niitä uusia vielä tulee. Mm. Niin ajatellaan, niin sieltä olisi saanut varmaan 20-25 viime vuonna niin koko sarjan ajaneita kuskeja on saanut kenkää siellä. Niin, no, siellä pitää oikeasti pärjätä niin tosi hyvin, että sä edes pääset sinne ajaa. Ja semmoinen faktietona, niin faktatietona, niin yli 120 kuskia sitoutuneesti oli hakenut ainakin jo jossakin vaiheessa koko kauan ajavaksi kuskiksi. Eli sitten, että sinne otetaan villitkortit lisäksi, mitä tulee kesäaikana. Varmasti Suomenkin kisahan, niin villikorttihakemuksia tulee olemaan niin siis Suomesta pelkästään 20. Niin, on no, Suomesta pelkästään 20, kyllä. Että se, siis kyllä. Niin, sinne, niinku, sinne, on niin paljon sitä pyrkyä, että joku miettii, että, että no, miten se tuonne niin e niin sinne ei vaan niinku, tiekkö, että ilimuta, että no, niin että mä ilmoitan, että mä jotain ja sinne pitää päästä. Kyllä. Ja se on niinku, varmasti moni ihmetteli sitä, että miten vaikka säkin pääsit niinku, kahteen villikorttikisaan mm. sinne, mutta sitten, että sä oot pystynyt näyttämään aikaisemmin, että miten sä pystyt ajaa ja osaa nekin seurata ja sitten ne näkee tuolla niinku, markkina-arvoa sillä. Niin, niin. Kyllä, kyllähän varmaan se, niin kuin se, että kuinka ajo siellä ja oli siellä Ruotsissa, niin, niin sehän ratkaisi sen, että ne haluaa latvia. Mm. Kyllähän se niin kuin varmasti, ne katsoi, että on no, ajoit kolme kakkoseen ja, ja ajoit, ne seuraa koko päivän sua, että saajat, sä ajat, miten sä käyttäydyt, miten sä oot missäkin ja miltä se näyttää. Niin, niin se kaikki varmasti vaikutti siihen, että pääsi ajaa sinne latviankin. Kyllä ne, varmasti kyllä. oli niin sieltä maista ja Suomestakin oli nyrpiä kaveria, että miksi oh. tuo pääsi sinne Ky ja miksi mä en päässyt sinne. Kyllä, kyllä, sitä, on, sitä on kuule kuultu. Ja se on harmi, että sieltä jotkut jäi pois, että et kyllä sinne olisi pitänyt päästä, päästä, Suomesta vielä sinne Latvian osakilpailuun Hasti ja Koskiniemi. Ehdottomasti olisi pitänyt olla, olla viivalla. Ihmettelen vieläkin, ettei, ettei heitä sinne otettu, mutta, mutta, se on ollut ja mennyttä ja, ja, ja Tänä vuonna pojat hakee varmaan uudesta. Kyllä, joo, ja toivotaan, että pääsee. Kyllä, kyllä. Mutta joo, hei, driftingistä sä oot nyt hypännyt pois töistä, ja se me ollaan käyty läpi, ja ollaan vähän kisaa, ja kaikkien yhteistyöiden tarkoituksia. Mennään lajin kehitykseen. Ei ole vasta kuin kaksi tuntia höpötelty, niin, niin, niin käydään, käydään viimeisiä. Laji on kehittynyt todella paljon meidän aikana. Me aloitettiin 2016 ajamaan, ja aloitettiin ja kapeilla renkailla ja, ja, kaikkea. Nyt ajetaan, sä ajat 285 ekstremellä, Joo. mä ajan 265 Hinnat nousee koko ajan. Mitä, mitä, mieltä sä oot noista pro luokkeen kuluista? Poskettomihin. Niin, poskettomihin. Py, pitäisikö niitä pyrkiä jollain lailla saamaan pois ja pienemmäksi ja mitenkään? <tosan> Ö, eli puhutaanko nyt sm SM No puhutaan, puhutaan SM-stä nyt. Pitäisi saada mun mielestä sitä, sitä pois, niin kuluja pitäisi saada pienemmäksi. Jos sanotaan näin, että mä en osaa tällä hetkellä, mä en osaa sanoa, että mikä se on se oikea ratkaisu siihen välttämättä. Että, <tosan> niin, mä, mä tiedän, mä heitin sulle vähän ikävän kysymyksen, koska en minäkään tiedä. <tosan> että niin kuin nyt esimerkiksi todennäköisesti hän Demekkiin tulee tai on niin tulossa rengas säännös, säännös 24 kauelle. Ja mm. se julkaistaan, julkaistaa jossain vaiheessa, mutta se niin kuin, tuo, tällä hetkellä tuo älytön pito, mikä autoissa on, niin se nostaa kuluja tosi paljon, että meillä pitää olla autossa 7 800 hevosvoimaa vähintään. Meillä pitää olla voimaa siitä semmoiset, että se kestää ydinpommi. Mm. Silti se ei kestä kytkinpommi. Niin, <laughs> niin <kyllä. laughs> Mut, tuota, Siis niin sitä, pitäisi, saa, niin kuin sitä rengashommaa pitäisi miettiä, että mä en ole sitä osannut sanoa, että mikä se oikea ratkaisu on, koska sitten jos siitä tehdään jotakin rajoituksia siihen, niin sitten se hankaloittaa sitä renkaa saamista. Nyt ajatellaan, että niitä renkaita kun niitä ostetaan, niin se on just niin, että kun sä ostat vaikka extreme tai näin, niin jos sulla onkin joku tietty vaan, että sä saat ostaa nyt vaikka jotakin joko hamaa vaan, hmm. niin sitten siellä on monopoliasema ja todennäköisesti se rengas voi vähintään yhtä kalliskin sitten siinä. Sehän siinä just jonkun monesti on puhuttu, että olisiko, olisiko yksi rengas sääntö. Mun mielestä olisi hyvä idea, mutta mitäkä se toteutetaan, se on tosi vaikea sanoa, ettei se hinta lähde nousemaan. Öö, sitten tullaan myös siihen jollain lailla, että ei välttämättä vielä ongelma, mutta yhteistyökumppanit kuitenkin, kun meillä on niitä, niin, niin sä voit saada jostain jotain rengasta. Kyllä. Ehkä tulevaisuudessa vielä enemmänkin voit saada jostain jotain kilpailukykyistä rengasta. Ja jos se linjataan pois, että sä et saa vaikka tuolla tojolla ja vaan sun pitää ajaa ekstremeillä tai jotain, niin ei se toimi silloinkaan. Et ja, ja sitten toinen, mitä niin kuin on Suomessakin mietitty ja oli lajipäivillä keskustelussa, että rengasrajoitus. Rajoitetaan renkaita. Mutta ei me todellakaan voida rajoittaa renkaita, jos ei Eurooppa sitä rajoita, koska kyllähän meidän SM-sarjan pitää palvella sitä, että sieltä kärjessä voit lähteä sitten Eurooppaan. Koska et sä pääse sinne, että jos sä meet, jos sä opettelet niinkö justiin äh, ajaahan ajahan jollakin liukkalla renkalla tai näin, niin siinä vaiheessa, kun sulle lyö se 285 S4 Extreme sinne alle, niin eihän sitä tule yhden mitään, että sä saa yhtään eheää vetua Ei. Se on pakko olla se, mennä se linjaus pitää olla sama kuin Euroopassa. Ja sen takia se onkin tällä hetkellä hankala, että mikä se voi olla se, millä saadaan kuluja pois. Että mun mielestä, niin kuin, vaikka puhutaan, ne on pieniä kuluja tässä lajissa, nämä, niin mitkä liittyy esimerkiksi ilmoittautumisiin ja tämmöisiin, ja sitten mm. niin raha ja tämmöisiä näin, niin tällä hetkellä tämä laji on niin nousussa, että miksi tänne ei saada niin kuin, sitten niin kuin, tuon sarjan kautta ja tämmöisiä, niin... niin Yhteistä siis niin saa niille kuskeille sitä rahaa periaatteessa, eli siellä jaetaan vaikka palakintorahaa tai tämmöistä, mm. niin se olisi ainakin mun mielestä niin yksi. Totta kai se ei palaa vielä nyt kaikki, ei, mutta kun ei. tässä maailmassa ei vaan aina joku jollakin, <laughs> <laughs> tämä ei ole vain, että yhteen suuntaan niin toiseen pyllistä. Juuri näin, juuri näin. Ei se ikävä kyllä toimi niin, että kaikilla olisi kivaa. <laughs> niin, että siis niin just niin mikä oli tämä... Niin Tästähän me Ville kanssa soitellaan eniten, eli tuli vaikka tämä peili, peilipaikka. Peilikeissi, kyllä. Nee, eli kyllä sanota, me... sanotaan, sanotaan lyhyesti näin. Eli drifting SM-sarjassa on aina, ja on muissakin sarjoissa, tietyt paikat, mitkä pitää olla SM-sarjalla. ne on tähän mennessä ollut tuulilasi, etupuskuri kulma ja auton kylki. No, mä pääsin sitten syksyllä neuvottelemaan Nyksin kanssa yhteistyöstä ja ne kysyä, että tuohon peili olisi kiva saada, että se on tosi näkyvä. Ja mä, no joo, mä myin sen ja sanotaan näin, että jotain tuhansia euroja siinä liikkuja. Sen jälkeen mä luen sääntökirjaa, joka tuli joulukuussa, varmaan, joo, SM-sääntökirja, ja siellä lukee, että peilit, vielä lisäksi. Niin mä nostin sitä ihan jonkunlaisen haloa, että te ilmoitatte joulukuussa, että te otatte peili, ja teillä on jo tuulilaisia etupuskurikulma ja kylki, SM-sarjalle, kun mä tiedän vielä sen, että se on joina vuosina myyty tuli, tyyli tonnilla joku paikka. Niin, niin siinä vähän, vähän kaukosella ihan joku verran kiehahti. Niin, niin tällaisia pitäisi välttää, että, että ei ainakaan ne kuljettajat menetä yhtään sponsoria tai menetä jotain rahaa sillä, että SM-sarja myy tosi halvalla jonkun paikan. Okei, okay, nyt mä tiedän, että et nyt on myyty yhteistyökumppaneita ja tiedän, että siellä on sellainen myyjä ollut tänä vuonna, joka ymmärtää, että sä et tonnilla myy tuulilla sitä tarrapaikkaa. Niin, niin, ja se raha menee siihen lajin kehitykseen, mutta joku, joku roti pitää olla tässä hommassa. Ja vaikka sä et ajanut, niin kiitos vaan, et aja niin kiitos vaan että komppasit meikäläistä myös whatsapp -ryhmättä. Kyllä, joo, ehdottomasti, koska siis niinkö ne on tärkeitä paikkoja ja niitä justi harmitti se, että koska se voi mennä sitten tyyliin, että se myydään kauheksi tonni 500, joka se auto on, saa sillä, niin se voi just viia, monelta sen yhden tärkeän paikan pois sitten siitä, että meilläkin on ollut niin Tevi on ollut jo monta vuotta niin peilisää on halunnutkin, että on niin kuin siinä, että se on hyvä paikka ja siinä on sitten ollut Mutta joo, tuo, tuo, niin tuo budjettihomma, niin Kaikissa muissakin lajeissa nousee, ei meidän tarvitse tästä ilmasta tehdä, mutta että se pitäisi saada vaan mahdollisimman sillä lailla kuitenkin, että se itse harrastaminen ei olisi niin, että ne osallistumismaksut saataisiin piettyä alahana, niin se olisi mun mielestä ainakin yksi kaas. Mm, kyllä, jo siis ei se, ollut, se, on, niinku, se on aine, niin. mihin me voidaan oikeastaan niinku sillä ottaa kiinni ja kyllä. sitten, että saa ajaa sitä tiettyä maksua tai näin. Tai voi olla vaikka sillä lailla, että tokka siihen pääsee, että niin joka ikinen saa vaikka ilmoittautumismaksua sitten takaisin tai joku tämän tyylinen. Ja nyt tai. moni sanoo, että niin. miksi pitää antaa sitten se järjestäjän rahaa tai tätä näin, mutta fakta on se, että me, joka tuota ajetaan ja ollaan tehty sitä, niin justiin nämä kaikki kuskit niin tekee sen tapahtuman ja ei sitä pie sitä kaikkia repiä meidän persnahasta sitten siinä. <totuksella> ja <totuksella> ei, ja ei, nyt jos ei. myydään tapahtumat loppuun, on oikeasti tosi paljon, tämä on niin, tämä laji on niin ison hypen ympärillä tällä hetkellä niin koittaisi kerätä sitten sen rahaa niin jotain muuta kautta, eikä ottaa sitten niitä kuskeita. Just näin, mä, mä oon tuosta sunkaan samaa mieltä, että voishan, vois olla vinkkinä joillekin järjestäjille, että voishan olla sellainen, että laittakaa, että jos tämä tapahtuma myydään loppuun, niin saatte osallistumismaksu pois. Okei, okay, se on budjetointikysymys, en tiedä mitäkä se toimisi tai jotain niin loppupeleissä, mutta voishan se olla, että okei, okay, tänne tuli nyt kolme 4000 katsoja, niin saatte nämä pois. Koska siinä samalla tullaan siihen, minä ja sinä tehdään vielä vähän enemmän töitä siihen, että niitä ihmisiä tulee sinne. Mm, joka palvelee, tapahtuma. Joka tuo taas järjestäjälle rahaa. Et ilmanen vinkki vaan sinne. En tiedä, miten tämä toteutetaan, mutta vinkki saatte ilmaisen. Kyllä. Joo, ja siinä on niinkö yksi se, että mikä on niin tuo Budje, budjettihommaa voidaan tehdä, mutta ei me, että sä sitä ei ratkaista, jos joku olisi sen ratkaissut, niin olisi se otettu käyttöön jo varmasti. Kyllä, et. just näin. Mikä suunta driftingi on sun, sun mielestä menossa tällä hetkellä? Öö, oikea ja väärää suunta. Eli nyt mennään semmoiseen, niin kuin, mä, niin kuin silloin, kun mä aloitin tämän, niin se oli haastava päästä lajiin, koska siitä ei ollut tietoa paljon. Mä väitän, että tällä hetkellä sen tiedon saaminen on huomattavasti helpompaa, vaikka sitä tulee paljon, sanomista, että ei ole. Mutta esimerkiksi muistaakseni, oliko se Jukka, joka teki silloin sen, jotakin niitä sääntöjä kirjoitti silloin paremmaksi, niin niistä on niin ollut paljon apua Joo, ja tämmöistä. Olisiko Kilpi se Jukka ja Veikka se Janne niin, ja että ne teki niin mun mielestä iso, ison työ silloin ja kyllä. ne ei saanut kyllä sitten krediittiä, että enemmän ei, ei, ei. tuntuu, että se... No sitten mennään siihen huono asia, eli drifting menee myös siihen, että täällä näkyy niin nyt tosi paljon mun mielestä semmoista, että ihmiset, jotka ei edes ajaa kilpaa, ja välttämättä ne ei ole edes tällä hetkellä järjestämässä. Niin tämä laji on niin hypeä ja suosiosa, niin ne haluaa nykätä ne sormensa sitten jollakin tavalla sinne. Eli nyt tulee semmoisia, että no on ne sitten ollut vaikka vanhoja toimitsijoita tai jotain muuta, niin tosi paljon, että sörkitään mun mielestä sitä ja katsotaan jotakin sääntöjä ja kaikkea semmoista. Mua on niin Tietty sääntö, mikä on tullut, niin on tosi paljon tiakkaärsyttänyt. Mietitään sillä että ollaan lähetty jo siihen linjaan, että mitä tässä hommassa tehdään väärin. Että sillä että se on niinko, tulee heti semmoinen, että, tiekkä, että siellä on joku miettinyt, että mä en pysty ajahan tuota. Niin painetaan pikkusen syvemmälle ne rillit tuonne <hysy> päähän ja ruvetaan miettimään sitä, että millä tästä tehdään vaikeampaa. Ja yritetään saada, että ei mun mielestä niinko maalaisjärki katua koko ajan enemmän ja enemmän tästä hommasta. Mm, kyllä. Että se on niinko se huono juttu siinä. Ja sehän nyt tulee tietenkin siitä, että kun siinä on paljon porukkaa ja tämmöistä ja tulee monenlaista, mutta maalaisjärki, minusta tuntuu, että tästä katuaa tosi paljon. Mm. Että siinä, siinä tulee kaikkia semmoisia juttuja, just niin. Näin, niin, niin, niin säännöt pitää olla, mutta mun mielestä siinä pitää olla maalaisjärki. Ja jos on joku sääntö niin, ja mahdollisuudet ja työkalut olisi semmoisia, että pystytään tekemään vaikka lisämääräyksiä tai tämmöisiä, niin mun mielestä ne pitäisi tehdä, että ei yritetä sitä niin, niin, tehdä liian hankalaksi. Mm. Ja Joo. yritetään tehdä niin, niin, kaikille mahdollisimman helpoksi. Nythän tämä oli esimerkiksi hyvä juttu, oli mitä nyt seurannut, niin oliko Pro 2 se, että sun ei tarvitse sitä katsotuskorttia saada niin tämän vuoden... Nyt kahteen vuoteen sitä Joo. ei tarvitse niin, niin kuin että että nämä on niin tuommoisia niin enemmän tuo, miettiä. Niin, pääsee ne ihmiset tai ne kuskit ajamaan nyt, kenellä ei ole sitä korttia. et just niin tulee siitä, että Sladimastersi nyt peruttiin, joka on todella ikävä asia, ei mennä siihen sen enempää, koska siitäkin voitaisiin jauhaa puoli tuntia. Mutta ne kuljettajat on pakko saada jonnekin ajamaan nyt kilpaa, Kyllä. koska se kasvattaa meidän lajia taas lisää. Niin, niin, se oli hienoa, että AKK ja lajiryhmässä siihen puututtiin, että okei teidän ei nyt muistaakseni, se menee nyt niin, että kahteen vuoteen ei tarvitse olla katsastuskorttia, mutta... Katsotaan autoja niin, että ne olisi tehty vuonna 2018. Joo, pitikö olla, että katsotuskortti piti hakia, mutta ei tarvitse tehdä, että tämä voi säännösten mukaan. Joku tällainen, joo. Mutta kuitenkin lievennettiin sitä, että ei, ei seistynyt niin, että pörköllä tämä on sääntö, näy se nyt vaan on. Ikävä mm. kyllä. Kyllä. <laughs> niin, niin se justiin saattaa, että et tollaisen sitten onneksi löytyy järkeä. Kyllä. Ja sitten tämä... Niinkö... Mekään vaikka se nyt tuntuu, niin ei me ihan päivää täällä tule ajaa sitä riftingiä, että joskus mm. väistytään tuota niin, sivulle tästä, toivottavasti tuota niin, saa ajaa kauan, mutta sieltä niin pitää saada uusia ja tällä hetkellä ettei kävi sitä, mikä on käynyt esimerkiksi mun mielestä niin kiihdytyspuolella monissa lajissa, että se... Niin kuin nousee kustannukset niin korkeaksi, että ei ole niitä kuskeja. Eikö vissiin, niinkö, onko se EM Rallirossissakin kävi vähän samalla lailla? Eli no siellä siis ei varsinkin, se, joo, noissa kalleimmissa luokissa ne ei enää oikein näkynyt kuskeja. Niin, ja mä pelkään tosi paljon sitä, että driftingissä tulee käymään kaas, niin, ja mitä mm. enemmän siis niin, tehdään kaikkia jotakin sääntöjuttuja vaikeammaksi se, niin se ei sinne niin paljon tuu sitä, että kyllä se helpoksissa helpoksissaan. Kyllä, kyllä, just näin. Niin, mikä siinä jarruttaa sitten? tällä hetkellä driftingin vielä nousua. Niin. Se... Siinäpä onkin sitten kysymys, <laughs> se on hankala sanoa siihen, koska se kuitenkin nousee niin paljon koko ajan. Kyllä, just näin, just näin. Ja nyt, varsinkin ja niin nyt viimeisen se... kaksi vuotta on ollut niin iso nousu. On, joo, ja sitten niin se on ollut niin mun mielestä mahtavaa nähdä. Tosi iso kiitos Kalle, Kalle Rovanperälle, että se niin Mahtavaa, että se on innostunut lajista. Kyllä. Ymmärrän todellakin, että on kiinnostunut, <häkellä>, mahtavaa hommaa. Mutta tuota, niin se tuo esimerkiksi niitä rallipenoja sitten paljon niin kuin tähän niin kuin, ja varsinkin, että ennen niin kuin, on, että mitä järkiä tuossa hommassa on, niin nyt se on tullut enemmän niin vielä tuonne valtamediaan, voidaan sanoa näin. Niin, niin se, sitä ei enää pietä niin pelkästään paskana ja siinä, että näiden ihmisten takia Turu Artukainen koko kesänpilalle, mm. että nyt se on vähän kääntynyt siihen, että se on niin oikea urheilulaji ja se nostaa tätä koko ajan vielä eteenpäin. Ja jos tätä halutaan nostaa enemmän, niin sitten se pitäisi saada niin televisio menee nyt se vissiin tulee meneen. Joo, jollain tavalla, nyt mutta meneekö se alustalla. maksukanavan No se, taakse, menee, se menee nyt jo meneeksi niin, että se menee Seemorelle, menee koosteet, ja sitten ne menee sieltä YouTubeen ne koosteet, mutta sitten Maikkarille, Maikkarille tulee niin TV. Okay. Koko kauden kooste tulee sitten syksyllä pieni askel, mutta tosi hyvä askel ja tiedän sen, että tosi kallis askel myöskin niin kuin on, on, niin kuin SM-järjestäjillä ja, ja, AKKlla niin kuin se maksaa, että se saadaan edes sinne. Niin, niin se on hienoa, että se onnistuu. Ja just tuosta Kallesta, mitä sanoit, niin, niin, se on kyllä just se, että Kalle, kun tulee ajamaan, no ajaa nyt sitä justiin Driftmastersia, niin jokainen lehti kirjoittaa. Mm. Jokainen lehti kiinnostuu siitä, mutta ei ne kiinnostu, jos minä sinä tai Hennonen laitetaan lehtijuttua. niin ei ne, ei ne kirjoita. Mutta kun Kalle tulee ajaa, se kiinnostaa kaikki. Se palvelee taas meidän lajin näkyvyyttä. Ja myös just se, mitä sanoit, että se, kun Kalle ajaa, niin se ihan oikeasti, se uskottavuus tähän lajiin, se nousee. Se nousee niin rajusti, että kun jos minä ja sinä ajetaan ja sanotaan, että tämä on ihan oikeasti perkele todellista kilpaa ajoa, niin sitten se joku ralliperuna siellä sanoi, että ei tämä ei, tämä ei ole. Kyllä, kyllä kun ei kelloa vasta ajeta, niin ei tämä ole sitten. Mutta kun Kalle Rovanperä tulee, jota hän fanittaa jo rallissa ja on niin, Harri oli kuningas ja Kalle on kuningas, niin silloin, silloin se, että Aa, Kallekin ajaa tätä ja sanoi, että tämä on ihan todellista kilpaa, niin se mieliala tai mielipide muuttuu. Totta kai, totta kai joo, ja sen on, on kyllä huomannut tuossa. Kyllä, ja se, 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 mitä on hienosti, hienosti nähnyt, niin mun mielestä koko ajan tullaan pois enemmän siitä, siitä vastakkainasettelusta, varsinkin niin kuin harrastajien sisällä. Eli mullakin on paljon kavereita, ketä on kiihdytyspuolelta. Niin, niin, käynyt tallilla tai ollaan oltu samoissa näyttelyissä tai muuta, niin on todella kiinnostuneita driftingistä ja ja niin kuin ei, ei pidä driftingiä yhtään tyhmänä lajina. Okei, voisihan mäkin sitten samaan palloon heittää, että no onhan se te teidänkin helppoa ja suoraan. <tos> <tos> niin, niin, jos tekin saa, että te aja kelloa vastaan. Niin, niin, mutta ei ole sellaista, vaan ollaan todella kiinnostuneita niin kuin toisten lajeista. Haluaisit vaan päästä sanoa tuo. Niin on. <coughs> Kiitos miehille. Nyt on hyvä teko vaan varsinkin Vaasaan. Olen menossa kuvaamaan sellaista vierailu kun Meillä on Vaasassa varmasti Suomen nopein Omega-pojilla. Niin, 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 niin tota, sellaista ollaan menossa, mutta, joo, tuomaan, ei, mutta yhteistyötä. Kyllä, mutta joo, siis laji menee, menee hyvään suuntaan, mutta sä pitää kaikilla vaan mun niin muistaa pitää ne saappaat ja tukevasti maassa, ettei lähetä sitten niin keuli eikä ihmettele eikä yritetä tehdä liian, liian semmoista, että siinä käyväkkiä äkkiä huonosti. Ja mua pelottaa vähän, niin kuin haluan sanoa niin kuin tästä, että nyt on monta sarjaa sarjaa, niin tämä voi pelottaa, että se voi pian, että riittääkö jokaiseen enää Ja sitten se on katsojalle siitä tympiä, että jos joku lähtee kahtoon kisoja, niin jos se onkin semmoinen kisa, missä ei olekaan ne tyypit, ketä halunnut kahtoa ja näin, niin jaksaks lähteä kahtoon niitä kisoja, kun markkinointi on tehty sillä, että siellä on vaikka mun auto ja peltola autoja, mulla on ajamassa d ja sitten niin sillä kisassa ei olekaan meistä kumpikaan. Niin, no joo, joo tässä terveiset, joo, tätä mä en miettinytkään, mutta järjestäjille sellainen vinkki, että jos te teette niitä tapahtumamainoksia, niin käyttäkää nyt jumalauta sitten niitä autoja niissä kuvissa, mitkä on siellä ajamassa. Ja... Mä nauroin itse asiassa, nyt tuli justiin, niin tuli joku tapahtuma, kun se oli SM-kisa, niin minä seurasin Teemu, ne hienot no, niin, tosin. no niin. <laughs> mut, mut, Mun teet. mielestä voitaisiin käyttää jotain muita siinä, mm, jos, joskus. Jo, joskus tota, ja sitten toinen, että kun joskus järjestettiin netsikilpailu Suomessa ja sitten mainostettiin netsiä, niin siihen oli kaivettu sitten jostain Baltiasta joku kaksi nevöhöödiä siihen kuvaan. Et, että tota on kansainvälinen, niin laitetaan aina kansainväliset ukot siihen. Ei sillä ole paskan väliä, että, että, jos se kansainvälinen kaveri ei ole sitten James Dean ja Piotr Vietsekki, niin, niin sitten olisi pitänyt olla kaksi, jotka ajaa sitä netsiä. Kyllä, ehdottomasti justiin näin. Ja, ja tuota, mutta siis nykyään niin on tosi paljon niin nuo sarjat on käyttänyt ja hyvin markkinoin, mutta toivotaan vaan, että nyt kaikki tulee menemään hyvin ja sitten kuuntelijoille vielä se, että jos te fanitatte sitä omaa, omaa tuota, niin kuskia, mikä on, niin seurakkaa, missä se on sitten kahtomassa, että ei, ei niinkö lähde ostamaan niitä lippuja, että se kyllä kannattaa olla sillä että mikä oikeasti on. Ja kaikille kuskeille, jotka kuuntelee, niin tehkää oikeasti selväksi se, että mitä te ajattaa. Niinkö, että, se, että ei kannata lähteä niinkö varsinkaan niinkö huijaahan, että kyllä me ajetaan tätä ja tätä näin, että, se on niinkö, että sanokaa se, mihin te miettä oikeasti ajaa sitten. Mm, kyllä. Nyt mä oon ihmetellyt sitä itse asiassa, että miksi SM-sarjaa mä kuuntelin, oli joku juttu, että siellä on tosi vähän ollut niin vissiin ilmoittautuneita sinne. Joo. Niin, ihmettelen kyllä sitä, että miten sinne on ollut vähän kun SM mä on kuitenkin sillä lailla on, on, niin en tiedä, miksi ei ole porukka ilmoittautunut. Jotenkin, no ainut. Ainut syyhän on se, että kun sinne ei tarvi ilmoittautua, niin, niin kuin ajoissa. Ja nyt mullakin on semmoisia, jotka seuraa, niin tosiaan, tosi moni ajattelee, että eihän SM ajaa kukaan. Niin, kyllä. Et eli taas niinkö... kuljettajat, jotka siellä kuuntelette, niin ilmoittautukaa sinne sarja. Siitä on jo Whatsappissakin sanottu parikin kertaa, että ilmoittautukaa, koska siellä on ihan sellaisia selviä, ketä tulee ajamaan SM-sarjaa ja on sanonut, että, ei, että ajaa SM-sarjaa, niin se nimi siihen listaan, koska osa katsoo sitä kitiä, moni katsoo sitä. Ja sitten justi se lähtee siitä, että se Pekka kattoo kitistä. No ei ole, ei ole SM-sarjaa kuin 13 kuljettaja, tämä on ihan paskaa. Se kertoo Maurille nesteellä. Ja sitten Mauri menee st 1 ja Mauri kertoo seuraavalle. Niin sitten se onkin yhtäkkiä kaikki, että no ei sitä kukaan. Ja sen takia, että me kuskit ei olla itse laitettu nimeen lista. Kyllä. Niin. Perhana. Hei, Mikan haaveet ja tulevaisuus? Se on tullut jo tässä niin monta kertaa jo Haaveet halu... on se, että mä saisin tehtyä tätä työkseni ja sitten tuo tulevaisuus yleisesti ottaa, että niin se, että mä saisin tämän homman ja paletin pyörii sillä tavalla, niin kuin mä haluaisin sen. Elikkä, ja sitten, että mä saisin niin itselle vähän sitä vapaa-aikaa ja sais olla sitten Hennan kanssa vaikka reissata tai jotain tämmöistä, että saisi vähän vapautta enemmän tästä, että se on kuitenkin niinkö, tätä tehdään niinkö alakuussa, sä sanoit jo heti siitä, että näitä videoita ei jaksa koko aikaa katsoa sitten muutenkaan, kun sitä ylimääräistä aikaa riftingin ohjelta on niin vähän se. Niin sama tuosa, että sitä saisi sitä vähän muutakin, muutakin vielä sitten enemmän tähän, että, että se on niin haaveena ja siihen suuntaan mennään. Ja sitten yksi mikä on kova haave, niin on se, että mulla olisi auto, joka toimisi. <laughs> no katsokaa Mika Keskikorven seuraava YouTube-video. Siellä luotetaan johonkin muuhun kuin Pemarin voimanlähteeseen. Joo, kokeillaan, kokeillaan, sitä. Ei, vika ei ole ollut Pemari, Pemarin voimanlähteeseen sinänsä, että meillä on ollut niinku ulkoisia, juttuja, mutta että säkin on yksi semmoinen tuota, yhteistyöjuttu, mutta se siitä on hyvin kerrottu meidän YouTube, YouTubessa, niin käykää katsoa, jos se ei ole vielä tullut esille missään. Kyllä. Hei! Aika paljon ollaan käyty. Nyt mennään käymään sitten Instagram-seuraajien kysymyksiin. Ai niin, Are you ready? Onko meillä mennyt jo liian kauan? Se... Ei. Me, Onko meillä jotain, mitä sä haluat vielä ei, käydä? Ei, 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 ei. Otetaan kato joskus. Kyllä meillä on kaikki varmasti. <laughs> Mika on kyllä sellainen, että, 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 että jos me asuttaisiin lähempänä, niin me varmaan tehtäisiin jotain podcastia niin kuin vaikka viikoittain aina joku tunnin jakso, mutta meillä riittäisi kyllä juttu, mutta koska rakas tyttöystäväni ja rakas maalarini ja rakas maalarini apupoika siellä odottaa jo sormet syyhyteen, varmaan on juonut sen verran, että mun pitää lähteä kuljettajaksi kauppaan, niin, niin sitten Instagram-kysymyksiin, koska näitä on mikä paljon. Mä olin eilen huolestunut, mä, kun mä soitin mä kysyin, että onko tullut yhtään kysymystä. Okei. Okay. Näytin tässä Mikalle, että näitä on. Okei, okay, täällä on aika monta samaa, mutta Hei, mennään. Kauko se Instagram-seuraaja kysyy. Kaukonen 66 Instagramissa saatte aina kysyä vieraalta. Okei, ihan kaikkia ei varmastikaan aina käydä läpi, ja jonkunlainen pieni suodatti jopa meikäläisellä näissä hommissa, mutta käydään mikä näitä suht nopealla tahdilla. Joo. Ei nyt lause, mutta, mutta suht nope Niin, niin. Kävikö maukka lyömässä teitä päihin ypyän jääraalla? Jääraa öö, joo, tuota, nyt mennään, tänä talvena mennään ja tuota, niin itse asiassa tämä kaveri on se, joka oli ajamassa sillä, millä ne jollakin hiasella, Eikä mikään se ole se pikkunen susukilla, niin ajoivat sinne Afrikkaan, mikä se Aha, oli toinen, niin, se joo, on joo, Matias, niin, joo. Niin, niin. ei kyllä mä tuota, niin pistettiin rallimiestä kovasti tuota, niin, siinä, että ei, ei voi sanoa, katso kun meillä oli vähän eri tasosta Mä en nyt kiertelen tässä niin kuin mikäkin Tee. poliitikko. Kyllä se taisi antaa meille vielä ehkä se mutta meni sen takia, kun se oli paremmat renkaat ja meillä ei auto toiminut. Saisiko pidempiä tube-videoita? Tepiä ja Mattia jaksaa kuunnella vaikka koko viikon? Tämä on vähän semmonen, että tätä kysytään paljon, eli ajatellaan, että me tehtiin nyt tuossa vaikka, että oli pikkusen lyhyempi video, niin meille tuli kommenttia sinne, olipa mukava kahtua, kun oli lyhyempi video, sitten oli kommenttia, että voitteko tehdä pitempiä videoita. Siihen ei ole oikein niin kuin mun mielestä niin kuin, että oikeaa, oikea vastausta, enkä tiedä välttämättä mikä toimikaan parhaiten siitä, mutta ei olla niin tehty, me ollaan tehty vähän minkä mittaisia videoita vaan, eli siellä on meillä sillä lyhyempiä videoita ja vähän pitempiä videoita välistä. Miksi barra? Öö suora tuota, niin vastaus siihen öö, katmet alle. Teemu Piippo soitti mulle ja halusi, että me käytetään sitä. Eli en ollut esimerkiksi ajatellut sitä moottoria, niinkö, mutta sieltä tuli ja sillä oli valmis siinä. Ja se on tietyllä tapaa, siinä on, niin halutaan, se on öö, moottori, missä on aika paljon puhetta sen ympärillä. Moni tietää sen, mutta sitä ei paljoa näy. Se on vähän niin RB-moottori tietyllä tavalla, mutta RB-moottorin kaikki tietää, että siinäkin on omat juttuunsa. Niin se periaatteessa niin halutaan kokeilla sitä, miten se toimii ja sitten se on niin kuin yhteistyön kautta se, mikä niin tuli sitten meille sieltä. Kyllä. Öö, no yleisin kysymys on myöskin tämä, että millä aineella hoidat lettiä? tuota, nyt täytyy kyllä sanoa, että marketti mennään, että joku verran on noita, tuota, mitä on jostakin parturista, semmoisia parempia, mutta kun se tahtoo olla mulla, kun se on kallis se parturiaine, ja sitten kato, ei osaa sitä, että kun tuota markettitavaraa, niin sitähän pitää että vetää siihen heti kourallinen, että niin se riittää. Joo. ja <laughs> sitten kato, ei raaskata kato nuuka mies, niin sitä ei kato pysty. Sitten kun ostat niitä kalliita, niin kyllä se ihan tuommoisella perusmarkettikamalla menee. Ei no aivan linnasaippua, mutta me leikin. Niin, täällä oli joku kysynyt itse asiassa alempana, että onko se linnasampo, <laughs> mutta joo. Öö, laitatteko ekan kisan jälkeen M50 takaisin? Toivottavasti ei. Että mulla on aika kova luotto tuohon moottoriin jo, että jos ajaa, että siis öö, ei, Pemarin moottorissa mulla ei olisi niinku mitään ongelmaa, että meillä oli viime vuonna nuo polttoainehommat, jotka niinku sotki sen koko jutun ja tämmöisiä niinku juttuja sivuttaisiin. Nyt mulla on kaikki laitettu uutta Finjectoraa. Kyllä. Niin, niin öö, kaikki on laitettu mulla on sen takia niinko, sillä, että mulla on moottorin ympärillä olevat asiat tällä hetkellä pitäisi olla hyvin kunnossa. Niin mulla on niinko, sen takia jo, niin on se luotto hyvä. Ja sitten, että siellä on niin justiin Grekkilä on tehnyt tuon kanssa tuo moottori, niin se on varmasti kyllä siihen niin antanut 110 prosenttia, että se on kaikki tarkistanut siellä. Mm. Niin kyllä mulla on ihan hyvä luotto, että toivottavasti ei tarvi vaihtaa Pemarin moottoria takaisin. Mutta me kasataan kyllä tuolla nykyisesti mulla on kaksi Pemarin moottoria varalle tuossa heti, muuten kuin plug and play heittää paikalla. Niin, tämähän on yksi sellainen ihmeellinen asia, että nyt kun Mika Keskikorvella on ollut Pemarin moottorissa häikkää, niin kaikki ajattelee, että se Pemarin moottori on paska. Aikoinaan kävi sama ongelma Lauri Heinosen Jitsetan kanssa, että kun oli kansipahviongelmia, niin se on kansi, tai se on ihan paska. Ja Mutta se... planattiiko sitä dekkitasoa koskaan siinä, siinä välissä? Muistaakseni ei, kun mä oon tänne käynyt poikien kanssa läpi. Mutta näin se menee. Sitten iso yleisö ajattelee, että tämä on paska tämä M50, tää on paska tämä Jitseta, koska se on Lauri Heinosella ollut huono ja se on ollut Mikalla huono ja tähän. Ja se on niin justiin nyt esimerkiksi me löydettiin viime kaudella, mikä oli tämä kansi juttu, niin silloin kun loppuviime lohko tuli, lohkosta tuli veivi läpi, niin sillä moottorilla jätti puolitoista vetua. Ja siinä oli jo silloin niin, oli sillä, että mulla ei liekkirenkaat siirtynyt sillä, vaikka ei ole mitään tapahtunut, niin mulla oli justiin niin dekkipinta oli todennäköisesti joko paskara tai sitten Pemarikin, on valettu se kansi, niin siinä voi olla joskus valo, valo niin eroja niin sillä voi olla eri paksu, paksuuksia siinä kannessa, niin sitten lämmön mukaan se saattaa eri lailla vetää sitä. Tai sitten sillä voi olla taustalla, sulla on jäähytys, vesi kiertää eri lailla mm. tai joku tämmöinen. Se on niin tosi monesti niin ulkopuolinen tekijä. Joka suurin osa moottoreista, niin sä saat rakennettua niistä kyllä semmoisen, että se kestää. Eli se voi olla sitten se moottori, että sitten ei ole mitään muuta jäljelläkö venttiilikoppo, mikä on vakio, <laughs> mutta joka tapauksessa sä saat ne moottorit kestää, se on vaan, että mikä se on se resepti, ja ympärillä pitää muistaa, että kaikki toimii, eli moottori tarvii sitä polttoainetta, ja silloin jos sinä käy sillä tavalla, niin mulla, että sinne menee niitä vahtoja, tai sitten sen jälkeen pumppuja menee rikki, tai lähtee pumppujen avoista johot irti, tai jotakin tämmöistä, <tellä> niin siinä äkkiä tulee niitä, ja tai sitten se voi olla vaikka vesipumppu menee rikki, mutta seurakkaa tarkasti meitä, niin sitten te mitä sillä oikeasti tapahtuu. Juuri näin. Mistä nimitys? Ylivieskan No nyt en olisi kuullut sitä. Ai, no Pekutre on sanonut, että mistä tulee nimitys ylivieska Intiani ja sitten Saga Saaga on, olen kuullut veljeltäni Kalajoki-etelänkylä, varmaan veli asuu siellä, nimen Ylivieskan-intiaani. Tässä on kaksi nyt kysynyt, ja sä et tiedä, että on sanotaan Ylivieska-intiaaniksi. No näköjään Kalajoella-etelänkylässä sua kutsutaan, ja Tampereella. No joo, näköjään niitä nimiä voi olla sitten, mutta täytyy kyllä sanoa, että en ole ikinä koskaan kuullut tämmöistä nimiä. Mutta joo, en mä nyt tiedä. Kyllähän se inkkari, inkkarikin on ihan hyvä, että niillähän on ainakin osumatarkkuus tuolla nuolilla ollut aika hyvä. Että. Kyllä, kyllä. Mitä 91 käy, kun kakkosarjalainen valmistuu? Öö, se on haastava tietää, eli moni on varmaan nahdunut, että kun mäkin laitoin silloin, että mä voisin myössä ja mä haluan 75 000 euroa rahaa siitä. Mm. Okei, okay. ehkä 75 000 on liikaa rahaa, mutta en mä voi myyä 40 000 eurolla, koska lähdetään siitä, että mulla on vaihelaatikko perää, moottori, johtosarja. Se on niin kallis tuommoinen auto, että mä en tiedä, että voinko mä jopa myydä sitä. Niin. Että pitääkö se niin vaan rakentaa tuo 22 tuohon sivulle ja sitten, jos jotakin osaa menee rikki, niin mä voin sitä lainata tai sitä jotakin muuta. Mutta tällä hetkellä tuommoisen Pro-auton rakentaminen on niin kallista, että se kannattaa jopa myyä osina jossakin vaiheessa. Mä muistelen itse asiassa, että olisikohan mä määttäläkin myynyt tekniikkaa silloin M50. Joo, mein. mikä silloin, että myyn osina, koska siis tuommoinen auto on niin älyttömän kallis. Mutta haluaisin pitää sen varaautona itselläni, mutta realiteetit. Se ei ole välttämättä mahdollista. Se nyt riippuu siitä, että missä aikajaksossa tuo 22 saa rakennettua. Milloin Kemoraa reenaamaan? Öö, en osaa sanoa. Se on vähän se Kemora on siitä, että sinne ei oikein yksi ole sillä järki lähtä Ja sitten sinne ei oikein monesti kukaan muu halua tulla. Vaikka se meidän <coughs> lähirata onkin. Hei, kuinka barraan saa varausia? Öö, heikosti. Eli tuota, kyllähän se on niinku tämmöisten moottoreiden ongelma, on nimenomaan se, että jos sä menet tuosta kysyyn, niin kuin mä kysyin esimerkiksi vesipumpun tiivistä meni mulla rikki, niin mä kävin kysymässä tuosta paikallisesta varausaliikkeestä, kävin sitä kysyä ja sitten mä kaivoin, että joo Ford Falconi tai mikähän se olisi toinen malli, mutta ei niitä löytynyt sinne. todennäköisesti jostain moottorit saattaisi passata, mutta en osaa sitten sanoa sitä varmuudella. Mutta siis on niin kuin tuommoiset asiat, niin on vähän sillä heikko asia aina harvinaisessa moottorissa. Suosikki rata ulkomailla ja Suomessa. Suosikki rataa ulkomailla. Öö, riika ehdottomasti, mutta jos pitää sanoa ihan niinkö näin, että mikä oli niinkö siistei Ruotsi. Aivan mahtava. Sä oot molemmat, mutta onko hmm. pikkusen makia syöttää siihen? Joo, kyllä, kyllä, mä tykkäsin paljon enemmän sitä Ruotsista. Joo. Siellä menikin paremmin, mutta oli se makee kyllä mun mielestä, tai makempi. Riika on se, tekee se, tiedätkö, kun siellä on se semmoinen tarina ja kaikki mm. me ollaan katsottu ne pätkät ja se tulee sieltä ja tiedätkö kun sä oot itse siellä, niin se on, mä väitän, että se on niin F1-kisoissa on Monaco. Joo. Kaikki haluaa voittaa Monacon, kaikki haluaa ajaa Monakossa. Ratana varmasti aivan paska. <laughs> Tuo Riika ei ole edes paska rata, mutta se on niin semmoinen mun mielestä, niinkö, se on se Monaco meillä. Mutta sitten niin ajollisesti ajatellaan, niin Ruotsi oli sillä, että jos sä ajat siitä pihalle, niin tiedätkö, niin sä et välttämättä ajaa koko autoa ihan paskaksi. Mm, ja joo. sitten sai syöttää lujaa, siinä oli vähän korkeusrajaa ja kaikkea, että Ruotsi oli kyllä huippu. Se oli. Ja se katsojalle se. varsinkin, tiesäkö sä olit siinä sen pää pääkatsoon, mm. mikä oli niin tosi hyvä, niin kuin, katsojalle niin paraskin saa koko... varmasti. Niin kuin, kyllä. Siellä näki niin kuin, molemmista katsomoista, näki koko radan hienosti. Kyllä. <laughs> en tiedä miksi, mutta milloin reissu yli vieskaan? <laughs> Siis en mä tiedä. Tiedä. sä oot nyt täällä. Niin, en mä tiedä, var, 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 varmaan se multa kysyy, että <coughs> niin. Milla on ylivieska. Var, niin. en mä täällä ollaan. Niin. <coughs> öö, mikä driftauksessa kiehtoo eniten? Öö, se, että tähän on paljon kiinnostuneita porukkaa, ja siis niin kuin, eniten on niin just niin, tämä auton rakentaminen ja siisti laji, ja, se on, niin kuin, ja sitten mä tykkään siitä tosi paljon, että tässä on... Niin kuin, yleisö pääsee näkemään sitä tosi läheltä. Ja sitten se, että jos vertaa näitä muita lajeja, niin täällä kuskit istutaan niin tälläkin hetkellä vastakkain, että pöydässä ja tuota, olla ystäviä. Ja se on niin tuo, yleisesti koko lajin fiilis on erittäin hyvä ja kaikki on niin sillään, niin tulee keskenään toimeen. Ajatko jotain SM-kisoja? Öö, en osaa sanoa vielä, että en, en ole varma. Mikä sun tavoite on tänä vuonna Demekissä? Öö, tavoite on 16 sakkiin, että otetaan niinkö sillä realiteetti siihen, että se pitää olla niinkö joka kisassa pitää olla 16 sakissa, että, että, sinne mennään ja mitä korkeammin sitä paremmin. Jos auto toimii hyvin, niin ajetaan kasi sisään. se on hyvä tavoite. Koska S50? Öö, ei varmasti ikinä. Että siinäkin tullaan siihen, niin kuin, että se ole aika niin harvinainen moottori, sillä tässä Piale on vaikea saaja, ja sitten en oikein niin kuin, en näe sitä niin kuin, sillä lailla, että en usko, että vaihan ikinä S50 Täällä on niin monta kysymystä hiusten hoitoaineista ja tuuheesta, tukasta, siis näitä on niin, kuin niin monta. Ja toinen on just se, niin mitä kysytään todella paljon, on toi barran kestävyys ja barran niin kuin osien, osien saatavuus. Niin me joudutaan vähän, vähän tänne menemään alaspäin, alaspäin. Tykkäätkö, kun ihmiset tulee varikolla juttelemaan kisoista kautta autosta tai vaikka boksereista? No tuota, totta kai. <laughs> vaikka boksereista. No melkein vaikka boksereista. Ei se ole tuota, niin jos sä oot asiallinen, eli sitten jos sä oot tiedätkö, että sä tuut räkäkännisä sinne ja oot niin kuin Euroopan omistaja ja sinne tuut vaikka keskeyttään, kun pojat vaikka rakentaa tai korjata autoa tai näin, että sä tuut eteen, niin silloin mä en tietenkään tykkää, eihän sitä nyt kukaan, mutta ei, siis muuten, ei. aina kun oot asiallinen, niin varmasti saat asiallisesti, tuun vastaan ja haluan kaikille keskustella ja näin, että se on niin kuin, siis totta kai tykkään. Ja niin kuin sä muille käyttäyt, niin niin sulle käyttäytetään takaisin. <tuh> Just näin, se on, se on kaikkien hyvä muista. Mitkä kaksi asiaa ei koskaan poistu muodista? Aika paha. Sen takia mä kaivoinkin sen tästä kysymykseksi. Kyllä tuota niin, poistu muoista. Mä en, mä en tiedä, kun mulla on varmaan niin hirveän nälääkä tällä hetkellä, että mulla on tämä <coughs> ruoka ei poistu muista, mutta miksi mä sen sanoisin. <coughs> ei, pitkät hiukset ei poistu muista. Ei kyllä, jossakin vaiheessa pitää vaan munkin ottaa nämä hiukset varmaan poistaa, sitten pitää käydä pikkusen istuttaa lisää, mä oon Pahin kommentti, mikä mulla on ikinä koskaan tullut YouTubeensa, oli se, että pitkät on hiukset, mutta pitkällä on hiusrääkin. Tiedätkö että se sattuu <laughs> vaan kolme viikkoa. <laughs> Ai saatana. Kyllä, kyllä, on pahasti viilletty. Oh. Ja eikä edes oikeasti ole niin ei, pahaa. Että... ei, ei, kyllä se hyvin, hyvin ne vielä. Tässä, mä katson oikein läheltä tällä hetkellä, niin kasvaa, niin ei hätää. Pitkät hiukset voi kääntää tuo eteen. Ei, kyllä. Onnistuuko E36 Limpmoden ohittaminen? Joo, joku laittoi mulle Instagramissa itse asiassa hyvää ohjee ja sitten tuota, kirjoitti oikein johot ja kaikki, että miten oli, niin saatiin vejettyä boksi. boksille, tuota, niin tieto sitten sitä mittarista. Niin kiitoksia sille, kuka laittokaa. Aika monikin laittoi ohjeita, mutta joltakin tuli niinku erittäin hyvä, että mä muistaakseni kysyin siltä vielä vähän siitä, mutta saatiin pois. Mekaanikko Tepi täällä kysyy, milloin lähdetään testaamaan barraa radalle. siihen jälkeen tai Miksi uusi auto ei ole farmari? Mm, Öö, jos 91 uempi korimallinen farmari on painava, sieltä ei löydy semmoista. Eli jos mennään vaikka F31, niin se rupeaa alen ja iso auto. Joo. Eli ei, ei ole semmoista. Niinkö, eli se on, niin autot on kasvanut tuosta 9 senttiä pitempiä nykyään ja näin, niin ei, ei, ole oikeasti semmoista, että tuosta uempaa autoa ei saa järkevän kokoisena kautta painoisena. Mikä on kauden budjetti? Jos öö, heitetään joku noin summa. Noin summa, siis niin. no, menee yli 100 000. Kyllä, kyllä. Mikä mopo sulla oli? EVT ja Manki. Mieli... Oni, noni. Ja sitten mulla oli Aprilia Rx. Sitten täällä on Happonen Leonardo kysyy MP Kaukonen. Kaukonen on hyvä jätkä. Kaukonen on siitä hyvä, että se aiheuttaa mielipiteitä. Ja mun mielestä pitää mielipiteitä aiheuttaa. Kyllä. Erittäin positiivinen, mukava seurata ja tekee mitä haluaa ja ei nöyristele. Juuri näin. Se on kyllä totta. Mikä on tehokkain auto, jolla sä oot ajanut? En mä tiedä, mutta Ferrarin kyllä se ollaan tuota, niin tuttavan kanssa ajettu 300 yli. Ai, ai, ai. Mä haluaisin joskus ajaa yli 300. Kyllähän se varmaan kilpurillakin onnistui Onhan sinne Wintersiin välityksiä. Ei, mä, mä oon ajanut tuota niin. Tiedät. Sun kuiduthan lähti lentoon. Joo, mä ajoin kokeilin ajaa varttimailia pimmerpartoilla sillä, niin tuli, mulla oli, mä olin justi ostanut tilannut erikseen briteistä sen lämmitettävän tuulilasin, ja en ollut kertaakaan käyttänyt edes päälle sitä, kun satanut, ja lähdin ajaa siitä, niin eiköhän tuo etulokas voi paiskannut tuohon tuulilasin ja paskaksi lasi. Näin mä muistelin. Mutta äh, ei ole varmaan siis oma auto on tehokkaan ehdottomasti. Kyllä. Eli ei ole sen tehokkaan vielä. Hei, siinä oli Instagram-kysymykset. Siis siinä olisi myös jakso. Sä tuskastelit tuossa ja kauhistelit, kun mä sanoin, että yritetään vajaa sen parin tuntiin, niin sanoit, että kuulostaa pitkältä. Niin täällä on nyt kaksi tuntia ja 39, okei siinä on sun vessatauko, mutta kaksi ja puoli tuntia ollaan jauhettu. Ja kyllähän sen tiesi, että kyllähän tässä niin kuin juttua riittää. Ja Kyllä. riittäisi vieläkin. Riittäisi vieläkin ja niin toivottavasti jaksanut kuunnella ja heittää vähän kommenttia haluan kuulla itse asiassa mielipiteitä, koska mäkään en ole hirveästi ollut niissä, mitä on vaikka ollut näitä podcasteja, niin se on tosi yleisesti ottaen, niin kuin puhutaan aina siitä, vaan no, mitä tapahtui siellä kisasta, joku tämän tyylinen, mutta mm. nythän me mentiin vähän enemmän tiedä, syvemmälle Kyllä. ja semmoista näin, niin heittäkää kommenttia, että minkälaista oli, oli tosiaan. Heittäkää kommentti YouTube kommenttia tähän jaksoon ja heittäkää Mikalle vaikka Instagramissa tai muualla. Heitä sun somet. Keskikorvi Motorsport joka paikassa. Kyllä. Se on helppo. Helppo ja löytää, helppo. niin, Ja verkkokauppa jo. löytyy. Joo, sama keskermotorsport.fi. No mä voin heittää munkin somme, sekin on aika helppo. Se on kaukonen 66 joka paikassa ja kaukonen 66.fi verkkokauppa. Käykää ostamassa jotain. En tiedä. on siellä jotain. Mullakin tulee uudet merchit vasta tuossa varmaan kuukauden päästä. No, siinä on esimerkiksi pidemme. yksi, mikä mulla on vielä tekemättä. Mä punninnut, että minkälaista <laughs> tehdään ensi kavuille, mutta joo, tilakkaa meiltäkin kama. Sielläkin on. Ja kiitos pääyhteistyökumppani tässä jaksossa laatuvanne.fi ja koodilla kaukonen 66 iso kooni viisi pinnaa alennusta ja se auttaa meikäläistä tässä kästin tekemisessä ja myös niin kuin puhuttiin Mikan kanssa, niin yhteistöissä muutenkin. Hei Mika, suuret kiitokset kun tulit, saatiin aikataulut sovittua ja Mikahan ihan ekaksi kun mä lähdin kaukonen tekemään ykköskautta, niin ihan ekaksihan Mika sanoi, että, että ei hän ole ihan varma tuleeko hän vieraaksi, kun hänellä on oma podcasti, <coughs> joka on nyt kestänyt yhden jakson. <tos> se, <tos> halustua, se halustua se esille tähän se on tämmöinen visionäärikö on, niin se joskus vaan joku ei, ei tuota niin, niin, laukalle, mutta se on Mut vielä käykää, mahdollista toteuttaa. Ja käykää katsomassa Mikan podcasti. Löytyy, löytyy YouTubessa, mikä se oli? En mä edes Kerro, se oli joku hana. Joo, vai luisussa. Luisussa. Se, on, se on, tahkorikun kanssa tahkorikun kanssa. Hyvä idea, mutta aikataulut sulla on loppu kesken. Kyllä, ja tahko on, Se oli hyvä se, että meillä oli ensin tarkoitus, että kahdesta, mutta fakta on vaan semmoinen, että sitten kun on kaksi erittäin kiireistä ja ei olla samassa lajissa, niin ne viikonloput ei mene sillä lailla, koska se on aina sitten ristiin, niin se meni ihan siihen, että kysyttiin kolme viikkoa joka ilta, että milloin passaa, ja sitten ei ikinä passan, niin sitten se meni vähän siinä. Mutta mietitään, jos tulevaisuudessa on, että mä ainakin itse tykkään kuunnella näitä. Kyllä. Hei, seuraavaksi mennään viimeiseen osioon, eli kymmenen sanaa, ja vastaan näihin nopeasti, mitä tulee mieleen. BMW. Auto. Vihreä mun auto. Työnteko. Mukavaa, jos saa tähän itelle. Motivaatio. Öö, monesti hukassa, mutta se pitää olla, että asiat tapahtuu. L'Oreal. Hiustenhoitoa. <laughs> Drifting. Öö, suurin osa mun elämästä tällä hetkellä. Luonto. Tärkeä. Perhe. Tärkeä ja rakas. Tulevaisuus. Toivottavasti terve ja sitten saa vietyä asioita eteenpäin ja myös läheiset ja kaikki pysyis terveenä ja se on aina, pitää muistaa se, että mitään täällä ei pysty tekemään, jos ei ole terveyskunnassa. Ja viimeisenä rakkaus. Enna. Suuret kiitokset Mika. Kiitos.